siellä myös, niin ottakaa piirit irti kaiteesta ja siirtäkää siitä taaksepäin. Tämä tuli TV-puolelta toive, että nämä siirretään siitä irti. Kiitos! I was saying that we have now 20 minutes to the start. And we will open the start so that you can go in and check your in. And remember the teams that you have GPS. Pick that also in good time before you start in men and women 21 main classes. So that you are ready for today's race. Lähtö lähestyy. 18 minuuttia ensimmäiseen lähtöön miesten osalta, eli kohta sisään kirjautumaan ja sitten tuonne lähtöalueelle jännittämään. Kaikki alkaa olla valmista siihen, että SM-viesti 2023 pamautetaan haulikolla käyntiin ja miesten osalta. Ja muiden osalta sitten rulla alkaa pyöriä siitä eteenpäin. Yli 600 joukkuetta mukana tämän päivän kilpailussa, tarkoittaa yli 2000 suunnistajaa. Ja teistä osan kaulaan ripustetaan tänään SM-mitalit taistelussa Suomen mestaruuksista sarjoissa aina 16-vuotiaista 80 sarjaa saakka. Eli taisteltavaa riittää hänellä tupikossa. Miesten pääsarjan matka tänään 6,6 kilometriä, naisilla 5,3 kilometriä. Ja esimerkiksi 20-sillä 5,3 kilometriä, pojilla ja tytöillä 4,2. Ja kun katson tuolta herrat 80, niin 2,1 kilometriä on matkaa herrat 80. Sarjalla teillähän lähtö on 11.30, eli tässä melkein ehtii kahvilla vielä käymään, kun lähtö on 50 minuuttia aikaa, niin herrat 80 sarjassa ehtii vielä aamukahvilla käydä kaikessa rauhassa. Oikein upeaa sunnuntai huomenta kaikille.
Meillä on vuorossa suunnistuksen SM-viestit ja myös samalla Viestiliigan toiseksi viimeinen osakilpailu. Olemme täällä Hollolassa, Hälvälän upeissa supikoissa ja täällä on juostu Jukolan viestiä vuonna 2018. Ratamestarit ja järjestäjät ovat panneet parastaan ja nyt me sitten näemme, kun tätä tekevät aivan sakuvarmasti myös meidän kaikki suunnistajat. Nu är det dags att börja känna spänning som är här hela tiden runt oss. Ja katsotaan, kuinka täällä tänään käy. SM-viesti on tässä juuri alkamassa ja jännitys ihan käsin kosketeltavissa täällä kisapaikalla. Eilen oli SM-sprintti. Miten on nyt niin kuin urheilijalla ja suunnistajalla mahdollista tästä saada käännettyä ajatukset näin vaikeaan supikkomaastoon? No totta kai se on tietynlainen haaste, että siinä on eilen ollut tosi tärkeä kisa, SM-kisa. Kaksi lähtöä, pitkä päivä, fyysisestikin raskas. Mutta kyllä tämä SM-viesti on niin tärkeä varmasti kaikille, että heti kisan jälkeen se on kääntynyt ajatukset siihen. Ja toki sitten jo niin kuin viikolla aikaisemmin niin on varmasti katteltu vanhoja karttoja ja mietitty, että miten suunnistetaan kummassakin kisassa. Että sitten se on siinä mielessä niin kuin helpompi kääntää nopeammin se ajatus. Että. Kyllä, ja varmasti urheilijat ovat myös käyneet paljon täällä tekemässä leirejä tässä ennakkoon. Nyt sitten, jos ruvetaan miettimään tämän päivän naisten ja miesten viestejä, niin mitä nostaisit sieltä ensinnäkin ihan viestin kannalta ratkaisevaksi tekijäksi tänään suunnistuksellisesti? No, maasto varmasti kaikki tietää, että on haastava suppamaasto, ehkä yksi Suomen niin kuin laajimmista ja tämmöinen legendaarinen erittäin haastava maasto, niin kyllä se suunnistus korostuu tänäänkin. Ja kolme hengen tiiviit viestit, niin se voi olla aika pienestä kiinni, että niin kuin huolellinen työ ja rasti rastilta tai ihan sitä perustyötä, että ne virheet pitää välttää, jos haluaa tänään pärjätä. Mitä sitten itse olet huippusuunnistaja, niin mitä keinoja on virheiden välttämiseen tuolla maastossa? Millainen on se suunnistustekniikka, jolla siellä kannattaa edetä? No tällaisissa tavallaan pienipiirteisessä maastossa, että on paljon kohteita, tällainen on pääasiassa käyräkohteita, niin pitää olla hyvä rytmi. Koko ajan siinä niin kuin tietää, että missä on ja mihin on menossa seuraavaksi, mitä odottaa. Että pitää niin kuin sen ajatuksen tosi tiukasti siinä kiinni, että kyllähän maastossa on jonkin verran tässä maastossa metsäautoteitä ja muita, että sitten niillä se rytmi hieman muuttuu, mutta se, niin kuin se tiivis suunnistaminen on ehkä niin kuin se tärkein, että tekee aktiivisesti työtä. Toivotaan, että suunnistajat muistavat tämän. Vielä lopuksi omat ennakkosuosikkisi niin naisten kuin miestenkin viestiin. No, ensiksi alkaa miesten viestillä ja siinä on aika monta semmoista mitallikandidaattia, että pääasiassa nämä, jotka on viime vuosinakin pärjänneet ja tuloslista on laadittu tuon Viestiliigan tilanteen mukaan, niin ketkä siinä pienimmillä numeroilla lähtee. Ja sitten naisissa se ehkä vähän se terävin kärki on hieman kapeampi, että siinä niin kuin Kalevan Rasti ja Tampereen Pyrintö mun mielestä niin kuin vähän erottuu muista, mutta sitten pronssista ja muista myös plakettisijoista tullaan käymään kyllä varmaan tosi tiukka kamppailu. Ja toki niin kuin haastava maasto, lyhyt sähäkkäviesti, niin ihan mitä vaan voi tapahtua, että voidaan saada niin kuin yllättäjiä. Näin, jäädään katsomaan tuleeko yllättäjiä. Kello 11 lähtee miesten viesti ja 11.50 on sitten tänään naisten vuoro ja sähäkkää tunnelmaa luvassa. Kiitos Elias ja mukavaa kisapäivää kaikille.
SM-viesti on tässä ihan kohta ensimmäinen osuus käsillä tänä vuonna ja Ikallisten nousua voima vahvalla joukkueella olette lähdössä. Miten Mikko Knuuttila, te olette valmistautunut tähän erityiseen Hollolan supikkoon? No ehkä ollaan valmistauduttu tähän SM-viestiin enemmän kuin oikeastaan moneen SM-viestiin aikaisemmin, että ollaan aika paljon harjoitellut täällä ja yritetty hyödyntää. No Tampereen lähellä on aika vähän supikoita, mutta ollaan lähdetty sitten vähän kauemmaskin tekemään ihan treenejä, että koitettu saada supikat haltuun, mutta on se haastava viesti tulee varmasti, että pitää, paljon se on myös sitä henkistä puolesta, että pitää vaan niin kuin valmistautua tekemään sitä omaa työtä ja kohtaa ne haasteet, mitkä nyt toki on tuttuja 5 vuoden takaa Jukolasta, mutta että silloin kun tietty, että haastavaa on, niin siihen ollaan koitettu valmistautua. Kuulostaa erittäin lupaavalta, hyvä. No miten sitten Kalevan Rasti, ihan vastaavaa supikkoa ei siellä Joensuun seudullakaan ole, mutta onko teistä tänään Nouskille vastusta? Lauri Nenonen, pääset vastaamaan. No kohta se selviää, onko meistä vastusta, mutta kyllä Joensuussa on hyvin lähellä samanlaista supikkoa, että siellä yksi viikonloppu tehtiin viestiharjoituksen, valmistauduttiin samalla SM pitkään ja kaikki on ollut täällä juoksemassa tuota Jukolan viestiä, että tietää mitä on luvassa, niin eikö se ole hyvä kisa? Se on ja varmasti tulee olemaan erittäin haasteellista. Antakaa vielä sitten tämmöiset yleisölle tällaiset, että mitä tänään kannattaa seurata. Mitä mieltä Mikko sinä olet, että mihin yleisö voisi tänään kiinnittää huomiota? No ei siinä varmaan, että sitten no aloitusosuudella, että miten se lähtee se lutviutua, että jos sieltä pääsee irti joukkueita, niin se voi olla sitten niin kuin sillain, että yksinäisiä suunnistajia metsässä, jos menee niin, että siellä voi olla ihan haastavaa pitää sitä sujuvaa ja vauhdikasta suunnistusta, mutta toki, että taitavimmat pärjää niin kuin aina ja varsinkin tänään. Entäs sitten Laurin vinkit? No varmasti kannattaa seurata intensiivisesti, että nämä on aika tiukkoja viestejä ja tilanteet vaihtelee nopeasti ja niin kuin normaalisti on yleensä ollut, niin joukkueet sieltä yksi kerrallaan tippuu pois pelistä ja katsotaan, ketä sitä ankkarisuudella on jäljellä. No niin, jäädään jännittämään. Varmasti hieno viesti tulossa. Tsemppiä molemmille joukkueille. Kiitos. Train brilliantly with Forerunner. See every running insight lit up on a bright AMOLED display. And get ready to be better for it. Only from Garmin. Sinä tekniikan alan ammattilaisena tai opiskelijana tiedät hyvin, että elämässä sattuu ja tapahtuu. Välillä mukavia ja välillä vähän vähemmän mukavia. Onneksi Insinööriliitto on olemassa, jotta sinun ei tarvitse yksin puolustaa etujasi. Liiton jäsenyys on työelämän vakuutus. Se antaa sinulle oikeudellista turvaa ja tukea. Keskity huolettomammin omaan uraasi, verkostoidu ja muista pitää myös hauskaa. Lue lisää ilry.fi. Maanmittausala on suunnistajalle hyvä vaihtoehto siksi, että tässä saa olla tosi paljon karttojen kanssa tekemisissä ja sitten pääsee maastossa kulkemaan työpäivien aikana. Kaikki, mitä pitää tietää metsästä. Milloin suoritetaan ensiharvennus? No ei ainakaan viimeisenä. Oikeaa tietoa tuottavasta metsän omistamisesta saat Suomen laajimmasta metsämediasta. MT Metsä. Oikein hyvää sunnuntai-aamupäivää ja tervetuloa Hollolaan Hälvälän lentokentän maisemiin. Suunnistuksen SM-viesti on valmiina käynnistymään. Miesten kilpailulla noin 5 minuutin kuluttua. Yli 100 joukkuetta on tänään mukana. Olosuhteet sään puolesta suunnistukselle erinomaiset. Pilvipoutainen sää, 15 astetta lämmintä.
maisema, joka on näillekin miessuunnistajille äärimmäisen tuttu. 5 vuoden takaa, kun täällä käytiin Lahti Hollola Jukola, tämä Hälvälän suppamaasto, se on yksi legendaarisimmista maastoista, kuten asiantuntijamme Elias Kuukka tuossa alkustudiossa meille kertoi. Tässä maastossa on kilpailtu Jukolan viesti jo vuonna 1951 sekä 1987, ja nämä kilpailut ovat myöskin klassikoita omassa sarjassaan. Suomalaisvoittajiahan täällä on nähty sekä 87 Hiiden kiertäjät että vuonna 2018 KV. Mutta tänään kamppaillaan Suomen mestaruuksista, ja tässä on lähtölista miesten kilpailuun. Numerointi menee Viestiliigan tilanteen perusteella. Tänä vuonna hallitsevaa mestaria ei varsinaisesti ole, koska viime vuoden kilpailu Hämeenlinnassa lopulta mitätöitiin tuon hajontavirheen takia. Ikaalisten nouseva voima, Tampereen Pyrintö, Turun Metsänkävijät, Helsingin Suunnistajat. Siinä varmasti tiukka nelikko, jota sitten haastaa kaikkein kovimmin ainakin omasta mielestäni Kalevan Rasti aloittajan Lauri Nenonen siinä listaa sitten eteenpäin. Tänään asiantuntijana Elias Kuukka, jota voidaan tituleerata hallitsevaksi Viestin Suomen mestariksi vuodelta 2021. Tervetuloa lähetykseen, Elias. Kiitos, kiitos paljon. Olisit varmasti mielellään itsekin juoksemassa, mutta tilanne on se, että tuo jalka vaivaa ollut sen vetä sitkeä, että olet joutunut sitten ihan tuonne leikkauspöylle. Kerro lyhyesti siitä. Joo, tosiaan siinä on aika lailla koko kausi mennyt sen kanssa paineessa, ja tuossa vähän reilu kuukausi sitten akillesjänteen seutua puhdistettiin leikkauksessa, ja nyt on ihan mukava päässyt vähän liikkeelle ja kävelee ja niin edelleen, että ihan hyvä tilanne tällä hetkellä. Katse on luotu jo tulevaisuuteen, ja siitä sitten lähtöriviin ja tämän päivän kilpailuun kiinni. Mikko Knuuttila avaa tänään Ikaalisten nousevan voiman viestin. 40 vuotta on siitä, kun Nouski on voittanut Suomen mestaruus viestin. Tänään tämä joukkue, se on nälkäinen. Knuuttila, Oksanen, Savolainen. Ehdottomasti kisan kovimpia ennakkosuosikkeja. Miten sitten Knuuttilalla aloitusosuus? Hermo kestää, kuinka lippu halkeaa, siitä on paljon kiinni. Tampereen Pyrintö, Antti Saikko tänään aloittajana, esiintyy hyvin Kuopion Viestiliigassa. Sitten Mikko Eerola, kovakuntoinen mies kakkososuudella, ja ankkurina sitten tässä joukkueessa Aleksi Niemi. Turun Metsänkävijät, Jussi Suna aloittajana, rutinoitunut mies. Toista osuutta Samu Heiska, ankkurina Ukraina Ruslan Klibov. Tämä joukkue lukeutuu myöskin mitallisuosikkeihin. Sitten Helsingin Suunnistajat, sieltä Einari Heinaro. Hän on myöskin aloitusosuudella meritoitunut. Matthew Perrin kakkososuudella, Topi Syrjäläinen sitten MM-viestin hopeamiehenä ankkuriosuudella. HS-joukkue ei ehkä aivan niin raudanluja kuin voisi olla. Olli Ojanaho ei ole viivalla. Sitten Otto Simosas nyt hymyilyttää. Eilisen päivän sprintti ja pronssimitali kaulassa. Varmasti nälkäinen mies, joka lähtee matkaan. Huonot muistot Hollolla Jukolasta. Nilkka meni avausosuudella ja silloin oli tuskien taival. Kalevan Rasti, ehdoton ykkössuosikki tähän viestiin selostajan näkökulmasta. Siinä Lauri Nenonen hetki sitten numerolla 6 valmiina myöskin tuohon aloitusosuudelle. Tässä joukkueessa Tomas Grivda kakkososuudella, Kirmula ankkurina, ja tämä joukkue numero 7, KV, Joni Hirvikallio, Timo Sild, Oleksandr Kratov. Jukola voittajat täältä 2018 vuodelta. He tietävät, miten Hollolan Hälvälän maastoissa voitetaan. Numero 8, MS Parma ja Niklas Ekström, nuori hiihtosuunnistajana meritoitunut urheilija aloitusosuudella. Sitten Topi Penttinen ja ankkuri Jonas Hupacek. Paimion Rasti tuima ilmeisenä katsoo siinä Lari Takanen tuonne lähtökiihdytyksen suuntaan. Kakkososuudella Topias Arola ja Ranskan Fredrik Tranjean sitten ankkurina. Siinä myöskin kokemus sitten puhuu tuolla ankkuriosuudella. Ja numero 10, Turun Suunnistajat, nuori joukkue, Oskari Nummelin, Valtteri Kankainen ja Touko Seppä. Ja Kalevan Rasti siitä kakkosjoukkueella vielä vilahtaa kuvissa. Ja nostetaan, Elias, numero 13, Navi, ehkä yksi tämän päivän yllätysjoukkue. Joo, kyllä ehdottomasti, että heillä Aleksi Karppinen, Olli Markus Taivainen ja sitten Joona Sahola, että on varmasti nälkäinen joukkue tänään. Lähdön hetki, se on aivan käsillä tuota pikaa ja tuo lähtölaukaus kajahtaa. Ja sieltä se tulee ja miehet liikkeelle, tuo kapea lähtöalue, siitä kiihdytetään tuonne maastoon. Ja joukko on valtava, se on yli 100 päinen, muun muassa Helsingin Suunnistajilla 10 joukkuetta tänään miesten viestissä. Se on todella hurja määrä. Ja kaiken kaikkiaan tosiaan tämä kolmiosuuksinen viesti, se kerää osallistujia todella paljon. Elias,
SM-viestiä on nyt juostu 2 vuotta kolmiosuuksisena. Osuuspituudet kansainvälisellä tavalla tuollaisia noin vajaan 40 minuutin osuuksia. Miten itse huippusuunnistaja näet tämän nykyisen viestimuodon? No kyllä se mun mielestä on ihan perusteltu siinä mielessä, että tosiaan naisilla on 3 osuutta ja arvokisoissa ja maailmankapissa on 3 osuutta, että se on tälleen niin kuin vakiintunut tällaiseksi pienemmäksi viestiksi, että sitten suurviestit ja ehkä muut erikoiseudet on erikseen. Mutta joo, tämä on aika sähäkkä tämä se, mitä aiemmin juostiin neljän osuuden viestiä tuossa. Ehdittiin juosta 50 vuotta, niin se oli semmoinen pidempi ja se toki suosi sellaisia seuroja, joilla oli paljon miehiä ja laaja rosteri, että se on ehkä vähän mielipide siitä kiinni myös, että minkälaisesta seurasta tulee. Diplomaattisesti, mutta asiantuntevasti vastaa Elias Kuukka tähän kysymykseen ja varmasti näkökulmia on juuri niin monta kuin on katsojia. Tässä mennään kärkiletkan kyydissä, siellä näyttäisi olevan nouskin värit, eiköhän tuo Juho Ylisen hahmo ole siinä ykkösjoukkueen Knuuttila, sitten Pyrinnön Simosas ja tuollaista vähän mukelikkoista polun pohjaa mennään. Eli kulkuuraa tässä lähialueella on runsaasti, mutta sitten kun päästään tuonne ytimeen, niin sen jälkeen alkaa kyllä todellinen käyräsuunnistus. Palaan vielä Elias tuohon viestin rakenteeseen, niin varmastikin se juuri kilpailua tiivistää. Eli useammalla seuralla on mahdollisuus taistella mitalisijoista, kun 3 juoksijaa niin sanotusti riittää. Vanhan liiton suunnistajat ovat ehkä kritisoineet sitä, että tuo aikaisempi 4 osuutta ja 10 kilometriä per osuus olisi se oikea tapa tiedä häntä. Tässä mennään sitten tiepohjaa pitkin ja Antti Saikko, Tampereen Pyrinnön ykkösjoukkue siinä letkan mukana. Ja mitä Elias tässä kohtaa suunnistajat tekevät? Nyt on vähän tiepätkää Saikolla, sillä kartta aikalla levellään tällä hetkellä. Joo, siinä varmaan suunnistajat vähän miettii, että mikä on paras reitin valinta tähän ykkösvälille, mutta aika lailla suurin osa näyttäisi kaikki kepsijoukkueet lähtevän tuonne samalle reitille, että kierretään tuota vihreätä aluetta. Niin, siinä nähtiin pieni pätkä tuota ykkösväliä ja aika kaukana rastiväliviivasta ollaan ja kiltisti sieltä aika lailla jokainen tuon tie kolmion kiersi. Muutama rohkea sieltä oikaisee, Valkeasken Hakan, Turun suunnistajavälit, Raasepori ja Nouskin joukkueita lisää. Sieltä myös pikkusen leikkasi tuota kulmaa, mutta kiltisti mennään. Tässä kohtaa tietysti Jani Lakanenkin siinä kuvissa kokeneena suunnistajana tietää, että happoja ei pidä päästää vielä nousemaan liian korkealle. Matka on vasta alussa ja Hälvälä kostaa kyllä rajusti sekä taidollisesti että fyysisesti, jos tässä kohtaa vedetään koneet punaiselle. Joo, kyllä vaan, että tässä pitää löytää semmoinen oma hyvä rytmi ja tiedostaa se, että kaikki suunnistustyö on vasta niin kuin edessä, että ei saa liikaa innostua. Tuo on varmasti aika hieno näky, kun siinä 100 joukkuetta, että menee pääasiassa samalla uralla. Tyylikkäältä näyttää edelleen Jani Lakasen askel, vaikka ikääkin alkaa olla jo reilumman puoleisesti ja siellä ollaan ikämiessarjoissa henkilökohtaisissa kisoissa vieressä. Siinä Angenemen ankkurin Mikko Sireen yhtä lailla jo kuuluu tuollaiseen kokeneeseen kaartiin. Siinä mennään aika lailla sulassa sovussa tällä hetkellä tätä metsäautotien pohjaa ja sitten Jani ottaa oman valinnan siitä pikkusen raapaisten ja päätti, että sieltä leikataan tuonne maastoon ja aika tuommoinen selkeä kääntö, eli nyt alkaa tapahtua ja katsopa Elias, siinä letkat hajoavat. Joo, kyllä näin, että siinä nyt toi porukka hajaantuu, ehkä suurin osa jatkaa vielä tuota isompaa uraa ja sitten osa lähtee leikkaamaan omalle reitille, että nähtäväksi jää, että mikä tässä kannattaa. Sieltä vasenta kaistaa tullaan OK77 väreissä. 77 on esiintynyt myöskin pirteästi Viestiliigassa tämän kauden aikana. Tämähän on Viestiliigan toisiksi viimeinen osakilpailu. Liiga päättyy sitten pari viikon kuluttua Esijukolaan Lapualla. Ja niin kuin tuossa GPS-kuvassa pikkusen päästiin näkemään, niin pelihenkihän tässä on se, että ykkösväli on varsin pitkä. Eli nyt mennään laidasta laitaan tässä kohtaa, mihin se aikanaan päättyy. Se nähdään myöhemmin, mutta reitit hajoavat ja letkojen ero varmastikin tuossa fyysisesti maastossa alkaa olla jo sellainen 200 metriä. Kyllä. Tästä äskeisestä karttakuvasta nähtiin aika hyvin, että
minkälainen tämä maaston tyyppi on, että käyräsuunnistusta pääasiassa ja sen lisäksi monia eri kasvillisuuden värejä. Siinä ikäisesti nousee voima, joka tosiaan hakee nyt sitä voittoa. Mitaleita on tullut reilusti ja nyt Knuuttila, Oksanen, Savolainen, tämä ketju aikoo nyt sitten palauttaa Nouskin kultakantaan. Jari Turto edellisen kultajoukkueen viestin vielä laittoi minulle tuossa tietoa eilen, että silloin viimeisen kerran Nouski voitti noin vartin vaatimattomalla marginaalilla seuraavat. Miten sitten Pyrintö, joka otti todellakin 21 tuon mestaruuden, ehkä joukkue ei ole aivan terävintä kärkeä tällä hetkellä, koska yksi syömähammas istuu tässä vieressä. Metsänkävijöiden Suna Heiska Klipov, kuten todettua, niin on varmasti sellainen joukkue, joka pystyy jopa mitaleille tänään nousemaan. Kalevan Rastia me seuraamme ennen kaikkea. Nyt mennään sitten sellaiseen suunnistajan taivaaseen, eli melkoista taimikkoa. Siellä on sekä lehtipuuta että siellä on männyn tainta kuustakin. Siellä on ja risua pohjalla. Elias, heinä ei kuitenkaan ole varsin korkealla. No ei se ehkä enää ole ihan niin kuin korkeimmillaan, että siellä on vähän horsmat ja saniaiset ja kellastuneet. Ja osa näistä... Tuokin alue, mistä äsken nähtiin perässä juoksukuvaa, niin se saattoi olla 5 vuotta sitten Jukolassa ihan tuoretta aukkoa, että se on tälleen mukavasti kasvanut ja sen verran kävin tuossa maastossa, että tuli semmoinen tunne, että nyt on niin kuin Hälvälän maasto parhaimmassa kunnossa, että on tavallaan nopeata, mutta sitten myös haastavaa. Että. Syksyinen Hälvälä odottaa tänään kaiken kaikkiaan yli 2000 suunnistajaa, eli tämä kilpailu tänä vuonna S-Viesti, se on kauden suurin kilpailu Jukolan jälkeen. Se tarkoittaa sitä, että viestisuunnistus kiinnostaa. Miten Elias, jos ajattelet, että Pyrintö on perinteinen viestiseura, kuinka tärkeässä roolissa S-Viesti teille on tuossa kilpailukalenterissa? Kyllä se meille on heti niin kuin kolmantena noiden kevään suurviestien, kevään ja kesän, eli Tiumilan ja Jukolan jälkeen. On sitten tärkeimpänä ja tämä syksyn niin kuin viestikauden kohokohta. Että toki se on myös osa viestiliigaa, mutta se on niin kuin tämmöinen erottuu tästä porukasta. Tänään kilpaillaan siis Hollolassa ja seuraavaksi pääsemmekin kuulemaan, millaisilla ajatuksilla Hollolan kunnanjohtaja Päivi Rahkonen täällä kilpailua seuraa. Hollolan kunnanjohtaja Päivi Rahkonen, millainen paikka Hollola on suunnistavalle perheelle asua ja elää? No ihan paras paikka. Tämä meidän kuntamme sijaitsee tässä Geoparkin alueella, eli Salpaus, eli Geoparkin alueella, joka kertoo siitä, että täällä on erittäin monipuolinen luonto. Jääkausi on muovannut meille isot harjualueet ja suppa-alueet, ja se kaikki on tässä meidän kuntakeskuksen välittömässä läheisyydessä. Ai, kuulostaa aivan ihanalta. No millainen sitten teillä oli 2018 täällä Jukolan viesti? Millaisia kokemuksia siitä jäi? Upeita kokemuksia. Meidän seuratoiminta teki valtavan ponnistuksen ja meillä oli yli 20 000 osallistujaa, joka kertoo siitä, että tapahtuma oli valtavan suosittu ja erittäin onnistunut. Ja kesäkin suosi ja sää meitä silloin erinomaisella tavalla, että upea tilaisuus. No näin teki itselläkin sieltä lämpimät muistot. Suuret kiitokset, että saadaan olla täällä teidän hienossa kunnassa tänään kilpailemassa. Hienoa, tervetuloa. Siinä Päivi Rahkonen, Hollolan kunnan kunnanjohtaja. Tänään tämä Hälvälän lentokentän alue täyttyy siis suunnistajista, eli 700 joukkuetta, oli 2000 urheilijaa eri ikäluokista. Ja sitten Elias, tämä herkkupala, nyt ollaan ykköshajonnoilla ja siinä on kuin varpusparvi nyt sitten levällään tämä porukka. Ai, näyttää kyllä herkulliselta, että siinä on kunnon hajontamylly heti alkuun, että siinä pitää olla ihan jokaisen tarkkana, että mille rastille menee, että kaksi peräkkäistä hajontarastia. Ja siinä Mikko Knuuttilakin totesi tuossa ennakkohaastattelussa hieman siitä, että tässä ykkösosuudella saattaa olla myös mahdollisuus, että päästään karkuun. Ja nyt näyttäisi vähän siltä, Elias Kuukka, että Tampereen Pyrintö ja Antti Saikko on vaikeuksissa. Hän on tuolla ykkös- ja kakkorastien välimaastossa, menee nyt poikittain rastiväliviivan suunnassa. Ja kyllä siinä maltti on tällä hetkellä suunnistajilla. Karttaa luetaan tarkkaan, siinä pellon, ponnehiiden, kiertäjien värit.
ja mennään aika tiheätä maastoa. Ja tässä pohja on kivinen, tuollaista pyöreätä mukelikkoa sammalen alla. Se vaikeuttaa myös suunnistamista. Joo, kyllä eritoten kartan lukua ja suoraan menemistä. Että on, tällä alueella on niin kuin yllättävän jyrkkääkin rinnettä ja sen lisäksi kivikkoa. Ja maasto tai puustokaan ei ole kovin harvassa, että näkyvyys on paikoin aika huono. Työlään näköistä on tuo eteneminen tällä hetkellä ja tässä mennään nyt aloitusosuuden viestinviejien kyydissä. Mainitaan tässä kohtaa se tosiaan, että tämä alkuosa lähetystä seuraamme miesten kilpailua ja sitten 11.50 lähtevät naiset tänään omaan kilpailunsa matkaan. Tosiaan kilpailussa sarjoja on aina tuolta 16-vuotiaista sitten tuonne kaikkein varttuneimpiin. Ja nyt nähdään, että kyllä Pyrinön Saikolla on tuossa vaikeuksia tällä hetkellä. Ja kyllä siellä nouski kakkonen, Paimion Rasti, Espoon suunta Tussi. Heillä on myöskin aivan niin sanotusti oma hajonta tuolla, missä ei Rastia ole lainkaan. Joo, kyllä. Eli tuolla kuvaruudun alalaidassa, niin siellä on tämmöinen yksi isompi porukka eksyksissä ja ei toi Pyrinön häntäkään tollei poikittain välillä, niin ei niinku lupaa hyvää, että luultavasti ei ole vielä löydetty tuota ykköshajontoja tuosta alusta. Että. Hälvälä näyttää heti häjyytensä, se on todettava, kun lähestytään ensimmäistä väliaikarastia, ja kuka sieltä tulee? Helsingin suunnistajat ja Einari Heinaro. HS on aloittanut terävästi suna perässä 2,3 kilometrin kohtaan ja sieltä tulee sitten Pyrinnön väri, mutta tämä ei ole Pyrinnön ykkönen eikä kakkonenkaan, vaan se on Pyrinnön kolmosjoukkue. Sitten KV, Joni Hirvikallio avannut hyvin KV-pelissä mukana tässä ensimmäisellä väliaikarastilla. Sitten on Knuuttila siinä nouskivärissä, hänen edellään leimasi metsänkävijöiden kakkonen, nuori Aani Ronkainen, Jämsä Retkiveikot, Navi, Kalevan Rasti ykkönen, sitten HS kakkosjoukkuetta, siellä on Tuomas Heikkilä, eilisen Suomen mestari, KR-joukkuet ovat ottaneet supat haltuun mahtavasti, kolme joukkuetta, nyt neljä joukkuetta 14 sijoituksen sisällä, sitten Suuta Jyväskylä, Lapua Virkiä, Pyrintö kakkonen, Simosas, Kangasala, SK, Mikko Hölli, KV-joukkueita lisää siinä, Lauri Silt, sitten Anton Salmenkylä, myöskin HS-vitosjoukkue mahtavasti käytiin, Rasti Jussit, OK 7, 7, 2 ja viimeisenä Vehkaiden Veikot siinä 50 sekuntia kärjestä ja sieltä tulee Lakanen, Janin hahmon tunnistaa, siellä 25, siinä oli myöskin Nouskin kolmonen ja oliko Konsta Vanhanen, siinä Brahe, siellä 27, Navin kolmonen ja Petteri Huikko, siinä MS Perman, Niklas Ekströmin perässä, Lappeenriento, Navin, Vinski Malinen, hänkin nuorten sarjan suunnistaja tänään Navin kakkosjoukkuessa. Ja kyllä Elias, todetaan nyt se, että tämä on tällaista helminauhaa tasaisin välein. Joo, kyllä vaan, ja tuosta nopealla silmätestillä, kun katsoo tuota porukkaa, joka tulee Rastille, tälle TV-Rastille, eritoten tuossa Letkan kärjessä, niin vähän tuntui, että niinku kokemus puhuu, että siellä oli erittäin kokeneita suunnistajia kärjessä ja toki myös mukava nähdä, että nuorempia kavereita oli siellä seassa. Sitten päästään sen ryhmän mukaan, jota seurasimme maastossa, eli 45. joukkue on siinä Hiiden kiertäjät, Kalle Liukkonen, sitten Niko Kerkola, Angelniemi, Navi ja Taivainen, jaa, Pelloponnen paitahan siellä oli päällä, kyllä, joo, Vehkaiden Veikot kakkosjoukku ja sitten Espoon Suuta kolmonen, ja yli 2 minuuttia nyt kulunut, ja siellä ei valitettavasti Elias Kuukka, Tampereen Pyrinön ykkösjoukku, että nyt näy, eli Pyrinöltä heikko alku, se täytyy sanoa, että Saikolla ei lähtenyt nyt jengoilleen, ei alkuunkaan tässä alussa, siinä menee nyt MS Parma kakkonen, Rasti Varsat, 2,5 minuuttia nyt ero kärkeen, juostuna siis 2,3 kilometriä, kärki käytti 11 minuuttia 45 sekuntia, eli varsin kovaa vauhtia on tuo alku kuitenkin menty. Joo, kyllä, että siinä mentiin pitkään tietä ja sellaista pitkää väliä, että siellä on pojat pistänyt tossua toisen eteen, mutta ainakin Pyrinnön paitaa odotellaan vielä muut, nämä ehkä pienimmillä numeroilla menevät kärkijoukkuet taisi tässä tulla, että ja sitten katsotaan, mitä siellä on tapahtunut näille joukkueille, joita seurasimme, ja siellä mukana Antti Saikko, Tampereen Pyrintö. Joo, näyttäisi siltä, että taisi mennä omasta rastistaan pikkasen pohjoispuolelta ohi, että ehkä siinä kiire oli, muiden vaikutus saattoi myös vaikuttaa, mutta tässä ei nyt ole noita kirjaimia, että ei olla ihan
Ja katsopas, P-hajonta, eli Saikko oli rajusti sektorista vasemmalla, ja nyt tämä oli kyllä murska alku Pyrinnölle. Siellä on Paimio, Rasti ja Takanen nyt samassa tilanteessa, ja olemme siinä pisteessä, että tämä porukka, jossa Hirvikallio etenee, karkaa nyt kyllä sellaista vauhtia Pyrinnöltä, että nyt on niin kuin hyvät keinot tarpeen. Kyllä, kyllä. Siinä näki tuossa edellisessä kepsikuvassa, että ei kyllä Antti ollut oikein kartalla lähimainkaan, kun lähestyi Rastia. Tässä taas nähdään, että Heinaro ja Hirvikallio menee kyllä tosi vauhdikkaasti ja aggressiivisesti. Tässä on suunnistus hyvin edessä ja pystyy pitämään hyvää vauhtia. Maasto on tällä kohtaa huomattavasti väljempää, eli tuollaista vähän nuorempaa mäntymetsää, jossa aluskasvillisuus on kohtuullisen vähäistä, eikä siellä myöskään ole tuota kivikkoa. Eli Hälvällä jakautuu tavallaan erilaisiin osiin maaston osalta. Kyllä, ja niitä harjoittelemalla täällä ja kokemuksen kautta niin oppii tunnistaa, että missä voisi olla semmoiset hyvät juostavat pätkät, että se kyllä nopeuttaa etenemistä huomattavasti. Hälvälän helmi on toki sellainen, että sitä hieman säästellään isoihin kisoihin, ja sieltä tulee nyt sitten Saikko. Nyt on nollattava tilanne, Takanen siinä perässä. Takasella ilmi oli vakava lähdössä. Se on vielä vakavampi tällä hetkellä. Sieltä 80-81. Ja 4.41, 4.42 on ero kärkiä. Siinä tulee mukana sitten myöskin Valkeusken Hakan Ilmari Aho. Hän on myöskin sortunut sitten tuohon virheeseen, ja näimme nuo seurannassa olevat joukkueet siellä myöskin mukana. No, nyt ei auta muuta kuin sitten nöyryyttä peliin ja takaa jo käynnistyköön. Siinä on sitten työsarkaa aikanaan Mikko Eerola Aleksi Niemelle Pyrinnön osalta. Joni Hirvikallio laskettelee siitä varsin jyrkkää rinnettä alaspäin. Aikaisemmissa kuvissa hän oli yhdessä Einari Heinaron kanssa, mutta onko ratamestari Ville Kaupin niin juonet ja koukerot purreet hajontojen osalta siten, että nyt tehdään omaa työtä. Sen me näemme sitten aikanaan. Emme paljasta tässä liikaa vielä alkuvaiheessa myöskään teille ISTVn ruudun katsojille näitä hajontoja. Mennään tyylikkäässä maastokuvassa Hirvikallion kyydissä, ja tuollaista rynkyttämistä on jatkuvasti, eli supan pohjalta harjun päälle, ja siinä on myöskin sitten lihaksisto koetuksella. Kyllä, kyllä. Joni joutui siinä muutaman kävelyaskeleenkin käyttämään, mutta muuten kyllä näyttää tosi vahvalta ja vauhdikkaalta, että Joni on ollut hyvässä syysvireessä tässä sellaista tasasta hyviä suorituksia tehnyt näissä edellisissä SM-kilpailuissakin, ja varmasti on hyvät muistot 5 vuoden takaa Jukolan voittajana. Kelpaa palata niihin muistoihin. Nimenomaan hän tietää, miten Hälvälässä voitetaan, kuten Timo Silt ja Aleksander Kratov. KV otti silloin toisen voiton peräjälkeen. KV:n tuo ensimmäinen viime aikojen voitto, se tuli silloin Lappeen Jukolassa ja Hollolassa. Tämä porukka uusi voittonsa, ja siitä jos leiman ottaa Hirvikallio, niin täytyy sanoa, että aika tyylikästä työtä. Muita ei näy mailla eikä halmeilla. Juoksukamera seuraa siinä selässä ja KV:n keltamustissa. Tämä Luumäen Rastin kasvatti tekee kyllä todella hyvää työtä. Ja tällä otteella jos jatkaa, niin tässä saattaa olla meillä aloitusosuuden yksi kuninkaista. No, me emme tiedä missä muut hajonnat tuolla menevät, mutta Hirvikallio, hän tekee hyvää työtä. Kyllä, hienolta näyttää, pakko sanoa. Suunnistajilla on tämä SM-putki nyt meneillään, ja aika lailla tämmöistä ääripäästä toiseen mennään. Viikko takaperin Enossa Joensuussa käytiin pitkän matkan SM-kilpailu. Se kisamuoto, joka sinulle, Elias Kuukka, myös EM-pronssimitalista, on varmasti se kaikkein mieluisin. Eilen oltiin Sipeliustalon pihapiirissä Lahdessa, sprintattiin, ja nyt sitten suppamaastot, niin kyllä sellaista suunnistusvaihteen kääntämistä täytyy urheilijoilla olla, että pystyy aina sopeutumaan kuhunkin maastotyyppiin. Kyllä, ilman muuta. Et siihen toki näissä kärkijoukkueissa kaikki suunnistavat on tottuneet, että juostaa eri matkoja reeneissä ja kisoissa. Ja sitten nämä seuraavat hajon, että kyllähän siinä melkoinen mylly pyörii. On kyllä ratamestari Ville Kauppi suunnitellut tosi hienon kuvion tähän, että siinä on 3 rastin tollainen kääntöhajonta, että siinä on pakko suunnistaa tosi tarkasti vaan sinne omalle rastille.
Ja kun tiedetään vielä, että nämä kohteet ovat kohtuullisen samanlaisia, eli tuollaisia pieniä uusuppia, pistekumpareita, notkelmia, ja juuri näin siinä menee juoksusuunnat ristiin. Ja nyt sitten juuri kun kehuttiin Hirvikallio, niin pikkuinen pysähdys siihen, ja has, ja taaksepäin, ja sinne päin. Nyt siitä vähän takamuskompassi pyörähti, ja oliko tuo nyt hallittu korjaus, sen näemme kohta, mutta näin pienestä se on Elias kiinni. Hetki sitten aivan täydellistä napsumista lipulta toiselle, yksin omaa työtä ja nyt sitten tuommoinen hätäinen herpaantuminen. Joo, sitä ei oikein tuosta tiedä, että mikä sen aiheutti, oliko se muut suunnistajat vai mitä siinä tapahtui. Ehkä perässä juoksukamerakin voi vähän kiristellä hermoja ja nämä virheet tällaisella alueella voi olla niin kuin joko 15 sekunnin pieni hidastus tai sitten tosi iso virhe. Että Tuomas Heikkilä, sprintin Suomen mestari, taittaa taivalta siinä rinnettä alaspäin. Ja sehän täytyy muistuttaa myöskin katsojille, että suunnistajat eivät toki tiedä, missä nämä ajonat sijaitsevat. Me tiedämme sen tuon äskeisen kuvan perusteella ja siitä pystyy hyvin päättelemään sen, että juoksusuunnat risteävät ja silloin pitää olla kantti kohdillaan oma suoritus hallussa, jotta ei herpaannu siitä, että kaveri tulee käytännössä sieltä ristiin oma juoksulinjan yli. Heikkilä on enemmänkin panostanut sprinttiin, kuten eilen kuultiin, ja on tehnyt todella hyvää fyysistä loikkaa myöskin ihan sileän juoksuvauhdin osalta, mutta näyttää se maastokin maittovan Tuomas Heikkilälle. Joo, kyllä Tumppi on luontaisesti kyllä taitava ja hyvä suunnistaja, että, ja kyllähän Tuomas juoksee HSN ykkösjoukkueessa pääasiassa suurviesteissä, että lyhyitä aamun osuuksia tai sitten avauksia, että on sillä kokemusta ja varmasti tykkää juosta näitä viestejä myös. Ja sitten Heikkilä ottaa varmistuspysähdyksen siinä ja ollaan tuollaisella harjanteella jonkun verran. Ja sitten Hirvikallio jälleen kyydissä mukana. Ei tuo äskeinen hermoilu ainakaan hänen sijoitustaan tuolla paljon pudottanut. Hyvin menee Aarin Ronkainen jämsä retkiveikoista siellä myöskin. Niin oli sanomassa Elias sitä, että tuon Jukola-viestin jälkeen täällä on jonkun verran tehty metsänhoidollisia toimia. Tässäkin nähtiin, että siellä on tuollaista rankaa jonkun verran pohjalla on harvennettu. Se parantaa näkyvyyttä, mutta se toisaalta sitten vähän heikentää kulukelpoisuutta. Joo, kyllä vaan. Ja sitten se lisää tuonne valoa tuonne maastoon ja nostaa heinää sieltä, että sillä lailla vähän se muuttuu, mutta pääasiassa ihan hienoa maastoa ja oikein sopivaa suunnistukseen. Ja kyllä tämä letka hajoaa. Se on nyt aivan selvää tässä vaiheessa, kun aloitusosuutta on menty 23 minuuttia, että porukka hajoaa kuin varpusparvi. Siinä oltiin äsken tuon varmastikin kärkiletkan mukana ja kohta saadaan sitten myöskin lisää tietoa väliaikojen muodossa, että missä mennään, mutta aika tyhjältä tuo maasto näyttää, kun tuosta juoksukamera taaksepäin kuvaa tuon letkan jälkeen. Sieltä taitaa taistella, onko Lauri Silt ja KV:n kakkosjoukkue. Juoksutyyli on hartiat tuolla tavalla vähän kyyryssä. Siinä tulee Silt tuollaista rennon letkeä jolkotusta. Näin voidaan tuota juoksua ehkä kuvailla. Kyllä, se voi olla ihan hyvä taktiikka tähän maastoon, jos tulee tasaisella vauhdilla ja ei tee virheitä. Ja nyt tuo äskeinen hajonta hässäkkä, tuo mylly, se nähdään nyt seurannan myötä tuossa KV, jota seurasimme. Kyllä. Tästä nyt nähdään, että minkälaisia, miten tämä porukalta sujuu. Jotain virheitä nähtiin Hirvikalliolta ja pientä pysähdystä HSN kakkoselta, että mihin kohtaan ne sitten tuli ja kuinka isoja ne oli. Hyvin näyttää sekoittavan kyllä. Hyvin toimii hajonta, niin kuin pitääkin. Tuo KV-virhe, se nähtiin juuri tuohon 9. rastille, eli hän oli menossa tuolle I:lle ilmeisesti ja ajautui vähän tuohon G:lle, mutta löysi sitten tuon letkan mukana. Siinä itse asiassa oli kyllä Hirvikalla sellainen tilanne, että jos hän olisi naulannut tuo hajonnan, niin hän olisi karannut tältä porukalta. Kyllä, joo, siltä se vaikutti, että olisi voinut päästä sitten kohti kymppirastia, niin yksinään etenee. Knuuttila vilkaisee taakse, vilkaisee sivulle ja sitten saadaan tuosta väliaikaa. Ja onko niin, että Nouski on avannut tämän viestin erittäin hyvin? Katsotaan, sieltä on mennyt jo joukkueita. Sen verran voidaan kertoa tuolta takaa. Eli Helsingin suunnisten kakkosjoukkue ja Tuomas Heikkilä, eilisen päivän Suomen mestari, jatkaa vakuuttavasti tuohon 4,4 kilometriin. Hänen perässään siinä saman seuran ykkösjoukkue ja Heinaro ainoastaan 2 sekuntia takana. Sitten retkiveikot Ronkainen, metsänkävijöiden kakkonen Daniel Kaashin, KV:n Hirvikallio, Kalevarastin Nenonen ja metsänkävijöiden Suna. Kaikki nämä 10 sekunnin sisällä. Sitten Peter Molloy,
Kalevarastin kolmosjoukkueesta, 18 sekuntia kärjestä KV2 ja Sild. Sitten Mikko Knuuttila, jonka näimme tuossa kuvissa, 52 sekuntia, ja Aleksi Karppinen ja Navi 57 sekuntia. Sitten tulee tuollainen 45 sekunnin reikä ja Kalevarastin vitosjoukkue, siitä leima. Ja Samuel Heinonen, sitten Markus Räsänen, KR2, Simo Sass, Pyrinnön 2, Kalevarasti 4, Helsingin Suustajat 5-joukkue. Tämä kertoo kyllä näiden suurten seurojen tasosta, kun tässä vaiheessa aloitusosuudella 4-5-joukkueet keikkuvat tällaisilla sijoilla. Kyllä, kyllä siellä on paljon hyviä suunnistajia, jotka pystyy varsinkin tälleen 20-30. Petteri Huikko, siellä 28, anteeksi, joo, puhuin päälle. 20-30 minuuttia tulee tosi hyvin ja miksei pidempäänkin, että saa moneen joukkueeseen hyviä avaajia ja näin. 30 joukkuetta, 2 minuuttia 16 sekuntia on nyt sitten aikaero. Siinä tulee Lakanen, hänen edellään Luukas Valton, eli HS-joukkueita myöskin lisää. Sitten Espoon suunnan Dimitri Jurev. Myöskin kakkosjoukkue ja jälleen tutut HSN värit, kutosjoukkue siinä, 2.42. Vedetään sen verran, Elias, nyt tätä alkua yhteen, että kyllä Hälvälä hajottaa, eli juostu ainoastaan tuo reilu 20 minuuttia ja näin isot aikaerot. Joo, kyllä. Joo, on isot erot ja viesti on vasta alussa, että mielenkiintoista nähdä, mihin tämä päivä tästä muotoutuu. Että tosi hieno näyttäisi, tosi hieno viesti näyttäisi tulevan. Ja me näimme äsken tuossa tuo Ville Kaupin laatiman hajonnan ja voidaan todeta, että siellä se vain sitten jatkuu rastilla 12, eli nyt tuollainen poikittainen hajonta, jossa myöskin oman rastin ottaminen suoraan on tärkeää, koska kyllähän tuossa hieman ainakin K- ja J-hajonnan kautta saadaan sisäkaarteen apua. Kyllä, joo. On kyllä hieno rata, että ei ole montaa yhteistä rastia ja mikä sen parempaa viestisuunnistuksessa, että paljon joukkoita niin saa kuitenkin itse suunnistaa ja erilaisia hajontoja käytetty, niin vaikuttaa hyvältä. Siinä mennään tuohon vähän tiheämpään maastonosaan. Siinä oltiin hetki Helsingin suunnistajien kakkosjoukkueen Heikkilän sekä Jämsän retkiveikkojen Ronkaisen kyydissä. Samassa näyttäisi siellä menevän sitten lähestulkoon Jussi Suna ja Turun metsänkävijät. Tässä näkee, että syksy on tullut. Saniaiset ovat ruskeita, pihlajalehdet myöskin jo vähän kellastuneet. Se ei suunnistajien menoa tuolla häiritse, mutta tuossa vihreässä on oltava tarkkana, kun sinne sukelletaan, eli oikeassa kulmassa oikeasta kohdasta. Joo, kompassi on tosi tärkeä apuväline tässä ja ymmärtää sitä, että mihin suuntaan noita harjanteita ja suppia niin kuin nousee, että nouseeko viistosti vai kohti suoraan. Että se helpottaa huomattavasti, jos menee niitä niin kuin kohteelta kohti suorasta. Ja siinä tuo pieni uusuppa, se taisi kelvata tälle suunnistajalle. Pohkeista päätellen hän on Tuomas Heikkilä. Tuo ryhmä, se hajoaa nyt jälleen lisää. Eli jos tuossa meillä oli tuollainen arviolta noin 6-8 joukkueen kärkiryhmä, niin tässä se todennäköisesti hajoaa vielä enemmän. Ja J-hajonalle näyttäisivät menevän sekä Heinaro että Hirvikallio. He pääsevät tuosta hieman leikkaamaan. Ja siellä menee Heikkilä. Ja kyllä tässä nyt sitten tämä kuusikko on, Elias, varsin tiheää monin paikoin. On tiheää ja siellä on vähän kaatunutta puuta poikittain ja kivikkoa, että haastavaa edetä ja eritoten vaikea mennä suoraan, niin se tekee suunnistuksesta vaikeampaa. Mutta ihan sujuvalta näyttää näiden miesten meno, että siitä Heikkilä löysi tällaisen letkan takaisin, että käytiin varmaan hakemassa omat hajonnat siitä ja sitten palattiin samalle linjalle. Siellä taitaa vilkkua metsänkävijöiden kakkosjoukkue ja myöskin Jämsän retkiveikkojen nuori Aarni Ronkainen, mies, joka on vielä 20-vuotiaiden sarjassa tämän viimeisen syksyn, päätti tosin eilen haastaa sitten miehiä sprintissä. Pyrintö siellä 61, 5.56 on nyt tuo ero. Se oli 4.41, eli nyt Saikolla käy todennäköisesti klassinen tilanne, eli kun jää alussa runsaasti, sen jälkeen vähän hitaampaa letkaa ja omaa työtä, niin se aikaero vain pikkuhiljaa kasvaa, vaikka suunnistus periaatteessa sujuisi. Kyllä, siinä on taas 1.5 minuuttia tullut lisää, ja jos haluaisi ottaa kärkeä kiinni, niin pitäisi suunnistaa ja juosta tosi kovaa, ja
ohittaa todella paljon suunnistajia, että se voi olla aika haastavaa tuolla, että ensimmäisessä väliajassa oltiin siellä 80, niin sieltä napsia sijoja sitten, että mutta Hälvälä on Hälvälä. Tämä aloitusosuus on näyttänyt meille sen, että mitä vain voi tapahtua, joten emme me vielä pyrintyä kokonaan Raksin listalta yli. Tässä sitten tuo Heikkilän lähestyminen tuonne K-hajonnalle ja vastaavasti Tumen kakkosjoukkueen lähestyminen tuonne omalle hajonnalle Daniel Kaasin siellä Turun metsänkävijöistä ja sinne sitten löytävät rastin, mutta Sunalla oli vaikeuksia, eli hän meni tuosta omasta rastistaan hyvin läheltä ohi, tekee tuommoisen takakautta koukun ja jää nyt tästä porukasta. Joo, siitä meni tuonne kumpareen päälle katselemaan, että, mutta suht pienellä ongelmalla siitä kuitenkin löysi, että löysi oman rastin ja pääsi sitten jatkaa matkaa. Nyt ollaan aika karun oloisessa maastopohjassa. Siellä on nyt kiveä, siellä on risua. Tämä harvennus tuli tähän melko lähellä kilpailua ajankohtaa ja se vaikutti myöskin hieman ratamestari Ville Kaupin suunnitelmia. Tuossa kartallahan se näkyykin, noita ajouria keltaisilla merkittynä. Siellä on pientä mustaa pistettä, eli kivistä pohjaa on harvennusta, vihreä viivotusta, eli sitä kaikkea, mistä suunnistaja eniten nauttii. Kyllä vaan, juuri näin. Että tällä alueella tämä oli tämmöinen laajempi vihreä, eli tiheämmän metsän alue, jossa Jukolan ankkuriosuuden loppulenkin viimeiset hajonnat oli, että nyt on nämä hajonnat samassa paikassa, mutta puuta on aika paljon kaatunut ja heinä on noussut vähän siihen tilalle. Siinä mielessä Ville Kauppi joutui olemaan vähän armeliaampi nyt suunnista, eli siirtämään nuo hajonnat sitten vähän toiseen paikkaan. Ja näitä hajontoja sitten pikkuhiljaa jälleen lähestytään, eli ei kahta ilman kolmatta siitä 12 rastilta ensin nuo hajonnat ja sen jälkeen 13 tuommoinen reilu poikittaishajonta. Eli samassa linjassa, mutta juoksusuunnassa sivussa toisistaan nämä hajonnat. Ja näyttäisi siltä, että Suomen mestari Nenonen vetää tuota letkaa nyt tuonne yhteiselle rastille ja siinä on KRL hyvin pulla tuunissa. Tässä ollaan sitten KR muiden joukkueiden kyydissä. Joo, siinä on KR:n brittisuunnistaja Peter Molly on kanssa hienosti, että ei ole ehkä niin tutuin maastotyyppi. Tämä on myös mielenkiintoinen tämä 12-13 väli, että on tämmöinen puolipitkä hajonnallinen väli, niin luultavasti ei kannata juosta samaa reitin valintaa, eli pitää lähteä jo rastilta sitten rohkeasti omaa reittiä menee. Toinen väliaikarasti odottaa meitä. Ja se odottaa suunnistajia Hälvälän maastoissa, jossa tänään kisailee siis yli 2000 suunnistajaa. Siinä kuvassa vilahti varttuneempia herrasmiehiä käyvänsä leimaamaan, mutta nämä suunnistajat tulevat nyt sitten huippuvauhtia Lauri Nenosen johdolla. Kalevan rasti on avannut mahtavasti, samoin Helsingin suunnistajat ja sitten Joni Hirvikallio KV-väreissä. Tämä kolmikko on nyt karannut, se on aivan selvä asia. 3 sekunnin sisällä Nenonen, Heinaro, Hirvikallio ja kärki irti. Kyllä, siinä oli selkeästi miehillä syöttö päällä, että saattoi aistia, että nyt ollaan irti ja kannattaa hyödyntää tämä, että oli niin kuin tossu syönnillään. Ja paljonko tuo aikaero sitten tuonne taaksepäin on? Tuolla edellisellä väliaikarastillahan se oli muun muassa nouskii 52 sekuntia. Sitten nähdään, että Heikkilä käy tuossa rastilla 40 sekuntia nyt kärjestä. Joo, ehkä vähän rauhallisempi oli toi, että varmaan tiedosti sen, että ollaan tässä yksinään, että meni otti tarkasti suunnan ja lähti kohti seuraavaa. Ja nyt maasto on hiljainen, sinne varmastikin odotetaan seuraavaksi saapuvan. Kenties metsänkävijöiden joukkueita, kakkosjoukkue Daniel Kaasin oli siellä. Sitten tulee Ronkainen, Jämsän retkiveikot, punamustat värit myöskin. Ja sitten siinä on metsänkävijät ja Kaasin perässä. Tämä kaksikko, nyt 1:17 ja sinne on hiipinyt Lauri Silt KV-kakkosjoukkue tähän letkaan mukaan. Hän oli 1:26 perässä tuolla edellisellä rastillahan, jos katsotaan KV:n kakkosen tilanne, hän oli 40 sekuntia. Eli kyllä tämä kieli siitä, että tuo kärki menee kova ja täällä on sitten vähän ryysistä ja mukana myös Jussi Suna. Joo, nähtiin Jussilta tuossa aiemmin se virhe, että tippui tästä edellisestä letkasta sitten vähän niin kuin seuraavaa, mutta siellä tullaan porukan mukana. Niin, kyllä pelin henki on se, että pudotellaan rattailtaan yksi kerrallaan, mutta toki siellä kuskikin saattavat sitten virheitä tehdä, eli ei peli ole pelattu missään nimessä. 9 joukkuetta käynyt
Viimeisenä Aleksi Karppinen, minuutti 40 sekuntia ero kärkeen. Todellakin siis käynnissä Suomen mestaruusviestit täällä Hollolan Hälvälässä. Sarjoja on lukuisia, miesten ja naisten eri-ikäisten sarjoja, yli 700 joukkuetta, 2000 suunnista ja huikea hieno tapahtuma mahtavassa maastossa. Sitä on tässä alleviivattu ja sitä alleviivaamme edelleen. Sitten tuo seuraava letka, siinä Suna Henriksson, Räsänen, Heinonen, Simosas. Ja Huikko taistelee siellä mukana. Lahden suunnistajat 17 tiukkaa tekee hutterilla, mutta pysyy perässä. Eli siinä Navin jälkeen tosiaan HSN 3 Andreas Hougaard Kemp oli sitten 45 sekuntia Karppisen perässä. Ja nyt oikeastaan tulee sellainen ensimmäinen kunnon letka. Joo, kyllä vaan. Että nyt tullaan tälleen niin kuin pitkänä jonona täältä. Ja, tässä on monia sitten jo kakkos- ja kolmosjoukkoitakin mukana. Ja 3.04. Mutta nyt sellainen huomio, että missä on Ikaalisten nouseva voima, ja sieltä kiipeää Knuuttila. Sieltä kiipeää Knuuttila, ja nyt 3.19 on ero kärkeen edellisellä väliaikarastilla 52 sekuntia. Mitä on tapahtunut Knuuttilalle tuossa välissä? Hän oli kuitenkin hyvin mukana tuolla yhdessä Navin Aleksi Karppisen kanssa, ja nyt reilu pummi. Joo, kyllä Mikko varmaan se itsekin tietää, että tässä me nähdään tämä virhe, että siellä on heti 12 ollut vähän lähestymisessä hakemista, että J-rastille on ollut matkalla, mutta ei ole ihan saanut semmoista suoraa reittiä, että varmaan siinä on kaverit lähtenyt vähän vasemmalle hakemaan omaa rastia ja sitten sieltä löytynyt, sitten toi seuraava on löytynyt ihan hyvin ja sillä lailla, mutta ja sitten tullaan kärjen kyydissä ja tuota väliää kangasmaasta. Ja tässä on ilo lasketella tulemaan. Ja katsopa Hirvikallion askelta. Se on ahnas tuossa pienellä metsäautotiepolun pohjalla. Niin siinä Nenonen kärsii tällä hetkellä, kun Hirvikallio liekittää. Joo, on hienon näköistä, että siinä tullaan vauhdikkaasti. Vähän niin kuin näyttäisi, että jopa loivaa alamäkeä, vaikka varmaan ihan tasaisella kankaalla. Ja kyllä nyt näyttäisi, että Joni on tekemässä hyvää suoritusta tässä ja on semmoinen hyvä drive päällä. Jukola voittaja näyttää tässä taivaan merkit muille. Lähestytään nimittäin jo viimeistä rastia ja vaihtoa. Ollaan tässä Hälvälän lentokentän kiitotien pään lähimaastossa. Siinä että polkuja risteilee. Nenolle leikkaa siitä hieman tuonne vasemmalle. Mitä tekee sitten Hirvikallio? Otetaanko siitä sisäkaarteen edulla Nenonen pikkusen eroa kiinni? Nyt on vauhtia. Kyllä tämä on iloista katsoa. Ja siinä odottaa viimeinen rasti kärkeä. Ja sieltä lähestyy Joni Hirvikallio. Tuota viimeistä rastia tulee kirjaamaan nimiinsä tämän aloitusosuuden kärkipaikan. KV johtaa ensimmäisessä vaihdossa. Näin, Jukola voittaja Joni Hirvikallio tuo KV:n kärjessä vaihtoon. Ratamestari Ville Kauppi laski, että tuollainen 37 minuuttia tähän aloitusosuuteen kuluu aikaa. Reilu minuutti pidempään suunnistajat ovat käyttäneet. Sitten on myöskin siellä letkassa mukana Nenosen takana Einari Heinaro. Ja valtavan hyvä avaus KV:lta. Erinomainen avaus KV:lta. Sitten Nenonen vaihto leimaukseen ja aikaero, se on kymmenkunta sekuntia. Heinaro irvistää siinä takana, leimaa kolmantena ja 15 sekuntia. Ja sitten Heikkilä tyylikkäällä askella imee tuossa lopussa vielä sekunteja itselleen. 19 on ero kärkeen. Tämä nelikko, se on nyt irti muista. Ja Heikkilä ajoi tuossa lopussa parisenkymmentä sekuntia nyt tuota kärkikolmikkoa kiinni. Ja siitä lähtevät sitten matkaan Krivda sekä perään. Ja nämä ulkomaan vahvistukset ovat nyt sitten tiukan paikan edessä tuolla Hälvälän supikossa. Eli siellä on aika mielenkiintoinen asetelma, koska siellä on myöskin sitten Timo Silt virolaissuunnista ja KV:lla. Katsotaanpa vielä tuo HSN kakkosjoukkueen viestiviä. Se oli Lauri Syrjäläinen, eli Syrjäläinen sitten pitää siellä Suomen lippua yllä. Joo, Lauri vähän nuorempana kaverina pääsee kyllä hienoon paikkaan siinä mestareiden oppiin. Ja tosi hyvät suoritukset kyllä tältä koko nelikolta, että Tuomas Heikkilä pystyi siinä lopun juostavilla pätkällä vielä imeen eroa kiinni. Ja kuinka suuri tuo ero sitten on seuraavaksi maalia tai vaihtoa lähestymässä Turun metsänkävijöiden kakkosjoukkue Daniel Kaashin. Hän leimaa hetken kuluttua tuossa ja 1.5 minuuttia ja hyvin aloittaa myöskin Navi. Siinä kuudentena Karppinen, aikaero 1.31 ja on loppusuoralla myöskin KV:n kakkosjoukkueen Lauri Silt.
Laurin juoksussa ei tuommoista iskua ole aivan samalla tavalla kuin vaikka Tuomas Heikkeellä, mutta se on Laurin tyyliä ja sillä on tänään pärjätty erinomaisesti. Aarni Ronkainen tulee seuraavana. Hän on nyt 8. vaihdossa. 1.54 on sitten Jämsän ero ja kyllähän tämä Elias Kuukka eroaa tai hajoaa todella paljon tässä aloitusosuudella. Joo, tässä vielä tämä lopun vauhdikas fyysinen pätkä tekee oman maustensa, että jos hermosto on jo sipissä tuosta suht kivisestä maastopohjasta, niin voi tulla eroja vielä tässä lopussakin. Ja siellä näkyy vaihtopuomilla väkeä, eli siellä on todella paljon nyt joukkueita, kun muut sarjat myöskin siellä odottavat sitten vaihtoa. Me saamme seuraavaksi tähän Turun metsänkävijöiden sunan 2.23, sitten Samuel Heinonen Kalevan Rastin joukkueessa. Eli nimenomaan tuo Kalevan Rasti vitonen, sitten Kalevan Rastin kakkosjoukkue ja Markus Räsänen. Paimiorasti kakkonen, Tobias Henriksson, sitten Pyrinnön kakkonen, Otto Simosas, Oko 77 ja Brahe sitten myöskin. Ja kyllähän tämä Elias kertoo myös siitä, että ykkösjoukkueen suunnistajilla paineet ovat kovia, niin monesti sitä kakkosjoukkueesta on helpompi tehdä se hyvä avausosuus. Joo, siltä se vähän näyttäisi, että ja usein tosiaan näyttääkin, että välillä paineet voi liiaksi kasvaa. Mehän ei nyt tiedetä että vielä, että mikä on johtanut virheisiin, mutta siellä Pyrintöä vielä odotellaan ja nyt tulee igallisten nousujen voiman Mikko. Ison letkan kärjessä Petteri Huikko ja sitten miestä tulee kuin meren muta ja siinä joukossa myöskin Mikko Knuuttila numero 1 rinnassaan. Knuuttilan ero kärkeen 3.26 eli on pystynyt tuon lopun sitten tulemaan samaa vauhtia kärjen kanssa. Siinä Jani Lakanen, hyvä avaus myöskin Lakaselta, 3.38. Tämä jos mikä kertoo siitä, että kokemus puhuu. Joo, kyllä vaan, että Jani on tehnyt luultavasti aika puhtaan suorituksen ja se riittää tällaiseen tosi tasaiseen ja hyvään vaihtosijaan tässä aloitusosuudella ja siitä on seuraavan juoksijan mukava jatkaa matkaa. 25 joukkuetta saatu vaihtoon ja aikaero 3.38 ja nyt mennään kuulemaan mitä miettivät sitten aloitusosuuden kärkisuunnistajat. Onnittelut, Joni Hirvikallio, avausosuuden kärkipaikka. Vähän kommentteja maastosta. No, maastosta totta kai kiva tänne oli palata 5 vuoden tauon jälkeen, hyvien muistojen jälkeen. Kyllä niin kuin tykkään tällaisesta maastosta. Se on hyvä kulkusta pääosin ja kivasti peitteisyyttä, niin siinä tulee haastetta, että jokainen suppa ei näy ihan niin kuin kovin kauas. Ja se on ihan miellyttävä. No miten Lauri Nenonen, teillä oli tosi tiukkaa tuossa lopussa, olitte ihan siinä kissa-hiirileikkiä ja vähän eri hajontaa, niin miten oli ratamestari mielestäsi onnistunut hajonnoissa? No ainakin porukka hajosi siinä puolen välin jälkeen, että en nähnyt ketään muuta kuin Jonia eikä kierti eri hajontaa, me meni yksin siinä vieressä omaa ja sitten lopussa tultiin yhteen ja siinä kylättiin vielä kurasti, että varmaan oli onnistunut ainakin kärkisöjen osalta. Kyllä, millaisia mietteitä nyt sitten viesti jatkuu tästä eteenpäin erinomaisilla juoksijoilla myös Helsingin suunnistajien osalta, niin mitä luulet, että edessä on siellä muilla juoksijoilla? No kyllä noin meidän kaksi seuraavaa juoksijaa on semmosia taitopäälliköitä ja kulkupäälliköitä, että kyllä se homma hoitaa. Kiitos ja onnittelut vielä kaikille kolmelle. Kiitos. Kärjen kulmisia siinä saatiin Annan haastattelusta samalla kun joukkueita tulee vaihtoon. Naisten lähtöön on aikaa tuollainen 5 minuuttia, eli myös siihen kilpailuun sitten hetken kuluttua kiinni. Viimeisimpänä siinä nyt vaihdossa Arttu Lindqvist Kouvolan suunnistajat. 5.45 ero kärkeen, siellä 28 on tämä julmaa leikkiä tänään, kun puhutaan 40 minuutin osuudesta. Siinä sitten nouskin, taitaa olla, onko kolmosjoukkue peräti, Konsta Vanhanen 4.01 oli ero kärkeen. Naisten kilpailu, 3 osuutta, osuuspituus 5,3 kilometriä, siinä lähtölista tämän hetken Viestiliigan tilanteen mukaisesti. Tampereen Pyrintö, Kalevan Rasti, Rastikarhut, Suunta Jyväskylä, Lahden suunnistajat, Parkas IF ja niin edelleen. Elias Kuukka, mitkä seurat nyt nostat ehkä kaikkein kovimmiksi suosikeiksi ennakoissa? Mainitsit, että Pyrintö KR, onko siellä kenelläkään muulla sanan sijaa?
No, kyllähän tässä miesten avausosuudella jo nähtiin, että monella muullakin joukkueella varmasti tulee olemaan mahdollisuuksia, että Pyrinnön ja Kalevan Rastin lisäksi niin MS Parma ja monia muitakin rastikarhut on pärjännyt hyvin tänä vuonna ja Lahden suunnistajat on aina kova. Nostan myöskin sellaisen joukkueen tuohon listalle kuin Jämsän Retkiveikot, Venla Taulavuori, Merja Rantanen ja eilisen päivän suomestari sprintissä Inka Nurminen. Siinä on aivan mitalitason joukkue, koska nyt nähtiin tuo aloitusosuus miehillä kokemus, jota Merja Rantasella on tuosta joukosta aivan ylivoimaisesti eniten. Se puhuu tänään. Seuraamme jännityksellä, miten JRV pärjää. Mukana tässä viestissä on tuo noin 75 joukkuetta, eli kyllä myöskin naisia tämä viestisuunnistus kiinnostaa. Se kokoaa joukot yhteen ja se mittaa seuran tasoa. Ja kuten tuossa nähdään, niin vilinää ja filskettä täällä kilpailukeskusalueella on kyllä runsain mitoin. Ja siellä naiset ovat asettumassa nyt sitten tuonne lähtöriviin pikkuhiljaa. Siinä Noora Hyyrynen, joka aloittaa Helsingin suunnistajien ykkösjoukkueen. Tuija Kuusela on palannut tuolta äitiyslomalta takaisin kilparadoille. Lahden suunnistajia, jos mietitään, niin siellä Uksikosken avaus, se on tärkeässä roolissa. Minna Kauppi tänään kakkososuudella. Minna ei ehkä aivan samalla tasolla ja laajuudella ole kilpailut tänä vuonna kuin edellisellä kaudella, mutta hän myös varmasti hallitsee ja tietää Hälvälän metkut. Kyllä varmasti, että täällä päin asunut pitkään ja täältä suunnalta kotoisin myös. Ja se ehkä mua vähän pisti silmään noissa juoksujärjestyksissä, että sekä Lahden suunnistajilla niin Minna Kauppi kakkososuudella tottunut juokseen viime vuosina ankkuripätkiä ja Kalevan Rastilla Marika Teini aloittamassa, mutta nähtäväksi jää sitten, että onko hyvä taktiikka, varmaan jotain sellaista siinä on haettu. Tämä on erittäin hyvä huomio, Elias Kuukka. Marika Teini onnistuessaan voi jopa karata tuossa aloitusosuudella. Ja sen jälkeen Iida Haapala, Mia Niittynen seuraavilla osuuksilla ovat maajoukkuetason suunnistaja. Kyllähän Kalevan Rasti nimellisesti on aivan ehdoton suosikki. Siinä muuten vilahti hetki sitten Mikko Eerola tuonne toiselle osuudelle. Tarkistetaanpa tuo tilanne tuolta kuvan ulkopuolelta. Pyrintö ja Saikko 8.30 kärkeen. Voi voi. Voi voi joo, nimenomaan. Siinä on jälleen tullut useita minuutteja lisää. Että ei ole missään vaiheessa lähtenyt sujuun toivotulla tavalla. Että varmasti kaikki odotti parempaa. Ja siinä Tampereen Pyrinti Anni Haanpää aloittajana ja hymy on herkässä, urheilu on iloinen asia. Marika Teini vastaa siinä hymyyn numero 152 tänään Kalevan Rastilla ja tässä vaiheessa naisia vielä hymyilyttää, mutta melkein tekisi mieli sanoa, että siellä saattaa tänään hymy jossain kohtaa hyytyä. Rastikarhujen Suvi Heittola aloittaa sitten tuon joukkueen, Tiina Niemi, Mira Kaskinen seuraavat osuudet. Suunta Jyväskylä lähtee Annina Taipaleen voimin liikkeelle. Heillä myöskin todella kova loppu, Veera Klemettinen, Teresa Janosikova. Taipaleen aloituksesta on paljon tänään kiinni. Sitten Lahden suunnistajat Karoliina Uksikoski on tottunut aloittamaan hyvin, mutta on myöskin tehnyt virheitä. Tänään on vaativa rata tiedossa. Miten sitten hän tuo viestin Kaupille aikana Elisa Mattilalle, se nähdään tuota pikaa. Katja von Schultz aloittaa Parkas IFN viestin. Siellä kokemusta Yvon Kunel kakkososuudella Ami Nyman ankkurina. Paimion Rasti, Iina Westerlund, Evelina Hirvonen, Milja Väätäjä. Tämäkin joukkue, joka onnistuessaan tavoittelee palkintosijaa. Sitten MS Parma ja Elsa Ankelo. Ja varmasti on jännitystä ilmassa. Ankelo tietää sen, että hänen jälkeensä on kovat Jalava sekä Sianoja, osuudessa 2 ja 3. Hänen täytyy tuoda viesti hyvissä asemissa tuohon vaihtoon, jotta Parma taistelee mitalista. Hyyrynen näyttää peukkua hyvällä fiiliksellä liikkeelle. Sitten Milla Mattila, Eveli Kaasikunua, 2 muuta. Ja Venla Taulavuori on ollut hyvässä vedossa tässä kauden mittaan. Kuopio on maailmanrankikilpailussa. Harmillinen virhe lopussa vesitti hyvän suorituksen, mutta tuo joukkue, pistäkää se suurennuslasin alle, laittakaa siihen viiva. Siinä on seurattavaa. Pyrinnön kakkonen, Lotta Eerola, Iida Jussila ja Kaarina Nurminen tuo joukkue. Ja vielä Espoon suunnan ykkönen nuori joukkue, Liisa Raasakka, Hanne Hilo sekä Dominikka Mero. HSN 2 tänään, Johanna Hulkkonen, Emili Kemp ja Taisia Holva.
Sitten SK Pohjantähti, perinteinen viestiseura tänään. Myöskin yllätysvalmis joukkue, Anna Haata ja Sari Anttonen, Kirsi Nurmi, myöskin mitalitaistelu. Joo, kyllä ilman muuta. Heillä on hyvä ja tasainen joukkue, joka onnistuessaan voi olla ihan kärkipäässä. Ja naiset ovat valmiina tuohon lähtökiirityksiin. Sieltä tulee laukaus ja näin tämä viimeinen lähtö tämän päivän SM-viestikilpailussa. Se on saatu matkaan. Naisten joukko, se on komeaa katsottavaa ja siitä hienoa kuvaa. Yleisö seuraa siellä tätä lähtörykelmää. 75 joukkuetta säntää tuonne maastoon. Ja se mitä nähtiin miesten aloitusosuudella, kyllä se odottaa myöskin naisia. Joo, katsotaan miten, minkälaiset letkat muodostuu tässä heti osuuden alussa, että mukava iso porukka oli, että tuossa katsoin vanhoja tuloksia, että useina vuonna oli jopa niin kuin puolet osallistujamäärästä, että nyt on hienoa, että on paljon joukkueita. Hälvällä vetää suunnistajia puoleensa ja seuraavaksi me menemme takaisin miesten viestiin ja ensimmäiselle väliaikarastille 2,3. Kalevan rasti Tomas Grivda leimaa siinä ensimmäisenä ja aivan tuntumassa KV, Timo Sild ja Helsingin suunnistajat Matthew Perään. Ja tämä kolmikko, se lähti tuonne matkaa lähes yhtä jalkaa ja ensimmäinen 2 kilometriä ja nuo hajonnat, kaikki ovat ne selvittäneet kunnialla ja nyt sitten meitä kiinnostaa se, että mikä se aikaero on tuonne taakse, jos ajatellaan tuota tilannetta hieman tuolta kärkikolmikon takaa. Silloinhan HSN2 oli myöskin tuossa letkassa mukana. Eli onko Lauri Syrjäläiselle nyt tullut sitten pieni virhe, sitä me emme tiedä. Aikaero on kuitenkin jonkun verran kasvanut. Ja siitä oli sitten tuollainen minuutin verran tuonne Turun metsänkävijöiden kakkoseen. Joo, tuossa luultavasti nämä kolme ensimmäistä joukkuetta selvittänyt on oman osuutensa alun puhtaasti. Ja siinä meno näytti vauhdikkaalta, mutta kuitenkin siltä, että tiedetään mitä tehdä. Seuraavia hahmoja sieltä kamera etsii. Ja onko siellä Navin ja Olli Markus Taivainen tunnistaa siitä, että lahkeen pituus on tuollainen mallia XS ja siitä leima. Minuutti 52. Taivainen on aloittanut hyvin. Ainoastaan 10 sekuntia on tullut eroa lisää ja hän on pystynyt tuosta edeltään sitten nappaamaan joukkueita kiinni. No parikymmentä sekuntia siinä on tullut eroa, mutta nyt Taivainen suunnistaa yksin tuossa välissä. Ja nyt näyttäisi tulevan vähän enemmän suunnistajia, mutta ovatko nuo sitten muiden sarjojen juoksijoita? Ainakin Pyrinnön värit siellä vilkkuvat. Olisiko Pyrinnön kakkonen ja kapteeni Kymäläinen? Kyllä, sieltä tulee Severi Kymäläinen ja samassa siinä sitten perässä on OK7-7 värit. Pyrintö kakkonen nyt 2,5 kärjestä. Jonni Donner tuo 7-7 hyvin ja siinä on sitten Fredrik Porttiin, IF Praahen, vanha maajoukkueen valmentaja, maajoukkueen ratsu ja Samu Heiska, Turun metsänkävijät. Nämä joukkueet nyt käytännössä yhdessä. 2,43 on Heiskan ero kärkeen. Eli hän on parikymmentä sekuntia jäänyt myöskin tuolle kärkikolmikolle. Sitten Jämsän retkiveikot ja sieltä Samuli Peltola vie viestiä, Kalevan rastin joukkueita, Santeri Silvennoinen siellä 10 ja myöskin Jonas Järn Paimion rasti kakkosjoukkue 305 ja Teemu Oksanen ikaisten nouseva voima ja nyt nouskin ero kärkeen, oli 3.26. Oksanen aloittanut vielä kovempaa kuin tuo kärkikolmikko, nyt 3:19 on tuo ero. Joo, siinä Teemulla oli ahnas askel, että varmasti Nouskille kelpaa ainoastaan voitto, että se on ehkä semmoinen joukkue näistä kärkipään joukkueista ainut, joka ei ole voittanut tässä viimeisten 10 vuosien aikana, että sieltä tosiaan 80-luvulta on jo aikaa ja varmasti Teemu haluaa niin kuin ahnaasti lähteä liikkeelle. Sellainen hauska tuossa, että just Teemua edellä leimasi Kalevan rastin vitosjoukkue Aaro Asikainen. Ihan hyvin lähtenyt Aaro kanssa liikkeelle ja Aarohan oli silloin viimeksi mukana, kun Kalevan rasti voitti viimeksi SM-viestin 2015. Elias Kuukka kertoo teille taustadataa rautaisella ammattitaidolla. Ja tuo on tosiaan niin, että tuossa Oksanen on avannut erittäin hyvin. Katsotaanpa sitten seuraavia. Kalevan rastin nelosjoukkue 3.59. Sitten Navin Aleksi Sopo. Hän on Navin kolmosjoukkue. Ja onko siinä myöskin Lapua Virkiä? Kyllä.
Aat Sönäjalk ja Arttu Syrjäläinen HSN kolmosen väreissä siinä 4.25. Kyllä erot ne vain kasvavat koko ajan kyllä suuremmiksi. Jesper Donner ja MS Parma, Topi Penttinen nyt 4.35 ero kärkeen. Ja siellä menee kärki ja nyt Sildillä siinä vetovastuu. Ainakin hetkellisesti Krivda kääntää tuonne vasemmalle ja nyt ollaan neljäs kuukka mitä ilmeisemmin sillä samalla alueella, missä näimme Joni Hirvikallion tekevän sitä hyvää omaa työtä ennen kuin tuo pieni virhe tuli. Ja sitten HS ja Lauri Syrjäläinen kyllä ja Olli-Pekka Heikkilä siinä. Eli siinä on nyt kakkosjoukkue ja nelosjoukkue. Siinä ei Syrjäläisen leima tuohon tulosgrafiikkaan nyt rekisteröinyt, mutta kyllä me hänen hahmonsa tunnistimme. Joo, siinä on Lauri joutunut hieman ongelmiin osuuden alussa, että pääsi siinä ihan kärjen mukana lähteen, mutta nyt on se alkun selätetty ja sitten jatkuu. Tässä tämä kärkikolmikko jatkaa matkaa. Vielä mennään yhdessä jonossa, mutta varmaan kohta tulee eri hajontoja. Niin, kyllä minä tässä hieron käsiäni yhteen, koska kyllähän asia on niin, että näillä herroilla on hetken kuluttua eri hajonnat ja silloin mitataan sitten kenellä kantti pysyy. Kenellä on pää kylmänä ja se oma hajonta sieltä ilmoittautuu halutulla tavalla. Muistan, että Lahti Hollola-Jukolassa Sildhän kunnostautui valtavilla polkukierroilla. Hän teki lähes sellaisia puoliympyrän muotoisia kiertoja, eli silloin ehkä minimoitiin ne vaativat suunnistuskohdat. Kyllä, kyllä. Timo kierteli isoja kiertoja. Ehkä tämä rata ei tarjoa ihan niin pitkiä reitinvalintavaloja, että pystyy hyödyntämään. Siinä. Syrjäläisen virhe nähdään, eli hän on tuolla B- ja C-hajonnan luona, vaikka alle pitäisi mennä. Ja samanlaisia vaikeuksia on sitten Tumen kakkosjoukkueella ja Lahden suunnistajalla. Kyllä siellä nyt haravoidaan aika rajusti tällä hetkellä, että aikaa kuluu minuutti tolkulla, näin uskalletaan sanoa. Joo, noita ensimmäisiä rasteja edeltää tuommoinen hieman tyhjempi ja epämääräisempi alue, joka aiheuttaa just näitä tosi isoja virheitä, että ollaan ihan eri paikassa, että se näyttää tuottava hankaluuksia ja on siinä mielessä tosi hieno rastiväli. Niin, tuo on vaikea tuo lähestyminen. Voidaan palata siihen sitten myöhemmin. Kepsikuvissa saat kertoa meille vähän, mitä keinoja suunnistajalla on tuossa sitten, jotta tuo paikka selätetään. Nyt ollaan tuolla suppamaaston väliharjanteilla niin sanoaksemme Helsingin suunnistajan väreissä. Siinä kuljetaan Timo Silt, sieltä meni poikittain ja ei siinä kukaan oikein voi vaan seurata kyllä kaveria, niin kuin nähdään, Krivda tulee nyt tuolta vasemmalta, eli kyllä todella on oltava oma suunnistus hanskassa. Joo, tässä päästään niin kuin oikein kerrankin hienosti näkemään, kuinka nämä hajonnat menee ristiin ja mennään ihan niin kuin hyvä, ettei törmätä tuolla maastossa. Että ehkä tästä se näkynyt, että Helsingin suunnistajien Matthew Perrin on niin kuin vähän tuolla koko ajan ollut niin kuin näiden kahden kaverin takana ja pää aika paljon kääntyilee. Et se on varmaan ihan hyvä taktiikka, että sitten niin kuin helposti hahmottaa, että onko kaveri menossa omalle vai ei ja pystyy sieltä hallitsemaan tilannetta. Krivda siinä leimaa jonkinlaisen kumpareen varmaankin ja vahvasti lähtee tarkalla suunnalla kohti seuraavaa. Ja nyt nähdään sitten karttakuvassa tämä tilanne myös, eli Krivda on tuon oman hajontansa poiminut ja menee sitten kohti seuraavaa, jos tuosta oikein Elias tulkittiin, niin siinä käytiin tuossa H8 rastilla tuo pieni kumpari ja nyt siitä saman tien H9 myöskin napsahti aika lailla napakymppiin. Ja nyt jos Krivda tästä hyvin suunnistaa tuonne seuraavalle, toki hänellä on ikään kuin pisin matka tässä kohtaa verrattuna KV:n ja HSN suunnistajiin, mutta tässä on myös nyt sellainen mahdollisuus, että hän pääsee karkuun. Joo, se on mahdollista, että riippuu nyt on sitten peli KV ja HSN käsissä ja kyllä näyttää, että sieltäkin taitaa oma rasti löytyä, että aika varmaan samoissa tullaan tuonne sitten kymppi rastiväliviivan väylälle, että siellä nyt tässä on taas tämmöistä mäntyvoittosta maastoa, näkyvyys on melko hyvä, no just nyt kun mihin maaston osaan Krivda tulee, niin on tällaista matalimpaa lehtipuuta, että se näkyvyys heikkenee, mutta tarkkaa suunnistamista ja katsotaan, miten tämä tästä etenee. Navi ja Pyrintö kakkonen siinä juoksivat ristiin HSN ja KV-viestinviejien kanssa. Tällaisia poikittaisia harjanteitahan tuolla Elias jonkun verran on. Varmaan aika lailla niiden päältä kannattaa tulla aina tähyillä sitten seuraavia kohteita, jotta pysyy tavallaan linjassa. Joo, se on tässä maastotyypissä ensiarvoisen tärkeää, että hahmottaa ne
maastosta nousevat kumpareet ja mieluusti pitkänmalliset, että niitä pystyy seurailemaan niin sanotaan niin sanotuissa johdatteleviksi maastonmuodoiksi. Ja sieltä näkee paremmin kuin esimerkiksi supan pohjalta. Ei siinä mitään ratkaisevaa tapahtunut ja nyt on perään sitten tuolla kuskin paikalla Tomas Krivda, Timo Sild seurailevat, ja jos Sildia nyt yhtään on oppinut tässä tuntemaan, niin Timohan ei ole letkajuoksija laisinkaan. Hän tekee omaa työtä aina kuin mahdollista, suunnistushipsteriksikin itseään ehkä tituleeraava KV:n suunnistaja, pitkään viihtynyt ja myöskin Tampereen seudulla toimii valmentajana seurassa ja Viron maajoukkue suunnistaja ja nyt siinä hyvässä tarkkailupaikassa, ja mehän tiedämme sen jo tuolta aloitusosuudelta, että tämän jälkeen siellä odottaa ne seuraavat hajonnat, eli jälleen katsotaan kortit niin sanotusti, kun lähestytään tuonne rastia 11 ja 12. Kyllä. Hyvältä näyttää juoksu tässä kaikilla. Et siinä juostaan kovaa, mutta samaan aikaan tarkasti luetaan karttaa. Et varmaan äsken kaikki huomas, että oli paljon hajontaa ja tosi tiukkaa hajontaa, että siitä ollaan niinku varuillaan koko ajan, että ei voi seurata vaan muita. Niin, pelihenki on nyt selvä ja kyllähän aloitusosuuden viesti vie, että myöskin nyt sitten tuolla joukkueen valmentajille ja seuraavien osuuksien viesti vielä varmasti raportoivat kokemuksensa, ja ohjeeksi tulee se, että hajontaa on, oma työ pitää saada pidettyä kasassa koko ajan, se on aivan ehdottoman tärkeä, ja tämä letka jatkaa tässä yhdessä matkaansa kohti seuraavaa rastia. Seuraatte siis suoraa lähetystä suunnistuksen S-viestistä Hollolan Hälvälän lentokentän maisemista. Tämä klassinen suunnistusalue, se toimii näyttämönä tänään tälle kilpailulle, jossa mukana siis miesten kilpailussa yli 100 joukkuetta, naisissa 75 ja kaiken kaikkiaan eri sarjoissa yli 700 joukkuetta. Upea suunnistuspäivä siis meneillään täällä, ja miesten viestissä olemme toisella osuudella kärkikolmikon kyydissä. Tuolla toisen osuuden ensimmäisellä väliaikarastilla on juuri nyt käynyt 50 joukkuetta, ja kerrotaan tuolta taustalta, että aika ero ensimmäisiä 50 joukkueen välillä on 11 minuuttia 43 sekuntia, ja jos peilataan vaikka tuonne vaihdon tilanteeseen, niin katsotaanpa saadaanko sieltä tuota tilannetta. No, se tuolla nyt tarkistetaanpa vielä, silloin 50 joukkue oli 8,5 minuuttia jäljessä, eli kyllä tuo ero se repeää koko ajan mitä pidemmälle mennä. Kyllä, siellä letkat venyy niin sanotusti ja kärki menee koko ajan kovaa ja virheitä. Naisten kilpailuun myöskin pikkuhiljaa ja tuonne ensimmäiselle väliaikarastille naisilla myöskin 2,3 kilometrin kohdalla. Ja siinä miesten kakkososuuden viestinviejiä kuvissa parhaillaan, mutta me tähyämme tuonne naisten aloitusosuuden nopeimpien suuntaan. Kuka sieltä ensimmäisenä saapuu ja kirjaa tämän rastin nimiinsä, se selviää aivan hetken kuluttua. Olisiko Marika Teinin hahmo siellä vilahdellut, näinkö aivan harhoja? Ei, se on Maju Oksanen ja hänen takalaan sitten Veera Laaksoviita, ja on siinä myöskin Marika Tein. Eli Kangasala SK johtaa ensimmäisellä väliaikarastilla Maju Oksanen, sitten Kalevan rasti kakkonen Veera Laaksoviita ja Kalevan rastin ykkösen Marika Teini 4 sekunnin sisällä, ja sen jälkeen tuleekin jo pidempi väli. Eli kuten miesten kilpailussa, niin tässä eroja syntyy. Ja kyllä jo tässä kohtaa voidaan todeta, että siellä Kalevan rastin valmennusjohto päällikkö Pajunen sekä Antti Pipo Harju, joka on meillä asiantuntijanakin vierailut, niin on hyvin kyllä tehnyt valmennustyötä. Eli seuran joukkueet etenevät hyvin. Ja Elsa Ankelo, MS Parma tulee ja hyvin on aloittanut Ankelo. Hän on nyt yksin tuossa välissä, 45 sekuntia eroa tuohon kärkiporukkaan, mutta loistava alku Ankelolta. Kyllä, hyvällä vauhdilla tuli määrätietoisesti, otti leiman ja jatko täsmälleen samaan suuntaan kuin noin kolme aiempaakin. Ja katsotaan, nyt tulee iso letka, jossa on miehiä mukana, mutta myös naisia. Siinä on rastikarhut ja useampia Lahden suunnistajat. Ja tässä on todellakin nyt
tällainen vähän niin kuin pääletka, eli siitä poimittiin Lahden suunnisteen kaksi joukkuetta, Uskoski ja Anjala, sitten Jämsä, Retkeviikon, Taulavuori, Lynxin ja Hiidenkierteen joukkueet myöskin tuossa, ja Helsingin suunnisteen ykköjen Noora Hyyrynen 1-19, ja siinä on Pohjantähti ja Haataja. Eli kyllä nämä kovat joukkueet tässä ovat aika hyvin mukana, ja äkkiseltään katsottuna nyt siellä kukaan ole pudonnut vielä kyydistä. Haatajan ero 1-26 tässä 2,3 kilometrin kohdalla. Pyrintö puuttuu vielä tästä, eli en tiedä sitten, että onko käynyt vähän samanlainen tilanne kuin miesten viestissä, että aloitusosuuden alussa jotain ongelmaa. Tällä hetkellä ero on toi 2 minuuttia. Aivan oikein tarkka huomio Elias Kuukka. Sinä suunta Jyväskylä Latvala kävi ja Kalevarasti joukkuetta lisää Aino Väyrynen. Sitten Parkas IFM Virtaa, tämäkin kakkosjoukkue. Sieltä taitaa tulla Piffenin ykkönen ja Von Schulz. Mutta toden totta, pyrintö puuttuu. Jos oli punakoneen käynnistys vähän tunkkainen ja yskäinen, niin punahilkoilla nyt pikkuisen samaa twistiä. Siinä on Haanpää. Askel on kyllä terävä. Kertoisiko se hieman siitä, että siellä on virhe taustalla, nyt ollaan vähän ajamassa kiinni? Joo, siltä se vähän näytti, että tiedostetaan tilanne ja punahilkoillekin kelpaa varmasti vaan voitto, että halutaan paikata virheessä sitten. On vähän taktiikasta kiinni, että kannattaako sitä yrittää heti tässä kohtaa vai antaa sitten muiden osuuksien tehdä työ. Mutta niin kuin miesten viestissä nähtiin, niin sinne hitaampiin letkoihin ei myöskään kannata jäädä ja tyytyä siihen vauhtiin, että sitten se ero kasvaa kyllä auttamatta. Tämä on pelkkää spekulaatiota. Me saamme sitten jossain kohtaa varmasti tarkemmin tietoa, mitä tuolla alussa on tapahtunut. 30 joukkuetta käynyt. Jenni Ojala, Rasti Karhujen pirkkalalaissuunnistaja siinä viimeisenä. 3-0-3 on Jennyn ero kärkeen. Siinä näyttäisi olevan, onko Pyrinnön kakkosjoukkue ja Lotta Eerola siellä 37-3-23 on ero kärkeen. Nopea kertaus siis. Maiju Oksanen, Veera Laaksoviita ja Marika Teini siellä kulkivat kärjessä ja kulkevat edelleen. Siellä nyt Teinin johdolla mennään. Oksanen tulee perässä ja arvata saattaa sen, että Laaksoviidalla on tässä kohtaa sitten oma hajonta. Kuten olemme miehissäkin nähneet, tämä on sitä samaa aluetta. Nyt toki naisten osuuspituus on hieman lyhyempi. Eli tuo 5,3 kilometriä siellä vähän tehdään sisärinkiä niin sanotusti miehiin verrattuna, mutta nyt on Teinillä siinä veto päällä, mutta kyllä Oksanen melko helpon näköisesti seuraa. Joo, Maiju on kyllä tehnyt hyviä suorituksia tässä syksyllä, että on varmasti hyvässä kunnossa ja toi, että Marikan peesissä ottaa vähän omaa linjaa, niin se antaa aina osviittaa siitä, että se suunnistus on hallussa ja tiedetään mitä tehdään. Hieno nähdä Kangasla Asko. Ehkä ei ole viime vuosina näkynyt ihan naisten viesten kärjessä, niin mukava nähdä. Katsotaan sitten, miten jatkuu viesti. Toki tässä ollaan ihan alkuvaiheessa naisten viestin osalta. Niin kyllä varmastikin Kangasala SK kohdalla tuo materiaali, se ei välttämättä tule riittämään aivan loppuun saakka. Mutta tämä on tietysti se hyvä taktiikka, kova pää edellä Oksanen tämän joukkueen ykkösnimi ehdottomasti. Teinillä on ollut vaikea kausi ja myöskin fyysisesti toki on ollut haasteita. Siinä Laaksoviita on aivan näköetäisyydellä tuohon kärkikaksikkoon. Eli varmasti Marika Teini ei aivan sellaista vauhtia pysty pitämään, mitä hän parhaimmillaan ollessaan huippukunnossa on. Ja tuossa Oksasen on sikälikin helpompi seurata. Ja toki Elias, tämä maasto on yksinkertaisesti niin vaikea, että ei siinä maajoukkuetasonkaan suunnistaja voi yltiöpäisesti lähteä menemään. Joo, ja eikä kannatakaan, että vaikka on selkeästi ehkä lähtökohtaisesti kovempi kansainvälisiltä meriteiltä ja niin edelleen, niin kuitenkin aloitusosuudella, että tärkeintä on tuoda hyvissä asemissa vaihtoa ja sitten antaa muiden osuuksien ratkaista viesti. Siinä nähtiin myöskin Elsa Ankelo erittäin hyvin 1.5 minuutin päässä kärjestä ja sitten jälleen miesten kilpailu ja nyt siellä nähdään Rastille 14, että kaikki nämä suunnistajat kärkikolmikko tulevat eri hajonnoilta, mutta niin se vain se nippu kasaantuu. Siinä oli Helsingin suunnistajien Matthew Perranilla ehkä tuollainen paikka karata, mutta pikku koukku ja siihen sitten selkään sekä Grivda että Silti. Joo,
hauskasti tulivat tosiaan eri hajonnoilta ja hienoa, että oli sattunut arpa sillä, että oli näillä tällä hetkellä kärjessä olevien joukkueiden. Ja siinä otettiin myös mukavasti eri reitin valintoja tuolle hajontavälille. Niin, sinä taisi Navin Taivainen kiertää tuolta vähän vasemmalta ottaen tuollaisen oman valintansa. Kyllä. Ja siitä sitten väliajat 5,8 kilometrin kohdalla. Ja vaikka hajontoja on koko ajan ollut, niin nämä joukkueet 4 sekunnin sisällä, siinä nähdään nyt sitten tuo Taivaisen valinta. Eli hän on lähtenyt tuolta vasemmalta tuota pientä polkua ja sitten hyödyntänyt tuo metsäautotien pätkän. Pääsee tulemaan tavallaan suunnistuksesta vapaata osuutta ja pitämään vauhtia ja sitten ainoastaan tuo rastinotto huolella. Kyllä, juuri näin. Se oli tuolla ensimmäisessä väliaikapisteessä vähän alle 2 minuuttia. Navin ero kärkeen, että mukava nähdä kohta sitten, että miten oman matka on tässä välissä taittunut, mikä on ollut vauhti, ei välttämättä ole tullut isoja virheitä. Ja myös siinä Severi Kymäläinen näkyy, Kymäläinen oli 0,5 minuuttia Taivaista jäljessä tuolla ensimmäisellä väliaikarastilla. Naisten kärki etenee täällä, Teinin johdolla Oksanen edelleen tiukasti tuossa perässä, lukee karttaa tällaisella pienellä polulla, kaunista tuollaista sammalpohjaista kuusikkoa mennään, Hälvälän maastotyyppi vaihtelee vähän riippuen missä osassa karttaa ollaan, tässä kohtaa on tätä kuusikkoa ja nyt naiset pääsevät myöskin hyödyntämään vähän kulkuuria. Joo, en tiedä onko tämä Jukolan viestistä joku jäänne, jota on sitten sienestäjät tai muut metsänkäyttäjät alkaneet käyttää, että sen tuossa aamun maastovisiitillä huomasin, että ei siellä kyllä juuri mitään muita uria ole, että hyvin on 5 vuoden takaiset urat, jotka silloin oli tosi vahvoja, niin peittynyt tonne maastoon ja maasto hyvin palautunut ennalle. Siinä Maiju meni Marikan edelle ja näyttäisi kyllä olevan vauhdikas, hyvä vauhti kummallakin. Oksanen on pirteällä päällä aivan ehdottomasti, se voidaan tuo kuvan perusteeltakin havaita. Miesten kilpailussa tuo seuraava väliaikarasti näille joukkueille, eli tuo kakkos TV-rasti koittaa aivan hetken kuluttua. Katsotaan sitten, että paljonko tuo aikaero lopulta on, kun sinne Pyrinnön kakkonen sekä Navi on tulossa. Tuossa tuo rasti odottaa. Aikaero nyt 2 minuuttia 20 sekuntia. Ensimmäisellä väliaikarastilla Kymäläinen oli 2.29, Taivainen 1.52. Siinä tulee oma, siellä tulee Severi. Nämä joukkueet jatkavat aikalla samaa tahtia. Kymäläinen ajanut siis Taivaisen kiinni 2.5 minuuttia. Eli Kymäläinen on pitänyt samaa vauhtia kuin kärkikolmikko. Joo, ja Severi on nostanut 8 sijaa. Vaihdosta, eli ihan hyvä alku tälle toiselle osuudelle. Tuossa etukäteen vähän pohdittiin Elias Kuukan kanssa, että Pyrinnöllä on 2 aika lailla tasaista joukkuetta, kuten on Viestiliigassa pitkin kautta ollut, eli ei tämä sinällään mikään yllätys ole, että Pyrintö 2 on näin korkealla. Joo, kyllä, vaikka varsinaisesti tasaisia joukkueita ei valitsijat olekaan yrittänyt tehdä, että mutta kaverit on juossut sen verran ristiin rastiin pitkin kesää tässä, että vaikea sillä etukäteen tietää, että mikä näistä joukkueista tulee pärjäämään. Jälleen tuota aikaa sitten taaksepäin, sitä on tullut lisää. Siitä ovat pudonneet Donner, Porttiin, Heiska, Peltola muun muassa pois verrattuna ykkösväliajan tilanteeseen. Ja me odotamme miesten kärkikolmikkoa sitten tälle rastille. Siinä tuollainen armeijan harjoitusalueen kaivanto, josta leiman ottaa Timo Sild. Ja sitten Tomas Grivda ja lähtee sieltä hakemaan ohitusta, oikaa se tuon polkukulman. Ja kyllähän todennäköisesti Grivda näistä kaikkein kova jalkaisin tähän loppuun on. Kyllä Grivdalla ainakin tällä kaudella kansainvälisissä kisoissa on niin kuin parhaat sijoitukset. Ja ehkä niin kuin ylipäätänsä osuudella olisi ollut tavallaan mahdollisuudet juosta kovempaa kuin, tai tehdä kovempi aika kuin Timo esimerkiksi, mutta tässä on suoritettu tällaista kurinalaista viestisuunnistusta, joka on erittäin fiksua, että Tomaskin tietää, että siellä on ihan maailmanluokan ankkuri odottamassa, että ei kannata itse yrittää ratkaista.
Niin, tämä on aika mielenkiintoinen tilanne itse asiassa, kun vertaa tuohon aloitusosuuteen, kuinka tuo porukka sitten hajosi siellä kärjenkin osalta, niin tässä vaikka kärjellä on ollut eri hajonnat, niin he ovat aina tulleet yhteen, ja lopulta vaihtoonkin saavutaan käytännössä lähes yhtä matkaa, koska kyllä tuolla arvatenkin Helsingin suunnistenkin paita sitten vilkkuu. Silti jälleen oikaisi tuossa pienen kulman ja taitaa tulla ensimmäisenä tuohon viimeiseen rastille, mutta antaako Krivda sitten vielä tuohon loppusuoraan sellaista syöttöä, että KR leimaa vaihdossa ensimmäisenä? Ei, kyllä Timo silti pitää paikkansa. KV jatkaa kärjessä. Jukola voittaja vuodelta 2018 jatkaa kärjessä myöskin tämän S-viestin toisessa vaihdossa. Loistava suoritus Timo Sildiltä, ja hän lähettää sitten Oleksander Kratovin ankkuriksi. Siinä Tomas Krivda, joka sitten vie viestin eteenpäin Miika Kirmulalle, ja sitten taistelee Helsingin suunnistajien Matti perään, ja siinä pikkusen alkaa leuka nousta jo ylöspäin, ja pää keikkuu, tiukilla ollaan, mutta HVS:ssa on taistelussa mukana. Kyllä, jälleen tosi hyvät suoritukset näiltä kolmelta joukkueelta, että siinä päästetään ankkurit kaikki iskuasemissa matkaa, että voivat olla tyytyväisiä kyllä tekemiseensä. Ja sieltä alkaa sitten sellainen ankkurien taistelu, kun mukana ovat sekä Kraatto Kirmula että Topi Syrjäläinen, että oksat pois. Saamme loistavan huipennuksen tälle miesten viestille täällä Hollolla Hälvälässä. Siinä onnitellaan ja kiitellään puolia toisia. Kyllä siinä Timollakin on aika tiukilla oltu, sillä kerätään pikkusen happea vaakatasossa. Mutta miehen työ ehdottomasti Timo Sildiltä tänään. Kyllä. Joo, näyttää siltä, että Timo on pystynyt tekemään niin sanotusti taidollisesti ja fyysisesti maksimaalisen suorituksen, että saanut itsensä tiukoille. Että noin kaksi muuta kaveria näytti tuossa helposti heittelevän ylenvitosia, mutta ja hyvä kuinka juoksi. Suureksi tuo ero sitten kasvaa, se nähdään tuota pikaa. Se oli 2,5 minuuttia tuolla edellisellä väliaikarastilla. Ja siellä me seurasimme silloin nimenomaan Oli-Markus Taivaista, Navin suunnistajaa sekä Severi Kymäläistä, Pyrinnön kakkosjoukkueen miestä. Missä sitten on Teemu Oksanen, missä Samu Heiska, Fredrik Portti, se selviää aikanaan. Tuolta kuvan ulkopuolta voidaan vähän noita aikeroja katsoa. Oksanen, Heiska, Porttiin ovat tuollaisen 3.45-3.50 kärkeä perässä. Ja siitä on nyt sitten Jonni Donner pudotettu myöskin pois. Ja sieltä päästään sitten Kymäläisen kyytiin. Siellä iskee punakoneen kapteeni. Ja nyt tuo aikaero sitten tuonne vaihtoon. Sanoisin, että se tulee olemaan enemmän kuin tuo edellisellä väliaikarastilla, koska Kymäläinen ei ole vielä aivan tuolla viimeisellä rastilla. Ja nyt tuosta vaihdosta siitä on kulunut jo yli 2 minuuttia. Joo, näyttäisi painuvan. Voi olla, että siinä toi kärkikolmikko pystyy sopivasti kirittämään toisiaan tässä lopun juoksupätkällä, mutta sieltä lähestytään vaihtoon. Pyrinnön paitaa etsii sieltä silmiinsä kameraa, ja sieltä näkyy Kymäläinen. Pikkuisen tuollainen etukumara asento, siinä puhalletaan viimeiset voimat ja siitä lähtee kiihdytys. Ei siinä nyt aivan semmoista tappoiskua ole tuossa askeleessa, mutta on sieltä Taivainen pudonnut. Sieltä violetit sortsit vilkkuivat metsän rajassa. Eli pääsee siihen tilanteeseen Pyrinnön kakkosjoukkue, että velipoikasi Anton Kuukka ankkuriosuudelle pääsee nyt yksin. Joo, siltä näyttäisi, että sieltä sitten Navin Joona Sahola lähtee jonkin verran perään, että omalla kyllä antoisa irvistys tuossa loppusuoralla varmasti antanut kaikkensa tänään maastoon. Ja kyllä me Oli-Markus Taivaisellekin annamme tästä vähintään semmoisen 9+. Tässäkin kuitenkin sen verran kokenut urheilija, jonka huippuvuodet ovat jo siellä takanapäin. Loistava taistelu tällä osuudella, ja hän tuo nyt sitten viestin hyvissä asetelmissa Naville. Ja aikaero, se on 3:17, kun Elias Kuukka mietitään sitä, mitä me näimme ensimmäisellä osuudella, ensimmäisillä rasteilla. Kaikki on vielä mahdollista. Joo, kyllä ilman muuta, että just siinä ensimmäisellä osuudella eritoten nähtiin se, että jos se lähtee huonosti se osuus liikkeelle, niin siinä voi tulla sitten virheitä vielä jatkossakin, että toi osuuden alku on tosi tärkeä. Ja Teemu Oksanen tuo nouskin terävästi vaihtoon siellä 6. Hän on pystynyt repimään tuossa hieman tuota eroa pienemmäksi. No ei oikeastaan käytännössä sama kuin tuo viimeisen välien. Ja mukana siinä Brahe, Porttiin, Metsänkävijät ja Heiska. Ja nämä joukkueet sitten tuonne ankkuriosuudelle.
Savolainen, Stenlund, Klebo ovat ankkurit. Ja nyt kuulemme sitten toisen osuuden kärjen kuulumiset Annan Pakeilta. Ja näin! Sähkösopimuksen solmimisen uusi nopeusennätys rikottiin osoitteessa. This time we got quite international runners on the second leg going on in the lead. Timo, sinua siteerattiin vähän suunnistushipsteriksikin tuolla. Miltä tuo maistui, tuo supikko suunnistushipsterille? Kato, kun suunnistushipsteri kun juoksi niin kovien miesten kanssa, teki mieli sanoa, että oto miehet nyt vähän rauhassa, nauttikaa vähän sen myös. Kyllä mä aika jojossa olin jossain vaiheessa. Mä luulin, että mä tipun matkalla 13. Kun mä menin vähän kiertämään, etsimään jotain epäselvää polkua, en mä koskaan sitä polkua vissiin nähnytkään. Että mä pelkäsin, että sitten he pääsivät karkuun, mutta kuitenkin ennen loppua sitten sain selät näkyviin taas ja tultiin loppuun. Mutta tosi hauska oli siis kyllä. Hajonnat oli mielekkäitä, että ristirasti mentiin koko ajan. Että todella kiva suunnistusta oli tänään. Kyllä, ja onnittelut vielä tuon paalupaikan ottamisesta. So it was quite fun to look at the forkings that you were having there. Did you all the time know where you were going and you just saw the other company there? Of course, that's the main goal. I think we have maybe the best last leg runner today. So my goal was to bring it to Mika in the lead. It didn't like it wasn't like that important to like have some gap to other teams, so I was focusing just on my forkings. Already from the beginning I saw both Matthew and Lauri taking different forkings, so I knew I have to stay calm and just do what I can do in the forest. And later in the race, like we were maybe running a bit more together. And it was like really, really nice race with a good company. I think quite good pace, and I guess we managed to avoid mistakes quite well. So I think we all can be very happy. Yeah, I think so too. And was the pace and the terrain suitable for also for you, a French guy here running in the Finnish forests? Yeah, I think it's quite different from what the Finnish are used to. But I guess for me it was like bit less different than the other terrains maybe, so I was felt quite comfortable here, even though I lost some time at the end, so but yeah, it was good. Okay, congratulations, felicitations. Siellä Anna kielitaitoisena haastattelijana vielä kiitti ranskaksi. Hauskaa aina kuulla Timo Sildin värikästä kommentointia tuosta, ja aika lailla nappihan se meni, että tiukillahan Timo sillä varmasti oli. Sitten mennään tuonne naisten aloitusosuuden käänteisiin, ja nyt siellä on tapahtumassa sitten se, että Marika Teini Kalevan rasti on karkaamassa muilta. Ja onko siellä niin, että Elsa Ankelo MS Parma teki nyt sitten tuolla sellaisen virheen, että tuo aikaero on hetkessä minuutteja. Voi harmillinen, kun tuo Elsa tilanne näytti alussa niin hyvältä, nyt sitten MS Parman aloittajalla on vaikea. Joo, Elsa taisi eksyä tuonne suht tommoselle laakeelle ja pienipiirteiselle alueelle, että ei ole mitään kovin isoja selkeitä kohteita tuolla seiskarastin luoteispuolella, ja kävi jopa tämän ruudussa näkyvän rajauksen vähän ulkopuolellakin, että tosi iso virhe tuli siihen, oli ihan tuossa niinku kolmannella paikalla. Näin valitettavasti, mutta tosiaan tuolla kärjessä tilanne se, että Kalevan rastin Marika Teini on nyt tuon seurannan perusteella yksin kärjessä. Maiju Oksanen ei ole enää näköyhteydessä. Toki meidän täytyy muistaa se, että Veera Laaksoviita kulkee ilman GPS, ja tekeekö Marika nyt siellä sitten puolestaan virhettä, nousee väärässä kulmassa tuolta supasta? Joo, ei näytä kovin lähtökohtaisesti kovin hankalalta rastilta, mutta ehkä tässä alkaa jo vähän väsymys painaa, että siinä näyttäisi nyt itse asiassa siltä, että molemmat kärkijoukkoet menee vähän väärään suuntaan, että tuolta pitäisi päästä tuonne supasta ylös ylähyllylle. Avaako tämä nyt sitten mahdollisuuden tuonne takana tuleville ja ennen kaikkea Venla Taulavuorelle, jos hän tuosta tulee suoraan, niin Taulavuorihan naulaa tässä sitten itsensä tuonne kärkipaikalle ja lähettää viestiä Merja Rantasen toimesta hyvässä paikassa. Katsotaan nyt, mitä tässä oikeasti tapahtuu. Jotenkin tuntuu erikoiselta kyllä tuo Teinin ja Oksasen valinta tuonne. Joo, nyt näyttäisi ehkä
pallukoiden vähän, ei mentiin kyllä tuosta polusta iloisesti yli, että nyt on tulossa iso virhe. No, katsotaan. Tässä näyttäisi nyt olevan sellainen tilanne, että tuossa GPS-kartassa tuo toisiksi kolmeksi rasti on väärin, eli kyllä naiset siellä menevät nyt aivan oikein, tämä tieto tuolta taustalta. Eli vaihtoa lähestytään ja nyt lähestytään yhdessä, eli Oksanen ajoi tuossa teiniin sitten vielä kiinni, kumpi vaihtaa sitten ensimmäisenä, se selviää tuota pikaa, kun ryhdymme odottamaan naisten kärkeä tähän vaihtoon. 5,3 kilometrin osuus, se on hetken kuluttua takana päin. Kärki kaksikolta, ja kumpi sieltä tulee? Nyt siellä tulee sitten useita joukkueita eri sarjoista, eli tämä SM-viesti on tiukasti käynnissä. Maiju Oksanen tulee siellä ensimmäisenä. Hän on tänään kaikkein vahvin tässä lopussa. Tuo kyllä Kangasala SK on kärjessä vaihtoon aivan ehdottomasti, ja näyttäisi siltä, että siinä teinilläkin vähän jo jalka painaa ja Oksanen lähtee tuimaan kiihdytykseen tuosta viimeiseltä rastilta kohti vaihtoa. Kangasala SK johtaa tätä naisten kilpailua ensimmäisessä vaihdossa ja Kalevan rasti tulee toisena. Mikä on sitten ero tuonne taakse ja Jämsän retkiveikkoihin? Se nähdään nyt. 35.53 on Oksasen osuusaika ja hän jättää vielä teiniä tuossa loppusuoralla muutaman sekunnin. Todella vahva avaus Maiju Oksaselta. Kyllä, ja hyvä juoksu myös Marikalta, että siinä tärkeimmät kilpakumppanit ja pahimmat vastustajajoukkueet ei ole vielä vaihdossa eikä loppusuoralla, että siinä mielessä tehtävä varmaan täytetty. Niin, jos palataan tuohon miesten haastatteluun, niin siinä Krivda totesi oikeastaan sen pelikirjan. Ei ole tarkoituskaan pyrkiä mitään tykkijuoksua tekemään ja eroa muihin, vaan tärkeää on tuoda se viesti hyvällä paikalla ankkuriosuudelle ja tässä tapauksessa miehissä Miika Kirmulalle, mutta samahan se pätee myöskin tässä aloitusosuudella. Joo, kyllä vaan, että pitää viedä sitä viestiä varmasti eteenpäin, että se on ykköstehtävä ja mitä pidempi ja mitä vaikeampi viesti, niin sitä enemmän se tehtävä korostuu, että tänään on haastava viesti, niin se on tärkeää. Ja siinä vaihtoi hetki sitten Kalevan rastin kakkosen Veera Laaksoviita ja siinä kuvissa Venla Taulavuori, Jämsän retkiveikot, minuutti ja minuutti 9 sekuntia, tämä kaksikko sitten kärkeä perässä ja sieltä lähtevät sitten seuraavat viestinviejät matkaan, eli Kalevan rastin kakkosella Silja Kauppinen ja sitten Jämsän retkiveikolla Merja Rantanen. Mielenkiintoista, millaisessa kunnossa Mertsi on ja sitten miten hän selättää tuon Hälvälän maaston. Siitä saa kartan Venla Taulavuorelta ja lähtee tuonne toiselle osuudelle. Joo, tämä on erittäin mielenkiintoisissa asemissa tämä naisten viesti ensimmäisen osuuden jälkeen myös. Ja vielä odotellaan muita kovia joukkueita vaihtoa. Eli jos tuo miesten aloitusosuus hajosi, niin kyllä se hajoaa myöskin naisissa aivan ehdottomasti. Näitä parivaljakoita tähän nyt syntyi 2 kappaletta. Kuinka iso on sitten ero tuonne taaksepäin, se nähdään tovin kuluttua. Kello käy ja aikaa kuluu. Jos otetaan tuolta taustalta sitten hieman näitä seuraavia suunnistajia, niin ehkä sieltä SK Pohjan tähtiä voitaisiin odottaa. Helsingin suunnistajat on siinä, eli numero 159, Noora Hyyrynen tuo viestiä. Siellä on Anna Haata ja SK Pohjan tähtiä. Heilahteleehan siellä Karoliina Ukskoskenkin tuttu ponin häntä. Ja siinä tullaan sitten Lahden suunnistajien voimin kohti vaihtoa. Eli nämä joukkueet. Aikaero kärkeen, se tulee olemaan lähes 3 minuuttia. Haatajalla Hyyrynen on leimannut ja Annika Rihmasena myöskin hiidenkiertäjistä 2.36. Pohjan tähti nyt 2.48. Sitten Ukskoski tuo 8. Lahden suunnistajat. Ja vaihto näin, leimaus 2.59 on ero kärkeen. Kyllä, siellä 8. Tässä ollaan vielä ihan hyvässä vauhdissa kohti mitallitaisteluita, että ensimmäinen osuus takana. Niin, 10 kilometriä naisillakin vielä tätä kilpailua jäljellä, joten kaikki on mahdollista.
näimme siellä aikaisemmissa kuvissa, että näistä ennakkosuosikkijoukkueista vaikeuksia oli sekä Pyrinnön Haan päällä alkuun että sitten myöhemmin Parman Ankelolla, joten tuo aikaero sitten kiinnostaa aikanaan. Seuraavaksi sieltä vaihtoon ollaan saamassa Rastikarhut. Suvi Heittolan hahmo sieltä lähestyy kohti vaihtoleimausta. Seuraavaksi naisten aloitusosuuden kärkisuunnistajien haastattelu. Naisten aloitusosuuden kärki, Maa Juoksanen, Kangasala SK. Siellä oli aika tiukkojakin pisteitä matkalla ja juoksukamerassa näytte useinkin Marikan kanssa yhdessä. Miten siellä itsellä sujui? No tosiaan Marikan kanssa mentiin varsinkin alkumatkasta paljon yhdessä ja sitten meidän tiet erosi tuossa ja itse tein siinä semmoisen pienen virheen ja sitten lopussa totesin, että nyt on varmaan jonkun verran perässä, että nyt täytyy kiristää tossulla ja sen sitten tein ja tuossa lopussa sain vielä selän näkyviin. Ja se loppukirja oli hieno. Tiesitkö, että siinä pikkasen oli eroa taaksepäin? No kyllä mä vähän arvioisin sen jälkimmäisen pitkän välin jälkeen, että saatan olla keulas, mutta no Maijulla oli semmoinen kiristysvaihde, niin mä luulen, että mulla vaan niinku vauhti hidastui loppuun kohti. Jäädään jännittämään, kuinka teidän joukkueelle tänään käy. Kiitos paljon ja onnittelut. Kiitos. Tulkintamme oli oikea. Maiju Oksanen pystyi tuossa lopussa kiristämään ja Marikakin reilusti totesi siinä, että ei ollut sitä vaihdetta, mikä Maijulla oli tänään. Ja ehdottomasti kyllä tämän päivän ehkä sellainen piristävin tässä kohtaa tuo Maiju Oksasen aloitusosuus. Ja tuosta sitten Kangasala SK jatkaa eteenpäin viestiä. Minna Saarinen siellä tällä hetkellä on kakkososuudella. Kuusitoista joukkuetta saatu naisissa vaihtoa, viimeisimpänä Parga CF, Katja von Schulz, ero 4.45. Ja onko sitten Anni Haanpää ja Pyrintö siinä? Kyllä, Pyrinnön ero 5.36. Joo, Annin ero noilla kahdella ensimmäisellä väliaikapisteellä pyöri siinä 2.5 minuutissa, että tässä lopussa on tullut vielä sitten selkeästi lisää. Että jotain ongelmaa taisi olla siinä alussa, ehkä ne on jatkunut sitten vielä. Kilpailu on käynnissä ja miesten osalta ollaan jo ankkuriosuudella. Tässä sitten tuota ensimmäisen rastivälin tilannetta. Siinä nähdään myöskin tuo kokonaisuus, tuo hajanta. Jos vuonna 1951 ratamestari Solmukantola hakkasi aukkoja rastipisteiksi, niin tänään ei Ville Kaupilalle tarvinnut rastipisteitä etsiä. Täällä niitä riittää yllin kyllin ja siinä KV ja Kalevan rasti. Ja näyttäisi siltä, että siinä pieni virhe tulee Kirmulalle ja Kraaton menee kuin juna. Kyllä, tutun näköistä Oleksia, että Alexander Kraatov on erittäin taitava suunnistaja sekä päivällä että yöllä. Se henkilökohtainen huippusatsaus on ilmeisesti jo takana, mutta viesteihin hän vielä harjoittelee ja se näyttää kyllä tekevän tulosta. Että täältä tulee sitten Oleksiin verrattuna ihan nuoremmat pojat vasta. Siinä edellisessä M-viestissä yhdessä hopeaa saavuttaneet Topi Syrjä ja Miika Kirmula ovat nyt takaa jo asemassa, kun kokenut Kraaton meni tuolta edeltä todella tyylikkäästi. Ja siellä nähtiin, että Kirmulle tuli myöskin tuossa myöhemmin pieni virhe. Ja katsotaan sitten, mitä se tarkoittaa aikaerossa. Siinä Turun metsänkävijät Ruslan Klipov 3.39 ja Navin ykkönen. Ja siinä Anton Kuukka. Elias pitää peukkua totta kai velipojalle. Pyrintö kakkonen on vielä taistelussa mukana. Melkein uskaltaisin kyllä sanoa, että mitalit taitavat nyt karata kyllä tältä kolmikolta. No katsotaan, se nähdään pian, mutta siinä taistelee nyt Anton Kuukka sitten sijalla 6. IF Brahen Daniel Stenun 7.47. Sitten nousevan voiman Savolainen 5.13. Joo, mukavasti tiivistynyt nämä joukkueiden erot tässä näillä sijoilla 4-8. Että niin ja merkille pantavaa, Savolaisen alku ei ole ollut aivan huippuhyvää. Oksanen päästi hänet vähän alle 4 minuuttia kärjen takaa. Nyt on tullut minuutti lisää. Siinä Rudolf Czernis sitten Kalevan Rastin
suunnistaja myöskin kävi, eli kakkosjoukkue. Ja nyt sitten tuonne hajonnoille, ja kyllähän Kratov repii eroa, ja nähdään, että se Kirmulan virhe tuolla ilmeisesti aikaisemmin on ollut kohtuullinen, koska hän on näin paljon perässä. Kyllä, siinä on jo ihan kohtuulliset erot noiden kolmen kärkijoukkojen osalta, jotka taittoi tätä viestiä kahden eka-osuuden osalta niin kuin hyvinkin pienillä eroilla koko ajan, että nyt ne näyttäisi olevan tuommoista niin kuin 45 sekunnin viiva jopa reilu minuutin luokkaa toisiinsa nähden, että Kratov heiluttaa siellä tahtipuikkoon ja toki nyt ei ole enää mitään näköyhteyttä, että ei varmasti kellään oikein tietoa, että mikä on tilanne. Toki jos on tehnyt virheitä, niin sitten voi olla se tunne, että kaverit on mennyt edelleen. Siinä kulkee tällä hetkellä kärkimies KV:n Oleksander Kratov, ja kyllä tässä kohtaa täytyy jo nostaa hattua KV:n joukkueelle. Nämä kolme suunnistajaa, jotka tänään tätä viestiä ovat kiidättäneet aikaisemmilla osuuksilla, Hirvikallio sekä Silt ja nyt Kratov, Jukolan voittajia tästä samasta maastosta 5 vuoden takaa. Ja tällä hetkellä erittäin tukeva ote tuosta Suomen mestaruudesta. Hännän mitta 30 sekuntia, eli tuosta Elias Kuukka voidaan arvioida, että lähempänä minuuttia alkaa olla tuo ero tuonne taakse Syrjäläiseen. Ja Kirmula ei ole saanut hommaa niin hyvin jengoilleen, että pystyisi nyt haastamaan Kratovia tai Syrjäläistä. Oikeastaan nyt on Kirmulla se tilanne, että enempää ei paransi virheitä tehdä, ettei takaa sitten metsänkävijät ja Kliipov lähesty tuota pronssimitalia. Joo, kyllä. Näyttää siltä, että Turun metsänkävijöiden Ruslan Kliipovilla on ihan hyvää suoraviivasta GPS-viivaa tulossa. Että se näyttää sujuvan hyvin, mutta toki tässä on vielä osuutta noin puolet jäljellä ja hajontojakin on vielä tarjolla. Että kaikenlaista voi sattua, mutta tuossa nämä kovat Jukola-voitteet on siitä vähän ikäviä vastuksia, että ne on aika hyviä suunnista ja harvoin tulee virheitä. Että veikkaisin, että Oleksander pystyy tämän aika puhtaasti selvittämään tämän osuuden maaliin. Seuraatte suunnistuksen SM-viestiä siellä juoksukameroissa tänään mukana muun muassa Lahden suunnistajien miehiä Juha Sorvisto, Aleksi Anttolainen. Kerrottakoon, että nämäkin urheilijat tekivät sen ratkaisun, että kokivat, että tämä maasto on heille liian tuttu, että olisi etua ja jääväsivät itsensä kilpailusta pois. Näin suunnistuksessa toimitaan ja arvioidaan sitä maaston tuntemusta. He ovat tänään meille erittäin arvokkaita juoksukameramiehiä myöskin tuolla sitten mukana, kun taistellaan Suomen mestaruudesta miesten kilpailussa. Ja siinä vankimmin tällä hetkellä kiinni KV ja Oleksander Kratov, joka ottaa jälleen tuosta seuraavan leiman. Nyt voidaan käyttää sitä kliseistä ilmaisua. Menee kuin telkkä pönttöön. Kyllä Kratov suunnistaa todella hyvin. Ja pakko tunnustaa Elias Kuukka, en olisi tässä tilanteessa ajatellut, että KV Suomen mestaruutta voittaa. Totta kai kärkijoukkoita, mutta ei missään nimessä se kaikkein lihavoiduin tiimi lähtöluettelussa. Joo, sama itsellä, että kyllä se sinne merkkasin lähtölistaan punaisella, että on hyvä joukkue, mutta enemmän ajattelin niitä ehkä himmeämpiä mitalleita. Mutta tässä se on hyvin näkynyt, että tämä on ollut tällainen pudotuspeli ja virheillä on tippunut pois ja KV on hyvin vähillä virheillä selvinnyt kyllä tänään toistaiseksi. Katsotaan, mitä tapahtuu vielä jatkossa. Kun puhutaan suunnistuksesta, kaikkea voi tapahtua ja ne helpotkin virheet tai helppojen rastien virheet, ne ovat täsmälleen yhtä arvokkaita tai kalliita kuin nämä vaikeat suppa-alueiden hajontavirheet. Se ei katso aikaa eikä paikkaa silloin, kun virhe tulee ja kello alkaa käymään sitten tappiosekunteja, mutta tuollaista rennonletkeähän tuo Kratovin meno, sellaista se oli muun muassa Kuopiossa, kun katseltiin. Ei siinä sellaista iskua ole, mutta ei siinä tarvitsekaan. Hän tekee tasaista työtä, suunnistaa hyvin ja nyt näyttäisi siltä, että koko ajan taaksepäin se ero kasvaa. Syrjäläinen 1,5 minuuttia on siis karistanut Kirmulan kannoiltaan, mutta nyt tuo aikaero on sellainen, että peli ei enää ole Syrjäläisen omissa käsissä. Joo, juuri näin. Olin sitä kanssa tuossa mietin, että vaikka Topi ja Miika varmasti on vauhdikkaampia juoksijoita ja pystyy tarvittaessa suunnistamaan kovemmalla vauhdilla kuin Oleksander, niin kyllä toi
Aleksanterin menokin näytti sen verran ketterältä ja semmoiselta tasaisen vauhdikkaalta, että sitä ei pelkästään juoksemalla enää saada kiinni. Että se vaatii sitten joko ihan täydellisen sippaamisen tai jonkun virheen. Ja siinä tulee Kirmula. Miikalta on nähty myöskin tämänkaltaisia suorituksia, että sitä pikkuvirheilyä tulee. Hän on nyt onnistunut arvokilpailuviesteissä onnistumaan maajoukkuepaidassa erinomaisesti, mutta näissä seuraviesteissä myöskin on ollut tällaista pientä huojumista. Ja sitten ollaan tuossa seurannan tilanteessa. KV lähestyy rastia 12, sitten Helsingin suunnistajat Kirmula tuolla takana ja sitten taaksepäin, kun lisää katsotaan, niin siellä Turun metsän kävijät. Ja taistelu siellä on tiivistymässä. Me siirrymme seuraavaksi naisten kilpailussa toisen osuuden ensimmäiselle väliaikarastille 2,3 kilometrin ja sieltä tulee Iida Haapala ja Kalevan rasti kärkipaikalla. Hän lähti tuonne omalle osuudelleen Marika Teinin viestin viejän jälkeen ja on nyt repäissyt sitten eroa, niin kuin olettaa sopii Kangasala SK:lta. Minna Saarinen oli toisella osuudella ja Minnahan nyt ei missään nimessä ole näiden maajoukkuetasoisten suunnistajien veroinen, mutta se on rikkaus myöskin tässä, että meillä on monenlaisia suunnistajia, jotka pääsevät mittelemään sitten aivan maailmanhuippujen kanssa samassa kilpailussa täällä S-viesteissä. Haapala ottaa oman hajontansa melko hyvin tuolta tuo C-hajonta ja jatkaa eteenpäin kohti tuota toista rastia. Ja aika hyvin näyttäisivät muutkin tulevan, mikäli ovat tuonne C-lle menossa. Kyllä. Ihan hyvältä näyttää kaikkien viivat tässä kohtaa. Että liekö sitten oli Kalevan rastin taktiikkana se, että Marika nyppäsee pienen eron siihen ja päästään Iidan sitten tekemään niin kuin itekseen rauhassa työtä, että sekin voi olla ihan hyvä, että ei ole sitten muut tuossa säätämässä. Että huomattavasti enemmän nähtiin virheitä aloitusosuudella, mutta nyt Jämsän retkiveikoilla kyllä ei tainu olla oma hajonta, että siellä jouduttiin peruuttelemaan ja nyt tulee iso virhe. Ja Merja Rantaselle nyt karmea virhe tuohon, Mersu. Ei kokemus tänään puhunut tuossa ja kyllä siellä vaikeuksia oli myöskin Pohjantähden Sari Anttosella tuossa omalla hajonnallaan, eli siinä annettiin nyt melko paljon sitten kyllä siimaa eteenpäin ja tämä ehkä nyt ennen kaikkea tietysti sataa Lahden suunnistaja Minna Kaupin laarin. He ehkä tässä sitten taistelevat nyt hopeamitalista, jos Kalevan rasti tuolta karkaa kovin kauas. Helsingin suunnistajat siinä sitten myöskin mukana. Siellä viestiä vie Milla Mattila. Tämä siis naisten toinen osuus ja alkupäätä tältä osuudelta. Olemme nähneet siellä väliaikarastilla jo Iida Haapalan käyneen tovi sitten. Ja siellä on Kalevan rastin kakkosen Silja Kauppinen juuri leimannut. Kyllä, näin kuvissakin vilahti siinä. Ja KR:llä kaksoisjohto. 2:11 on aikaero. He eivät ole tuossa seurannassa nyt mukana. Emme tiedä heidän tilannettaan tuolla maastossa, mutta väliaikarastilla nyt 2:11 ero kärkeen. Tuleeko sitten jo Minna Kauppi ja Lahden suunnistajat vai onko Kangasala SK ja Minna Saarinen pystynyt pitämään asetat? Onhan Minna siellä hyvässä vauhdissa. Erinomaista työtä tekee Minna Saarinen. 2:48. Tuossa kun tuli todettua, että ei ole maajoukkuesuunnistajan veroinen, niin kyllä todella hyvää työtä tekee Elias. No, on kyllä tosi kova alku, että 2,3 kilsaa menty ja ainoastaan toi vajaa 3 minuuttia ihan maajoukkuesuunnistajaa. Niin hienosti lähtenyt jatkuun tämä viesti Kangasala äsken. Ja Minna Kauppi kartta tutusti tuolla tavalla auki lepattaen ja nyt 3:13 on Minnan ero. Siinä Virna Pellikka, nuori suunnistaja, 18-sarjalainen arvokilpailuedustaja nuorten kisoista useampaan otteeseen, tekee hyvää työtä. Nyt 3:19 Virna kärjestä jäljessä ja hiidenkiertäjät myöskin mukana mitalitaistelussa. Joo, siinä on Virnalla kyllä siisti paikka katsoa, että miten moninkertainen maailmanmestari
hoitaa, että pääsee hyvää oppiin. Niin, ja varsinkin jos Minna, niin sanotusti Minnaa minnaimmillaan alkaa tapahtumaan, niin siellä tulee virheitä, niin siinä kohtaa mitataan sitten, että miten Virnan pää kestää. No, emme me maalaile täällä mitään spekulaatioita siltä osin. Annetaan naisten ratkaista tämä suunnistaen, tämä kilpailu. Helsingin suunnistajat nyt kuudentena, 3.40 Milla Mattila, ja pakenee sinne nuoren mäntymetsän keskelle kohti seuraavia hajontoja, jotka me tiedämme, että ovat melko tiukat tässä myöskin naisten kilpailussa. Aikaerot ovat isot, niin kuin arvata saattoi jo etukäteen. Ehkä ne ovat jopa yllättävänkin isot. Joo, tuossa ei ehkä ollut just näin isoja eroja odotettavissa, että vaihdossa oltiin pikkasen lähempänä ja sitten alkoi tapahtua tuossa ensimmäisellä hajonnoilla. Ja miesten ankkuri osui jälleen mukaan. Siinä seuraavat joukkueet tuohon väliaikaan rastille. Turun metsänkävijän Ruslan Klipov sekä Navin Joona Sahola. Ja kyllä siinä nyt aika tiukan köyden päässä on Anton Kuukka, velipoika kärsi. Ja Savolainen ajanut nyt kiinni. Jälleen hyvä vaihe tähän. Erinomainen sektori. Ja 5.08 oli tuo pyrinnön ero. Ja katsotaanpa sitten, mikä se on tuo. Katsotaanpa tuo aikaero vielä tuolta tarkemmin, kun sitten Kratov jo seuraavalle väliaikarasteen 5.8 kilometriin. Ja nyt alkaa kulta maistua. Nyt alkaa kulta maistua Kratovilla. 6.6 kilometriä. Viimeinen kilometri on kohta käsillä. Ja se tarkoittaa sitä, että KV on tänään ottamassa Suomen mestaruuden. Ja nyt Elias, muistatko, onko KV voittanut Suomen mestaruutta ainakaan nyt tässä viime aikoina? Joo, kyllä KVlla on kaksi kultaa, että 1966 ja sitten 2016 tällä niin sanotulla tällä joukkueella on myös kulta. Taisi olla ensimmäinen vuosi, kun oli nämä kaikki kovimmat ulkomaan vahvistukset myös mukana. Että en ole ihan varma, oliko ihan sama joukkue. Ja mitä tapahtuu nyt Miika Kirmulalle? Hän ajautuu tuolla rastivälillä rajusti vasemmalle ja kohta ollaan kartalta ulkona ja se avaa mahdollisuuden takana sekä Aholalle että Klipoville. Nyt Kirmula näyttää saavan homman hyppysinsin, mutta sieltä lähestyvät Ahola ja Klipov. Tulemme näkemään vielä mahtavan taistelun mitaleista. KV puksuttaa kuin juna. Ukrainan Oleksandr Kratov on tuomassa joukkueensa mestaruuteen. Melkein näin uskallamme tässä kohtaa sanoa. Kuten Elias Kuukka totesi, heti 50 vuoden jälkeen, silloin 2016 tuli tuo mestaruus. Samalla tavallahan Pyrintö janosi tuota mestaruutta. Silloinkin taisi mennä, oliko peräti 60 vuotta siihen mestaruuden uusimiseen. Kyllä. Nyt näyttää KV:n osalta hyvältä. Ja toi on kyllä sanottava, että Navi ja Tumen kaksikolla vetää jatkuvasti pitkällä hännällä ja suoraviivaisesti, että se on niinku tehokas porukka tällä hetkellä. Että tuo Kalevan rastin kepsi on hyytynyt tonne 12 rasti ympyrään, että ei ihan tarkalleen tiedetä, mikä tilanne siellä on. Ja nyt on kyllä jännittävät hetket ennen kaikkea tuon pronssimitalin osalta, kun sitten jossain kohtaa saadaan tuo Kirmulankin kepsi jälleen eloon. Tällä rastilla on käynyt Oleksandr Kratov jo yli 2 minuuttia sitten. Hän repii koko ajan lisää eroa ja on kyllä ollut tämän ankkuriosuuden ehdoton kuningas tähän mennessä. Topi Syrjäläisen hahmoa me sinne odotamme. 2.5 minuuttia täyttyy ja edelleen tuo rasti on hiljainen. Sieltä tullaan, mutta tullaan. Ja nyt tulee Syrjäläinen kipeää tuolta ylös. Ja siitä leima. 2.32 on tuo aikaero. Se on täysin tekemätön paikka. Totesimme viimeksi, että ei ole enää Syrjäläisen omissa käsissä. Kraat on vain yksinkertaisesti suunnistaa karkuun. Kyllä, joo. Ei olla nähty, tai ainakaan mä en ole nähnyt Kratovilta vielä minkäänlaista ylimääräistä mutkaa tuohon kepsiin, enkä oikeastaan muiltakaan KV:n suunnistajilta kahdella ensimmäisellä osuudella. Et se on ollut tänään niinku ratkaisevassa roolissa. Olisi kyllä mukava päästä Topin korvien väliin ja tietää, että mitä Topi miettii, että ajatteleeko, että onko kärjessä vai onko perässä vai mikä on tilanne. Et varmaan jo huomaa, että virhettä alussa tuli, mutta että yrittääkö vielä saada niinku kiinni vai puolustella.
Niin, tämä on mielenkiintoista. Tietääkö Syrjään, mikä on tilanne? Ja nyt ollaan sitten tuossa ankkuriosuuden loppuputkella myöskin. Tämä on aluetta, jossa ei olla aikaisemmin käyty. Eli tuo lenkki tuossa vielä tehdään ja sitten ollaan jo lähestymässä maalia. Ja kyllä tämä niin on tämä asia, että siinä KV:n miehet tulevat tänään kyllä ottamaan Suomen mestaruuden. Viimeiset 100 metrit enää Oleksander Kraatovilla jäljellä. Kyllä, ja ihan hyvältä juoksu näyttää vielä tuossa. Kyllä siinä pientä semmoista, että vähän alkaa askel painaa ja voi olla, että jos tarvitsisi loppukirja ottaa, niin en tiedä miten irtoisi, mutta ei tarvii, niin ei tarvitse sitä miettiä. Ja nyt sitten jännitys tuohon bronssimitalitaisteluun. Miika Kirmulan GPS:stä meillä ei ole nyt havaintoa. Me tiedämme, että siellä on. Ja Kirmula on käynyt siellä kolmantena kyllä, 3.52. Eli kyllä näin on, että Kalevan Rasti on ottamassa tuota bronssia, koska ei näy Navia eikä Turun metsänkätä. Sieltä tulee Kliipov. Ja onko sitten Aholla tuossa perässä? Kyllä. Eli tämä kaksikko taistelee nyt sijasta 4 ja 5, ellei Kirmula tuossa edellä sitten enää sorru virheisiin. Tänään olemme nähneet sitä Kirmulalta myöskin, että ei homma ole hyppysissä. No, miten menee loppu, se selviää. Tässä tulee kuitenkin Suomen mestari. Tampereen KV:n Oleksander Kraatov laskettelee tyylikkäästi tuolla Hälvälän lentokentän lähimaastossa. Näitä kulkuuria tässä on runsaasti. Määrätietoisesti katsoo karttaa, havainnoi maastoa tuolta ympäriltä. En tiedä, tietääkö Kraatov tilannetta. Se selviää pian. Viimeisiä leimoja ja nyt kohti tuota viimeistä rastia. Ja onko siellä sitten joukkuekaverit valmiina ottamaan vastaan Suomen mestarin? Selviääkö hänelle siinä kohtaa tilanne? Siellä on silt, siellä on hirvikallio ja siinä on leima. Siitä Oleksander Kraatov ja mielenkiinnolla kuulemme sitten, että tiesikö hän tilanteen. Mutta tämä joukkue johti lähdöstä maaliin saakka. Joni Hirvikallio, Timo Sild, Oleksander Kraatov, Jukola voittajat 2018. He ottavat tänään Suomen mestaruuden. Kesällä valitettavasti edesmennyt Raimo Arvola kokosi upean tiimin aikanaan KV:hen. Ja tämä hedelmä, se on edelleen voimissaan. Ja tässä ovat Suomen mestarit, Tampereen KV, ylivoimainen, suvereeni esitys tänään tässä Suomen mestaruusviestissä. Tosi hieno voitto, että siinä on miehet varmaan eilen illalla lukenut oppikirjasta, että miten tällainen 3 hengen viesti haastavassa maastossa voitetaan. Se oli tosi, tosi hyvä suoritus ja palkittiin parhaalla mahdollisella sijalla. Ja kyllä niin kuin tollainen ilo ja helpotus näkyy kyllä poikien kasvoilta. Ja virheettömyys, Elias Kuukka, se oli tämän päivän avain menestykseen. Tämä joukkue teki todella vähän, jos ollenkaan virheitä. Ilman muuta. Se oli se tärkein tekijä, että ei varmasti ollut fyysisesti kovi kolmikko. Mutta ainoat virheet taidettiin nähdä siinä Joni Hirvikalliolla siinä puolen välihajonnoilla, mutta nekin oli pieniä hidastuksia ja hetken päästä oltiin taas kärkiletkassa. Sitten tuo hopeamitalin kohtalo, se alkaa sinetöityä Helsingin suunnistajalle Topi Syrjäläiselle. Hän on myöskin jo päässyt tuolta suppa-alueelta tähän tasaisemmalle kankaalle ja lähestyy tuota rastia 18, jonka näimme myöskin tuossa edellisessä kuvassa, kun Kraatov lähestyi maalia. Syrjäläinen tulee suoraviivaisesti ja sitten tuolla välissä jossain kulkee Kalevan Rasti ja Miika Kirmula. Siinä oli tuollainen nelisenkymmentä sekuntia Kirmulalle etua Kliipoviin ja Aholaan nähden. Tässä vaiheessa voidaan todeta, että kyllä nämä seurat, joita me etukäteen ennakoimme, ovat näille kärkisijoille tulemassa. KV-voitto on ehdottomasti pienimuotoinen yllätys ainakin itselleni. Se, että Pyrintö putosi aloitusosuudella, oli myöskin tietysti ennen kaikkea heille iso pettymys. Helsingin suunnistajat oli vahvalla joukkueella liikkeellä. He ansaitsevat tänään tuon hopean. Tietysti me emme, Elias, tiedä sitä, että onko Syrjäläisellä tieto tilanteesta, kun hän tulee
ehkä siellä vähän käsiä levitellään ja katsotaan, miten tullaan. Ja nyt kaverit viimeistään kuittaavat, että hopeaa tulee. Ja siinä on sitten Topi Syrjäläinen joukkueessa tänään. Einari Heinarö, Mätjy Perään sekä ankkuri Syrjäläinen. Ja hopeamitali, se on hetken kuluttua maalileimausta vaille valmis. Kyllä, ehkä nyt elekielestä voisi se päätellä, että ei mitään ylimalkaisia riemupurskahduksia, mutta ihan tyytyväiset ansaitusti on hopeeseen, että hopea on aina hopea ja hyvä suoritus etenkin, kun ehkä se ykköshevonen joutui jättämään tämän viestin välistä. Kyllä, 2.48 on tuo aikaero Helsingin suunnistajilla ja samalla siinä sitten tulee muidenkin sarjojen joukkueita runsaita määriä maaliin, kovia loppukirikamppailuita nähdään. Ja sitten me odotamme tänne viimeiselle rastille Miika Kirmula, ja siellä tulee Kirmula. Ja kyllä tuostakin elekielestä on sitten nähtävissä melkoinen pettymys. Silloin kun Miikalla menee näin, niin se on tuon näköistä valitettavasti. Kyllä, kyllä Miikalla on tässä nyt etenkin nyt MM-kisojen jälkeen ollut vähän semmoista ylämäkeä, alamäkeä. Siellä on pitkän matkan Suomen mestaruus ja varmasti tieto siitä, että pystyy suunnistamaan hyvin. Ja fysiikka on aina ihan ykköstasoa, mutta tällä kertaa ei ollut niin hyvä suoritus ja sen näkee kyllä miehen ilmeestä. Sen näkee miehen ilmeestä. Kalevan rasti on kestomenestyjä, on voittoja, on Jukolla menestystä roppakaupalla. Ja sitten tuo nelostaistelu ja Kliipov lähtee kiihdyttämään ja matala ja vetävä on tuo askel. Ja niin lyhyt tämä loppusuora on, että ei Ahola vaikka kuinka irvistää ja rytmittää käsillä juoksuaan pysty kyllä Kliipovia haastamaan. Turun metsän kävijät on tänään neljäs. Se on ehkä se karmein sijoitus juuri mitaleiden ulkopuolella. Ja sitten Navi tekee nousun tavallaan takaisin huipulle viides ja ehdottomasti on heillä se hyvä tulos tästä viestistä. Joo, on kyllä varmaan pitkään aikaa niin selkeästi paras sijoitus Naville SM-viestissä. Että. Ja sitten voitteen haastatteluun Tampereen KV tämän päivän Suomen mestarit. Congratulations, onneksi olkoon KV Suomen mestaruus. Alexander Krater, that was quite the last leg. It was really tense, the situation when you got out in the forest. Did you know the situation when you were running? At the start, yeah, I was guessing that I was in the lead. Some seconds behind was Mika. And then we split maybe halfway, two-thirds to the first control and I didn't see him anymore. So it was individual run all the way to the finish. It looked really strong, both orienteering and running. Did it feel that way also? Yeah, I felt pretty strong about 15-20 first minutes. Then it was not as enjoyable anymore, but I was pushing all the way. It reminded me a lot Jukola 5 years ago. Yeah. Yeah. 5 vuotta sitten tosiaan Jukolassakin oli KV:n juhlaa. Onko tämä nimenomaan sellainen maasto, joka teille KV-läisille sopii? No kyllä se vaikuttaisi olevan tietysti, että hienoa tänne oli palata tosiaan ja silleen merkityksellinen paikka meille. Ja kyllä me nyt haluttiin täällä erityisen hyvin nyt juosta ja voisin sanoa, että kyllä me tää nyt omistetaan Raimon muistolle. Tätä olin tässä sanomassakin, että varmasti Raimon muistolle ja millainen merkitys tällä Suomen mestaruudella ylipäätään on? Iso merkitys. Tämä oli erittäin hieno juoksu ja teitte vakuuttavaa työtä. Suuret onnittelut vielä koko joukkueelle. Congratulations. Kiitos. Siinä kuultiin ne kommentit ja samalla saadaan sitten raivoisa loppukiritaistelu. Anton Kuukka siellä haastaa sitten Kalevan Rastin numeron 11. Rudolf Sternisi ja siinä Anton joutuu taipumaan. Siinä oli päivän kovimmat kirit, sijat 7 ja 8. Siinä hetki sitten myös Eetu Savolainen toi Nouskin kuudentena maaliin. Ei tullut Nouskille sitä voittoa. Vieläkin jatkuu kirous. 40 vuotta täyttyi. Ja nyt seuraavan kerran sitten vuoden päästä uusi mahdollisuus. Kalevan Rasti vahvaa panosta tosiaan. Tsernis toi kakkosjoukkueen seitsemäntenä maaliin ja Pyrinnön kakkonen kahdeksantena. Erot ovat kasvaneet tässä viestin edetessä siten, että nyt
7 minuuttia jo kulunut siitä, kun KV ja Oleksandr Kratov toi viesti voittajana maaliin. Seuraavana odotetaan sieltä sitten varmastikin näitä kakkosjoukkueita, mutta me menemme seuraavaksi haastatteluun siellä Helsingin suunnistajien SM-hopeaa saavuttanut joukkue. Ja näin! Sähkösopimuksen solmimisen uusi nopeusennätys rikottiin osoitteessa. Topi Syrjäläinen, Helsingin suunnistajat. Lämmin onnittelu tästä hienosta juoksusta tänään ja Suomen mestaruushopeasta. Kerro vähän kommentteja, mitä maastossa tapahtui. Joo, kiitos. Tosiaan lähi joku 10 sekkaa KV ja KR perään ja heti alkuun otin vähän eri valinnan, vedin ihan suoraan semmoisen vihreän läpi ja sit kun tuli aukolle näin jo kaverit aika kaukana siellä ja sen jälkeen KV:ta ikinä nähnytkään enää ja Miika poukkoili siellä vähän ristiin rastiin munkaan ja katsoin, että se vetää ehkä vähän sivuun yhdelle rastille ja sitten ajattelin, että mä oon kyllä ainakin Miika edellä. En ollut sit ihan varma siitä, että missä KV menee ja oli vähän semmoista varovaista, että ei tiennyt, että onko johossa vai eikö ole ja vähän varmisteli liikaa koko ajan ja sitten ilmeni, että KV oli aika kaukana edellä, että kova juoksu kyllä Kratovilta. Se oli kova, mutta ei ollut huono sinunkaan vetosi. Lämpimät onnittelut vielä. Kiitos. Kuten arvelimme, ei siinä Syrjäläisellä aina koko ajan ollut tietoa siitä, missä mennään. Miesten kärki on nyt saatu maaliin ja me siirrymme naisten kilpailussa tuonne toisen osuuden tilanteisiin. Ja siellä nähdään nyt se, että Kalevan Rasti ja Iida Haapala vetää hyvin kärjessä ja Lahden suunnistajat on siirtynyt kakkoseksi. Siinä vaihdettavasti Minna Saariselle Kangaslääskosta tuli nyt sitten virhe tuossa neljän rastilla ja hän on nyt pudonnut tuosta aivan terävimmästä kärjestä. Rasti Karhut siinä yhdessä sitten hieman edellä Pohjantähtiä ja Helsingin suunnistajat. Ja näyttäisi, että Haapalallakin vaikeuksia siellä ja Kauppihan saavuttaa. Kyllä, kyllä. Joo, Minna ottaa tommosia vähän kiertäviä varmoja reitinvalintoja ja nyt on jo tuossa tuollaisen puolen minuutin päässä Iidasta, että tasaisen varmasti suunnistaa. Ja sitten tuonne 4,5 kilometrin kohdalle ja siellä Iida Haapala leimaa ensimmäisenä, mutta kovin kaukana Minna Kauppi ei tuon äskeisen kuvan perusteella tai seurannan perusteella ollut. Katsotaan tuo aikaero, paljonko se on. Joo, ja siinä Iida vilkas jo taakseenkin, että voi olla, että näki tuossa aikaisemmin tai kuuli jotain, että sieltä on joku tulossa, mutta kyllä tässä nyt taitaa se 25 sekuntia on mennyt, eikä Minnaa vielä näy. Ei näy Minnaa, mutta heti kuin tilauksesta sieltä kiipeävät nuo sinipunavalkoiset värit. Ja kyllähän Kauppi on hyvää osuutta tehnyt aivan ehdottomasti. On nyt jo puolen minuutin päässä, kun lähestytään sitten tovin päästä vaihtoa. Ja sieltä tulee Virna Pellikka, kun se on hiiden kiertäjät. Kyllä, kolmantena 18-vuotias suunnistaja. Minuutti 31 kärjestä ja hiiden kiertäjät loistavasti pelissä mukana. Joo, Virna on kyllä tehnyt hyvää suoritusta tässä, että pikkasen joutunut huomattavasti kokeneemmalle taipumaan, mutta tosi hyvin tullut. Ja tuolla taustalla sitten Pohjantähti ja kumppanit lähestyvät. Ollaan Haapalan kyydissä kohti vaihtoa ja hyvän näköistä on Iidan juoksu tässä kohtaa. Kalevan Rastia edustava nuori nainen, joka tähyää tuonne varmasti sitten koti MM-kilpailuihin Kuopioon aikanaan. Mitalit mielessään. Alkukausi oli vähän haparoivaa, mutta pikkuhiljaa on homma alkanut olemaan jengoillaan. Ja nyt sitten tuo viestiä joukkueensa väreissä kohti tuota vaihtoa. Ja nyt kun kilpailu on edennyt tähän pisteeseen, niin Elias hieman alkaisi myös tuolla maastossa näitä uria syntymään, joka sitten helpottaa tuolla ankkuriosuudella myös naisten suunnistajia. Joo, kyllä. Toki tällaisessa, varsinkin missä mäntyvaltaista metsää on täällä Hälvälässä, niin siinä on jonkin verran heinää ja saniaista myös siinä pohjalla. Ja niin kuin tässä ollaan nähty GPS-seurannasta, niin aika paljon on miehillä ja naisilla samoja rastivälejä, eli siellä on jo kaikki miehet kärjen osalta juossut ne samat välit ja lähestymiset ja niin edelleen. Ja nyt sitten naiset jatkaa sieltä, että jonkin verran voi se suunnistus sitä kautta helpottua, tai sitten siitä voi myös häiriintyä, jos urian alkaa näkyä.
Iida Haapalaiva hetken kuluttua viimeisellä rastilla ja tuo viestin kärjessä vaihtoon ja lähettää sitten Mia Niittysen ankkuriosuudelle. Niittynen on ollut hyvässä kunnossa, sairasteli hieman tuossa Kuopion viikonlopun jälkeen, joutui silloin jättämään myös tuon S:n pitkän väliin, mutta nyt sitten nälkäisenä ankkuriosuudelle, kun Iida Haapala tuo viestin ja hakee sieltä sen oman leimasimensa ja ulkokautta muista ohi, kartta siihen toimitsijoille kohti telinettä. Ja sitten kaikki sekunnit pois omalle viestinviejälle, missä on sitten Minna Kauppi ja Lahden suunnistajat. Sieltä nousee Minnan hahmo kohti viimeistä rastia. Ja paljonko ero sitten on? Se tulee olemaan hieman yli tuon puoli minuuttia, mutta hyvin on myöskin Minna suunnistanut aivan ehdottomasti. Katsotaanpa tuolla viimeisessä väliässä, se oli se puolisen minuuttia ja nyt tuohon vaihtoon tulee kymmenkunta sekuntia lisää. Haapalan terävä askel on vienyt häntä joutuisasti eteenpäin. Siinä Lahden suunnistajat 42 sekuntia kärjestä nyt, 6 sijoitusta nostaa Minna Kauppi. Hyvä suoritus kyllä, että... Ja 2 minuuttia nopeampi osuus ajoissa kuin Kalevarasti. Kyllä, se on kova. Kova Minna on edelleen erittäin hyvä. Hyvä. On hän hurja urheilija, aivan ehdottomasti perheenäiti, jonka harjoittelu ei ole enää sellaista suunnitelmallista huippu-urheilijan harjoittelua, mutta Minna aina tekee tuollaisia pikkuprojekteja, joilla hioo tuon terän sellaiseen kuntoon, että pystyy haastamaan täällä myöskin huiput. Kuinka kaukana ovat sitten muut? Sitä me jäämme odottamaan, koska mitalitaistelua ajatellen, niin sieltä hiidenkiertäjä toki on odotuksessa ja sieltä tulee Virna Pellikka. Riittääkö sitten hiidenkiertäjillä materiaali loppuun saakka? Se tullaan näkemään tovin kuluttua. Loistava juoksu myöskin tältä nuorelta suunnistajalta. Virna Pellikka sieltä lähestyy ja lähettää sitten matkaa vauhdikkaan Roosa Hämäläiseen. Siinä kyllä on mahdollisuudet vielä vaikka kohentaa tuota, että mielenkiintoinen ankkuriosuus tulossa. Kyllä varmaan Kalevan rastilla niin kuin käsikirjoituksen mukaan mennään, että Iida teki semmoisen varman vähävirheisen suorituksen ja toi kärjessä ja päästi ihan yhden tämän hetken Suomen parhaista ja varmimmista suunnistajista Mia Niittysen maastoon. Roosa Hämäläinen on usein nähty aloitusosuuksilla, tänään sitten ankkurin painava viitta harteilla, kestääkö hän paineet, se nähdään. Tämä olisi varmasti hiidenkierteille kyllä huima tulos, jos he tästä pystyisivät mitalin ottamaan. Virna Pellikka oli Iida Haapalaakin nopeampi tällä omalla osuudellaan. Kyllä, hyvä juoksu. Kalevan rastin kakkosjoukkueen Kauppinen on seuraavaksi kuvissa tuolla maastossa. Eli kyllä naisten kilpailussa nämä erot myöskin ovat melko selkeitä tällä toisella osuudella. Ja nyt saadaan Kalevan rastiin kakkosjoukkuetta vaihtoja. Tässä hyvät katsojat, näette kun tätä sarjatarjontaa täällä S-viesteissä riittää, niin siellä on monen kokoista ja ikäistä suunnistajaa samalla loppusuoralla. Siinä Kalevan rastin kakkosjoukkueen nyt vaihtoon. Ja tuo aikaero, se nähdään hetken kuluttua, se menee lähelle 4 minuuttia. Taustalla näkyy myöskin jo pohjantähti ja Sari Anttonen, sieltä lähdössä sitten Kirsi Nurmi ankkuriosuudelle. Kalevan rastin kakkosjoukkueessa Siiri Silvennoinen, vuoden takainen keskimatkan Suomen mestari, eli varsin kovaa kalustoa KR:n kakkosellakin on heittää ankkurille. Joo, ilman muuta, ja Siirihän on kotoisin tuolta Kontiolahden Lehmosta, siinä on takapihalla vähän vastaava supikko, että varmaan on sillä tuttua kyllä tämä suunnistus. Silvennoisen suunnistaja perhe, sillä isä Jussi piirtää karttoja ja siitä sitten Siiri ankkuriosuudelle. Seuraavaksi menemme sitten kuulemaan hieman naisten kakkososuuden kuulumisia Annan pakeille. Yeah.
Ida Haapala sieltä kärkipaikalla vaihtoon SM-viestissä. Siellä takana tapahtui monenkinlaista, mutta sait varmaan mennä aika yksin. No mä menin käytännössä ihan yksin, että tuossa heti K-pisteen jälkeen ohitin Kangasalan joukkoja ja sitten tiesin, että meidän kärjessä ja tosi hienosti naulasin sieltä omat rastit alkumatkasta, mutta sitten pitkällä välillä tipahdin ihan totaalisesti kartalta ja yritin siihen hetken kävellä paikalta, mutta en vaan saanut. En vaan ymmärtänyt, niin kuin mitä harjannetta on menossa, että se nyt on vaan pakko jatkaa kompassin avulla matkaa ja yritin sitten pelastaa sitä vähän ottamalla suuntaa yhdelle polulle, mutta sitten tuli silti aika iso virhe rastille ja siinä mä niin kuin ajattelin, että nyt on voinut aika monta joukkoa, että mennään ohi, mutta tiesin, että sitten onneksi oli Marika vetänyt niin hyvin aloituksen, että siinä oli pientä keulaa. Siinä oli onneksi tuohon pieni vara ja kuitenkin kärjessä sitten, millainen luotto nyt sitten joukkueen ankkuriin? No, tämä varmasti sopii Mialle hyvin. Osaa suunnistaa tarkasti ja juosta kovaa, niin kyllä mä luotan. Näin uskotaan, ei muuta kuin pidetään peukkuja. Kiitoksia. Kiitos. Kalevan rastin pelikirja pitää, kun ankkuriosuudelle ollaan päästy. Seuraavaksi sinne joukkueet ankkurinsa lähettävät Tampereen Pyrinön Saila Kinni sekä Suunta Jyväskylän Veera Klemettinen. Aikaero kuitenkin nyt jo 5.50-5.51. Elias Kuukka, noustaanko tuolta vielä mitalitaisteluun? No nähtäväksi jää. Siinä on kyllä lähtee hyvä parivaljakko, vauhdikas ja taitava parivaljakko, Teresa Jännysikova ja Venla Harju jahtaamaan, että kyllä siinä ainakin tuohon pronssiin on niin kuin mahdollisuuksia, että, mutta ehkä voisi sillä lailla sanoa taas, että ei ole niin kuin näiden taka-ajavia omissa käsissä enää se, että kyllä siellä virheitä vaaditaan muilta, kyllä niin. Juuri näin. Tämä on tänään ollut se teema, että se ei takaajalla ole omissa käsissä tuo suoritus. Pyrintö jäi tuossa aloitusosuudella sen verran, että tuo on ollut haastavaa sitten enää nousta tuohon aivan terävimpään kärkeen. Katsotaan hieman tuolta, Saila Kinni on suoriutunut erittäin hyvin, mutta hänkin on 2,5 minuuttia Minna Kauppia hitaampi osuus, eli Minnan veto on kyllä ollut aivan jäätävän kova. Espoon suunta ja Hanne Hilo sieltä myöskin lähestymässä vaihtoa Espoon nuorella joukkueella liikkeellä. Ja katsotaan sitten, että mihin tuo loppusia yltää. Vielä ollaan kymppisakissa niin sanotusti mukana. Siitä Hilo alkaa kiristämään loppusuoraa. 7,5 minuuttia on aikaero. Nopeasti voitaisiin tässä silmäillä tosiaan näitä osuusaikoja. Minna Kauppi 36.03, sitten Virna Pellikka toisiksi nopein 37.59, sitten Iida Haapala, Saila Kinni, Sari Anttonen toisen osuuden osuusajoissa. Sitten Helsingin suunnistajan ykkösjoukkueen myöskin Milla Mattila vaihtoon 7.54. Millalla ei tänään tuo suoritus aivan ollut huippuluokkaa. 3 sijoitusta hän pudotti joukkuetta ja nyt Eveli Kaasikula on aika kova työ tuosta sitten hilata seuraansa enää. Sanotaanko nyt tuonne mitalitaisteluun on todella paljon matkaa. Toki Kaasikullekin nämä maastot sopivat. Hän otti Virossa koti-EM-kilpailuissa hopeaa. Silloin oltiin suppamaastossa, mutta täällä toki on aika paljon nopeampiakin pätkiä. Joo, kyllä täältä puuttuu se semmoinen pähkinäpensas, mikä siellä oli ehkä vallitsevana puutyyppinä, niin puuttuu melkein kokonaan. Nyt tulee vaihtoon sitten taas hyvää letkaa ja siitä lähtee hyviä letkan pätkiä sitten ankkuriosuudelle, kovia suunnistajia. Toisen osuuden ylivoimaisesti nopein tähän mennessä ollut Lahden suunnistaja Minna Kauppi. Mennäänpä kuulemaan, mitä miettii Minna oman suorituksensa jälkeen.
Minna Kauppilahden suunnista ja jälleen kerran saatiin nähdä sulta ihan mielettömän hieno juoksu. Oliko tämä nyt sen ansiota, että ollaan vähän niin kuin sun takapihalla? No en kyllä ehkä siihen laittaisi. Totta kai maastotyyppi sinänsä tuttu, mutta tähän armeijalu, että täällä ei käydä niin kuin vapaa-ajalla viettämässä aikaa, vaikka hyvät sienestysmaastot täällä kyllä olisi. Mutta joo, totta kai tiedän maastotyyppi, mutta mä luulen, että täällä on muut harjoitellut jopa enemmän kuin minä. No sä et ainakaan sienestänyt tänään. Oliko sille sellainen fiilis, että suunnistus oli ihan koko ajan kripissä ja juoksukin kulki? No oli, suunnistus oli ainakin kripissä, että juoksusta en mainitse mitään, mutta sanotaan näin, että mä kävin treenimaastossa tuossa alkuviikosta pitkästä aikaa ja totesin, että joko musta on tullut erittäin vanha, enkä mä enää näe kartastakaan mitään, tai sitten tää on vaan hirveän vaikeeta. Mä päätin jo silloin, että mä kierrän kaikki mitä mahdollista ja otan niinku selkeitä uria ja tiesin se kyllä ennestäänkin, että täällä voi hukata itsensä ihan täydellisesti. En hukannut, oon tosi tyytyväinen. Ihan loistavaa, eli tämä oli selkeästi voittava taktiikka. Katsotaan mihin asti riittää. Onnittelut. Jes, kiitoksia. Ei varmasti riittää kauas. Ja korkealle. Ei toivottavasti kauas. Minnahan on ikinuori suunnistaja ja näytti tänään mallia muille. Ja Lahden suunnistajat on kärkitaistelussa mukana ja siihen taisteluun me pääsemme nyt tuon seurannan myötä ankkuriosuuden ensimmäiselle rastiväille. Eli tuo tuttu pitkä rastiväli ja siitä kiertävää valintaa ottavat kärkisuunnistajat Kalevan Rasti, Mia Niittynen ja Lahden suunnistajien Elisa Mattila. Ja Mattilalla näyttäisi olevan aika hyvä jalka. Joo, kyllä toi ero koko ajan kaventuu ja voi olla, että siellä näki jo selkää varmasti tuossa avoimella kohdalla, että siitä sai lisää vauhtia. Niin ja tärkeää tähän on tietysti tuossa kohtaa se, että mielellään tuon eron ajaa kiinni tuossa polulla, jotta pääsee yhdessä tuonne tiheämpään metsään. Nyt tosin tuossa vilkahti se tieto, että näillä on eri hajonta, mitä ilmeisemmin KR ja Lahti. Eli nyt katsotaan, kumman naisen pää pitää. Molemmat ajautuvat nyt samalle rastille. Kyllä, toinen on väärällä. Katsotaan kumpi. Todella mielenkiintoinen kohta, että siitä tultiin kyllä tarkasti ja hyvää linjaa rastille, mutta ja siellä sitten kuva alalaidassa nähdään hiidenkiertäjä, että ottaa tosi ison kierron ja varman reitinvalinnan Roosa Hämmälä, niin voi olla ihan hyvä avata peli tällaisella varmalla reitillä, mutta kyllä tuo, sanoisin, että tuo suora reitti on nopeampi, jos sen toteuttaa vaan puhtaasti. Niin, jos ajatellaan sitä hämäläisen profiilia, hän on ollut monesti viestialoittaja, nyt pääsi mitalipaikalta lähtemään ankkuriosulle. Tuo saattaa olla hänelle oikeasti todella hyvä ratkaisu. Kuten totesit, se ei ole nopein, tuosta varmasti kulkee jo jonkun verran uria. Tuo vihreänkin alueen yli, niin kuin nähtiin, että Lahden suunnistaja Kaleva Rasti tuli sitä yhdessä, mutta hämäläinen valitsi tämän kiertävän reitin ja uskoisin, että Rastin kun ottaa hyvin, niin ei tuo ero tuonne taakse ainakaan merkittävästi supistu. Ei supistu ja tällainen puhdas alku on tosi tärkeä tähän osuudelle, se ollaan nähty jo tänään monta kertaa. Ja kyllä siinä Lahden suunnistajan Elisa Mattila ajautui väärälle hajonalle, hän sitten paikkasi tuonne omalle B-hajonnalleen ja Mia Niittynen on jälleen yksin tuolla kärjessä ja tässä kohtaa naiset eivät näe toisiaan ja koska tuo ykkösrasti oli eri, niin myöskin kakkorasti on eri, eli sitten tuo tilanne tullaan näkemään vasta tuolla kolmosella seuraavan kerran aivan absoluuttisena, missä mennään. Jännittävää taistelua tulee. Elisa Mattila on nuorten maailmanmestari sprintistä. Ja nyt sitten tuo taistelu, se käydään täällä varmasti hänellekin kohtuullisen tutussa maastotyypissä. Toki Elisa on Kouvolan suunnistajista lähtöisin, eli ei ole Lahden suunnisteen kasvattaja. Ja kuten Minna hyvin tuossa kuvasi, tämä on maasto, jossa ei tietysti varsinkaan silloin, kun on harjoitus- ja kilpailukielto, niin täällä ei pääse tutustumaan. Mutta toki näitä tyyppimaastoja tästä Hollolan Lahden seudulta löytyy. Joo, kyllä tämä on tämmöinen perinteinen harjoitusalue maajoukkuesuunnistajille myös, että jos tarvitaan tällaisen suppamaaston totuttelua, niin tullaan tänne Lahti-Hollola-alueelle, että tuossa Tampereen tien eteläpuolella on myös vastaavia alueita ja siellä tämä on sillä lailla aika tuttua maastoa monelle. Ja mitäpäs tapahtuu sitten Eveli Kaasikuulle, Helsingin suunnistajien nainen kiipeää tuolta seurannasta nyt ikään kuin ruutuun alareunasta alueen ulkopuolelta. Siinä on lähtösuunta ilmeisesti ollut aika lailla pielessä. Joo, en tiedä sitten, että haluaako lähestyä rasteja kanssa täältä sitten joko tätä linjaa tai sitten ihan täältä samaa reittiä, mitä hiidenkiertäjä Roosa Hämäläinen, mutta
ei varmaan ole kyllä nopein valinta tuolle välin alulle. Elisa Mattilan hahmo siinä on ja Mia Niittynen myöskin, eli kyllä kärkikaksikko se on tasassa. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, missä miehissäkin, eli alkupäässä taistellaan kullasta parivaljakon voimin. Mattila ottaa sieltä alhaalta supasta oman rastinsa, Niittynen jatkaa eteenpäin. Nyt sitten jännitämme sitä, että pysyykö tämä parivaljakko koossa. Miehissähän kolmikko repesi sitten melko varhain tämän kohdan jälkeen siten, että Oleksandr Kratov teki omat ratkaisunsa ja poistui muilta maisemaan. Hauskasti siinä risteävät jälleen näiden naissuunnistajien kulkuurat. Mattila täältä supan reunaa oikealta. Niittynen valitsi tuolta vasemmalta ja lähestytään sitten kohta tätä ensimmäistä väliaikarastia. Pientä uusuppaa täällä mukavassa maastossa. Tuota heinää jonkun verran tuolla pohjalla, mutta muuten varsin väliä ja avoin alue. Eli maastotyyppi muuttuu oikeastaan tuolta, mistä naiset nousevat supasta ylös, niin täysin toiseksi. Kyllä, tuossa noi ensimmäiset ja toiset rastit on aika jyrkkäpiirteisessä tuollaisessa harjusuppamaastossa. Ja sitten tämä on taas tämmöinen ihan mäntykangas tavallaan, että tasainen paikka, missä sitten ainoastaan alaspäin tippuu suunnilleen käyrän verran aina. Ja Elisa Mattila pääsee nyt pakenemaan. Sieltä tulee Niittynen kuvan oikeasta laidasta omasta kulkusuunnastaan vasemmalta. Ja siitä sitten takaa jo on 16 sekuntia. Kyllähän siellä paita näiden männynrunkojen välissä vilkahtelee, mutta Mattilalla pieni etu tällä hetkellä. 2,3 kilometriä on siis takana ankkuriosuutta. Seuraatte suoraa lähetystä suunnistuksen SM-viesti naisten kilpailusta Hollolan Hälvälästä. Ja tuossa tuo Helsingin suunnistajan reitinvalinta nyt vielä kokonaisuudessaan. Vaikea sanoa kyllä, mitä Eveli Kaasiku tuolla valinnalla hakee. Näyttäisi siltä, että hän on kyllä joutunut ikään kuin vähän väärään kohtaan tai ainakin missannut tuon polun risteyksen tuolla vihreällä. Ajatus ollut kiertää tuo hankala alue, mutta nyt tuli takamatkaa lisää. Tyylikkäällä askeleella taivaltaa Elisa Mattila seuraavalle rastille. Tuo pieni kumpare, siitä leima ja jälleen tarkasti lähtösuunta. Ja nyt ollaan sillä vaativalla hajonta-alueella, jossa maltti on valttia. Kyllä, tuoreen näköistä oli juoksu tuonne rastille ja sitten otettiin just maltilla toi rastilta lähtö ja saatiin oikea suunta heti. Niin se on just se taktiikka, millä täällä kannattaa mennä, että ei kannata hakea niitä suunnistuksellisia rajoja, että pienet virheet maksaa kyllä paljon enemmän kuin tuommoiset pienet varmistukset. Siinä vertailussa nyt Kalevan rasti ja Lahden suunnistajat. Niittynen kaartaa tuosta Mattilan rastin kautta ja suuntaa sitten kohti viidettä rastia. Mattilan suunta näyttäisi siltä, että hän on valitsemassa enemmän tuolta kiertävää reittiä tuonne seuraavalle rastivälille. Taustalla nähdään, että Roosa Hämäläinen tulee kohta ajetuksi kiinni Pohjantähden Kirsi Nurmen toimesta. Kalevan rastin kakkosen Siiri Silvenoinen myöskin siellä hyvin. Ja nyt Venla Harju. Tampereen pyrintösuunta on vähän tuolla nyt ehkä erikoinen. Hänenkin tulisi tuosta nostaa vähän jyrkemmin kenties omaa rastiaan kohti. Eli kyllä täällä pronssista tullaan näkemään myöskin vielä hieno taistelu, kuten mestaruudesta. Kyllä, jännittäväksi menee tämä pronssi ja muiden myös palkintosijojen taistelu. Että siinä on paljon vielä joukkueita hyvillä etäisyyksillä. Hollolan urheilijat siis on vastannut tänään Suomen mestaruusviestin järjestelystä. Kilpailujohtajana Juhani Jaskari, ratamestarina Ville Kauppi ja Villen hajontoja. Tässä on ihailtu koko tämän aamupäivän ja iltapäivän ajan. Ja nyt se sitten huipentuu tuohon naisten kilpailuankkuriosuuden taisteluun, jossa Lahden suunnistajat ja Kalevan rasti mittelevät tuosta kärkipaikasta ja mitä sitten tapahtuu täällä taustalla. Aikaero nyt jo 3,5 minuuttia hetken kuluttua. 2,3 kilometriä on taivallettu siis tälle rastille. Kalevan rastin kakkosjoukkue siellä on odotuksessa, samoin Hiidenkiertäjät ja Roosa Hämäläinen pysähtyy siinä vielä lukemaan karttaa. Ja siinä on Silvennonen ja Hämäläinen nyt sitten
yhdessä. Ja myöskin Kirsi Nurmi, SK Pohjan tähti. Eli siinä meillä on nyt aika hieno kolmikko sitten mittelemässä tuosta pronssimitalista. Melkein uskaltaisin sanoa, että täältä ei nousta kyllä tuonne kärkitaisteluun enää. Kuinka kaukana sitten on Venlaharju, lähinnä ehkä Pyrinnön pronssimaisuuksia ajatellen, se meitä kiinnostaa. Näimme tuossa seurannassa, että jonkun verran Harju oli perässä ja hänen suuntansa oli ehkä hieman semmoinen vääränlainen seuraavaa rastia kohti mennessä, mutta se selviää sitten aikanaan. Tässä kiitää Elisa Mattila ja on kyllä hyvän näköistä tuo Elisan juoksu tässä. Pientä metsäkone traktoriuraa siinä on ja erittäin pirteää menoa. Oli kyllä hyvän näköistä ja tässä nähdään, että Elisa otti tuolta vitosrastille oikealta aika ison kierron ja varman reitin. Ja katsotaan, miten se vaikuttaisi olevan hyvä Niittyseen verrattuna. Että kannatti kiertää varmaan vähän tämmöinen sama taktiikka, mitä KV käytti silloin Jukolassa. Sanoisin, että yllättävän hyvä reitinvalinta ajallisesti. Mattila käytti vahvuuksiaan siinä mielessä, että hän pystyi pitämään tuolla ajouralla hyvää vauhtia. Lähestyi helpommasta suunnasta tuota rastia. Miten sitten aikaero Niittyseen tuossa seurannassa tuota hännän pituutta, kun katsottiin, niin se oli kyllä yli puoli minuuttia tuo väliaika tuolta edelliseltä rastilta oli 16 sekuntia ja se on nyt siis tuplaantunut. Se on tuplaantunut, eli siinä tulee Niittynen nyt 32 sekuntia täsmälleen. Eli hyvää työtä tekee Elisa Mattila. Ei Niittysenkään menossa mitään vikaa ole, mutta Mattilalla on tällä hetkellä kuskin paikka, avaimet hallussa ja nuotti puhuu. Kyllä, tosi vahvan alusta tekemistä. Tämä on semmoinen maasto, että jos sen saa niin kuin sujuvaksi sekä juoksun tuolla hieman kivisissä paikoissa, että sitten suunnistus rytmin oikeanlaiseksi, niin sitten se ero voi olla aika isokin, vaikka toinenkin suunnistaisi hyvin. Mutta kyllä Niittynenkin näyttää varmasti menemään ja tässä on vielä paljon rasteja jäljellä, että kaikenlaista voi sattua. Niin ei Elisa Mattila missään nimessä virhettä voi tulla edessä tehdä, oikeastaan minkäänlaista haparointia, koska samoin tien sitten on paidan selkämys Mia Niittysen silmissä. Tuolla taustalla nähdään hauskasti, kun hiidenkiertäjät ottaa samalla tavalla. Hämäläinen noudattelee omaa pelikirjaansa tuolta oikealta kiertävän valinnan. Pohjan tähti tuosta keskeltä ja sitten Kalevan rastin kakkonen Silivennoinen ottanut tuon omaa hajontansa vasemmalta. Ja sieltä lähestytään ikään kuin laajalla rintamalla nyt tuota rastia. Numero 5, Teresa Janosikova. Tulee myöskin tuolla ja väliä, josta voidaan kertoa, että Venla Harju on siellä myöskin. No niin, tässä sitten nähdään ainakin muutama kävelyaskel. Se nyt ei vielä todista mitään. Se voi olla myöskin hyvä ratkaisu katsoa varmasti sijainti ja sitten jatketaan tuota sinällään aika epämiellyttävän oloista maastopohjaa eteenpäin. Joo, siinä on kartallakin siellä täällä pohjois-eteläsuuntaista vihreätä viitutusta, joka tarkoittaa tuota hidastavaa maastopohjaa, eli harvennusjätettä ja pieniä kaatuneita puita ja sen lisäksi mustaa pistettä, joka on sitten kivikon symboli, että ja vielä on sitten aika isot korkeuserot, että ylös alas. Sinänsähän tämä alue, missä mennään, niin rastille on vielä jonkin verran matkaa, mutta Elisa haluaa selkeästi niin kuin pitää sen suunnistuksen, tietää koko ajan, missä mennään, että ei päästä sitä lipsumaan. Että. Niin, näillä mailla itse asiassa Miika Kirmula ajautui aika rajusti vasemmalle ja teki siinä virheen. Nyt Mattilan meno on kyllä jonkun verran epävarmaa. Tuo pysähdysten taajuus on sitä luokkaa, että täysin suunnistus ei ole kyllä edessä. Ja nyt se avaa sitten Mia Niittyselle takana mahdollisuutta. Tässä juuri sitä kivikkoa, Elias, mistä puhuit, tuollaista pyöreää mukulaa sammalleen peittämänä. Ja siinä jonkun verran nyt kyllä Mattilalla on sellaista haparointia tuossa otteessa. Katsotaan sitten, kun hän aikanaan sinne poikittaiselle polulle pääsee. Se taitaa tuolla edessä se polku nyt vilkkua. Siinä kohtaa on otettava itsensä viimeistään kiinni ja lähdettävä ottamaan tuota rastia. 3 kilometriin odotamme sitten näitä seuraavia joukkueita. Niin kuin näimme, 3 joukkuetta tekivät eri valinnat. Hiidenkiertäjät, Kalevan rasti kakkonen sekä Pohjan tähti. Mikä näistä joukkueista sitten ensimmäisenä tähän saapuu? Se on seuraava jännityksen kohde. Ja se jännitys liittyy nimenomaan pronssimitaliin. Ja 4 tosissa naisissa Kouvolan suunnistajat
Ja Siiri Silvenoinen sieltä laskettelee, mutta aivan vanavedessä on Kirsi Nurmi. Onko nyt sitten Roosa Hämäläinen joutunut taipumaan? KR tällä hetkellä kiinni kahdessa mitalissa ykkös- ja kakkosjoukkueen voimin, mutta pohjan tähden kompuroiva Kirsi Nurmi ei ole kompuroidut tällä osuudellaan, koska on nostanut nyt pohjan tähden myöskin tuohon mitalitaisteluun. Ero 3.52, se on käytännössä aivan sama kuin tuolla 2 kilometrin väliaikarastilla. Jälleen Mattilan kyytiin. Nyt on sitten tuttua askelusta jälleen. Suunnistus on edessä. Ei ole epävarmuutta. Sieltä hiiden kiertee Hämäläinen ja nyt alkaa ote sitten kirvota tuosta pronssitaistelusta, koska 40 sekuntia tulee nyt jo eroa. 4.32 on Hämäläisen ja kartta levällään. Ei ollut aivan valmiina vielä tuo seuraava suunnitelma. Nyt hän on yksin ja se on tietysti tuskainen paikka. On se vähän hankala, että siinä on näkynyt muita aiemmin ja just tota, takaakin tullaan kovaa vauhtia. Että Venla Harju 4.51 jatkaa takaa, johon on pystynyt jälleen puoli minuuttia nipistämään. Sitten on Teresa Janosikova, missä kohtaa hän tulee. Siinä Janosikova suulta Jyväskylän väreissä. Pitää kiinni kynsi hampaa ja nyt Harjun paidasta kuvainnollisesti tai vertauskuvallisesti eroa nyt tuo 17 sekuntia. Mutta niin Elias, kyllä nyt Roosa Hämäläisellä on vaikea paikka tuossa puolustaa enää sitten mitalitaistelussa asemaansa, koska KR:n kakkosen ja Nurmen eli pohjan tähden meno on erittäin vakuuttava. Joo, he pääsee siellä yhdessä tekemään hyvää suunnistusta ja tässä itse asiassa nähdään just oikeastaan tämän radan ainoat tämmöiset niin sanottu putkipätkä, että siinä on jopa kokonainen yksi lyhyt rastiväli yhteistä, että tosi paljon siis on hajontaa tässä, mutta he pääsee tämän kohdan hyödyntämään sitä, että voi yhdessä mennä ja pitää toisilleen vähän niin kuin vauhtia, että tuossa hiiden kiertäjien kepsistä nähdään, että nyt ehkä vähän lähdetään hakemaan niin kuin syyttä suotta jotain kiertävää valintaa, joka ei oikein ole. Että niin ei tuolta kannata kyllä noin kaukaa lähteä kiertämään tuon ison supan taakse tuonne polulle. Ne samat käyrät tulevat käytännössä vastaan mistä tahansa. Tuossa aikaisemmin nähtiin se Elisa Mattilan pieni ajautuminen, josta me saimme juoksukamerakuvaa ja sitä pysähtelyä. Ja sen Mia Niittynen kyllä tietyllä tavalla hyödynsi ja nyt tuonne 7 rastille pari valjakkoon jälleen yhdessä ja tuon perusteella Niittynen heiluttaa tahtipuikkoa. Ja kyllä minä Elias vielä nostan tuolta taustalta. Ei Venla Harju ole missään nimessä liian kaukana ajatellen pronssimitalia. Ei ole. Että siinä nähtiin kepsistä ensimmäisellä ja toisella rastilla oli vähän poikittaista häntää, että siinä tuli jotain hätiköintiä tai virhettä, mutta sen jälkeen Venla on tainnut saada jutun juonesta hyvin kiinni ja täydet mahdollisuudet on vie mitalliin. Kärkikaksikko etenee ja taistelee Suomen mestaruudesta Hollolan, Hälvälän, suppamaastojen ei ainakaan tällä hetkellä nautinnollisimmassa osassa, niin paljon on poikittaista rankaa tässä. Ja onko tuo lähtösuunta nyt sitten kuinka harkittu? Tiedä häntä, naiset hakevat tuota polkua selvästi ja sieltä sitten kiertävää valintaa tuonne seuraaville rasteille. Joo, se vähän riippuu hajonnasta, että mikä tässä kannattaa. Että nähtiin edellisellä osuudella, Minna Kauppi meni tuolta pohjoisen kautta pientä heikkoa polkua ja sitten tuonne metsäautotien päätyy, missä on tuo lenkki. Ja sieltä sitten varmaan reittiä rastille, että se ainakin vaikutti nopealta reitiltä. Mutta täälläkin ollaan päästy polulle ja mennään peräkkäin ihan hyvää ja varmaa reittiä. Miten Elias, tuo rastinotto nyt sitten riippuen vähän hajonnasta, onko siinä minkälaisia keinoja, onko se vain kohdekohteella? Tuo H-hajontahan on sellainen, että tuo rinne johdattaa, mutta miten esimerkiksi tuo rasti G, voisit vaikka meille piirtää siitä vähän, että miten itse tuon rastin ottaisit? Joo, eli tässä kun naiset etenee polkua, niin tärkeää olisi sitten kun polulta lähtee, niin saada joku kohde polun varrelta varmaksi, josta sitten lähtee kohti rastia, eli esimerkiksi tässä jompikumpi supista voisi olla sellainen, ja sitten se on tarkka kompassi suunta kohti rastia, ja mieluusti vielä sitten tietää, että
kummalta puolelta se rasti tulee. Toki täällä on sitten tällä alueella on myös näitä keltaisia rantuja, jotka on tällaisia metsäautokoneen uria, joita pystyy myös hyödyntämään kartan luvussa, mutta niistä ei aina voi olla ihan niin varma, että kuinka selkeitä ne on. Ja sillä, että nämä käyräkohteet, eli nämä supat ja muut muodot, niin ne on varmasti siellä maastossa. Ja kuten ollaan tuosta kuvasta nähty, niin nämä uudet ajourat, ne ovat myöskin aika hitaita edetä. Kartoittaja on niidenkin päälle merkinnyt tuota hidastavan maapohjan merkkiä. Ne erottuvat siellä kyllä hyvin maastossa ja tästä kyllä pystytään päättelemään se, jota jo vähän alussakin nostettiin Elias esiin, että Elisa Mattilalla on tänään kyllä ainakin meidän näkökulmasta fyysisesti todella vahva päivä. En usko, että Mia Niittynen tarkoituksella jättää 10-15 metrin eroa. Ei varmasti jätä, että kyllä siinä on silmämääräisesti eroa siinä askeleessa, että Elisalla on tuoreempi askel, mutta toki Mia tietää taitavana suunnistajana omat vahvuutensa, että haluaa varmasti pitää hyvän gripin siihen suunnistukseen ja sillä lailla olla huolellinen sen kanssa, ettei niin kuin ehdoin tahdoin lähde Elisan vauhtiin. Ja nyt tässä nähdään juuri se sinun piirtämäsi lähestyminen. Tuossa tuollainen ajoura, joka oli keltainen, ja sitten tuolla taustalla siitä tuo tiheämmän metsän reuna, ja sieltä pitää tietää, mistä hyökätään tuonne rastisupalle. Näin me arvelemme, että naiset toimivat, ja kohta se meille sitten selviää. Ja sieltä lippu löytyy hyvin. Se tuli kuin Elias Kuukan suunnistusoppaasta konsanaan. Ja siitä lähdetään sitten kohti seuraavaa rastia. Ja hyvin pian olemme sitten myöskin seuraavalla väliaikarastilla. No, tämän kärjäkseni osalta meidän ei tarvitse väliaikoja tuijotella. Meitä kiinnostaa sitten tuolla taustalla jossain vaiheessa se, että miten etenee pronssikamppailu. Mutta kyllä saadaan loistava ja hieno huipennus tälle SM-viesti päivälle, kun tämä naisten kärkitaistelu, se on tiivistymässä todella hienosti ja täällä mennään ristiin rastiin naiset. Niin kuin tuolla Timo siltä aikanaan totesi, että oli hauskat hajonat, kun mentiin todella vähän sinne sun tänne. Ja näillä naisilla, heillähän ei ole tieto siitä, että missä hajonta kulloinkin on. Ja nyt Elias, katse tuonne pronssitaisteluun. Punahilkat is back. Kyllä. Joo, siellä on nyt kolme joukkuetta on kasassa taistelemassa pronssista ja nelos- ja vitossijasta. Että mielenkiintoinen tulee, kaikki on samalla reitin valinnalla. Ja sitten tuolla Kalevan rastilla eli Siiri Silvennoisella ja Venla Harjulla on sama hajonta tuo I ja sitten Kirsi Nurmella on G-hajonta. Ja tästä voisi sillä lailla katsella, että toi G on pikkasen lyhyempi ja sitä myöten varmasti myös nopeampi, että siinä on Kirsillä semmoinen iskun paikka. Riippuen toki nyt just tästä kohdasta, että mitä kautta kiertävät on supan vai menevätkö pohjan kautta. Että. Kaksi loistavaa taistelua on käynnissä ja siinä kuvissa sitten kärki. Elisa Mattila vie viestiä nyt ykköspaikalla Lahden suunnistajat. Hivuttautui Minna Kaupin osuudella tuohon tuntumaan. Ja nyt Elisa Mattila on sitten lunastamassa sitä odotusta, mitä seura on asettanut tälle kilpailulle, tälle joukkueelle, mutta Mia Niittynen on kyllä kova kanto kaskessa käännettäväksi aivan ehdottomasti. Tätä kaksikkoa ei enää uhkaa kukaan, eli kyllä kirkkaimmat mitalit, ne jaetaan näiden naisten kesken, mutta mitä tuolla taustalla sitten tapahtuu, se selviää tovin päästä, ja niin kuin tuossa Elias kertoi, tuo seuraava hajonta voi olla merkityksellinen. Joo, siellä pronssitaistelussa huilautettiin tuon isomman supan lävitse polulle, ja se tavallaan hyödyttää vähän Kalevan rastin kakkosjoukkuetta ja Tampereen pyrintöä, että päästään lähemmäs tuota heidän I-hajontaansa, mutta edelleen toi hajontaetu on nyt pohjan tähden puolella. Ja kyllä Kirsi Nurmen kannattaa ehkä tuo keltainen ajoura tuosta ottaa vähintäänkin näkökohteena haltuun, vaikka juoksisikin siinä vieressä. Ja kuten kuvista pystyttiin päättelemään, tuo vihreän ja valkoisen ero, se oli melko selvä. Eli Kirsillä on nyt kyllä ehdottomasti helpoin hajonta. Ja se, että Vella Harju ja Siiri Silvennoinen huomaavat lähteä omalle hajonnalleen ajoissa, niin se on avainasia. Ja nyt näytti siltä, että kaikki toimi juuri kuten pitää. Pyrinnöleirissä jännätään, pronssista taistellaan. Siellä ollaan väliaikapalvelut tarkkoina ja taustajoukot. Ja on siellä Kalevan rasti valmennuspäällikkö Jere Pajunenkin aina ajautuu kuviin jostain kumman syystä. Hänelläkin siinä jännitysmomentti varmasti parhaimmillaan kahden mitalin päivä tulos. Kyllä, tässä nyt vielä
saada lisämaustetta tähän pronssitaisteluun, eli suunta Jyväskylä on aika hyvin hiipinyt tuolta hyvällä sujuvalla reitinvalinnalla H-hajonnalle ja itse asiassa pääsee hyvin lähelle tätä kolmikkoa, että hänellä on yksin taas tämä kaikkein eteläisin hajonta ja se on aika selkeä rasti. Mutta ei, ja tästä on aika lailla sama matka kuin muiltakin tuonne seuraavalle yhteiselle rastille, eli tuonne ysille. Katsotaan, mikä sitten on tilanne. Erinomaista asiantuntijuutta on meille tänään tarjonnut maajoukkueen suunnistaja Elias Kuukka, joka valitettavan akillesjänne vaivan vuoksi ei ole tänään viivalla, mutta meidän ilonamme täällä selostamossa lähetyksessä mukana. Ja todellakin näin on, että Pohjan tähti ja Kirsi Nurmi kiilaa nyt tuohon kolmospaikalle ja Teresa Janosikova tuho suunta Jyväskylän myös taisteluun mukaan. Hyvällä valinnalla, hyvällä toteutuksella ja me saamme tästä todella mahukkaan taistelun sekä kullasta että pronssista. Sillä kärki kaksikko alkaa kaartua nyt tuolle loppuputkelle. Joo, siinä ei ole enää hajontaa tarjolla vaan. Ja varmaan naisetkin sen aavistelee, että ankkuriusuudelle ei usein enää laiteta tähän loppuun hajontaa rasteja vaan. Sitten se on vaan kyse fysiikasta ja siitä sujuvasta suunnistuksesta. Ja sitten tuo toinen väliaikarasti myöskin kuvana. Ja katsopa Venla Harjun askelta, se on todella tuima tuohon nousuun. Kirsi Nurmi ottaa tästä ensimmäisenä leiman aikaero kärkeen. Se on täysin merkityksenä tässä vaiheessa. 3.21. Tämä on tärkeintä, että missä tulevat muut takana. Harju 4 sekunnin päässä. Missä on Janosikova? Hän tuli erittäin hyvin tuolta omalta hajonnaltaan. Ja onko Silvenonen joutunut nyt taipumaan sitten? Siltä näyttää. Siinä on Janosikova, suunta Jyväskylä. Parikymmentä sekuntia ovat nyt kilpasiskot edellä tuolla ja siinä Silvennoinen. Peli on vielä auki ja tästä sitten putkea maaliin saakka myöskin näillä 4 suunnistajalla. Jännäks menee. Pääsemme Venla Harjun kyytiin ja Kirsi Nurmi siinä edessä ja Harjun askel oli kyllä todella terävä tuohon väliaikarastille tullessa. Eli tällä hetkellä, jos saan Elias heittää veikkauksen, minun veikkaukseni voittajasta on Lahden suunnistajat pronssitilasta Tampereen Pyrintö. Onko kilpailevia tarjouksia? No ehkä mä heitän vielä semmoisen, että katsotaan vielä loppuun asti. Että, mutta tiukkaa on kyllä, voi kääntyä miten päin vaan, että jos ajatellaan niin kuin loppukirimahdollisuuksia, niin ehkä Elisa Mattila on vähän vauhdikkaampi, mutta Miallakin on kyllä tosi hyvä semmoinen ihan viimeisten metrien kirja. Ja sitten vähän sama tilanne on tuolla pronssitaistelussa, että sieltä löytyy hyviä loppukirejä kyllä. Diplomaattinen oli Elias Kuukan vastaus tähän. Nyt ollaan loppukankaalla, ollaan noustu tuolta suppa-alueelta tähän tasaiselle ja nyt sitten katsotaan, kenen reisissä on vielä voimaa eniten. Naiset valitsevat hieman toisistaan poikkeavat reitit ja Mattilan meno, se on ollut pirteän näköistä pitkin tätä matkaa tämän osuuden aikana. Ja nyt ollaan tuossa viimeisillä poluilla lähestymässä toisiksi viimeistä rastia, jonka olemme nähneet tuossa jo aikaisemmin. Ja sitten enää tuohon viimeiselle rastille. Mahtava taistelu. Naiset ovat noin 50 metrin päässä toisistaan tuolla väljässä männikössä. Laskettelevat kohti tätä lentokentän päätyä. Ja nyt taistellaan Suomen mestaruudesta. Nyt taistellaan kultamitalista Lahden suunnistajan Kalevan rastin kesken. Kumpi tämän pelin vie? Se nähdään minuutin kahden kuluttua. On kyllä tulossa huikea loppu. Tässä on semmoinen tilanne, että Kalevan rasti edellinen voitto naisissa on vuodelta 92, se on, tai sitten toinen voitto, ja Lahden suunnistajat 37 on voittanut 2 kertaa aikaisemmin, mutta siitä edellisestä on jo jokin aika, että se oli vuonna 56, että siellä on Tapanilla hiihtomajan jääkaappiin kertynyt varmaan jo muutama champagnepullo, ja kaappi on täynnä mestaruuslippiksiä odottamassa, että se olisi varmaan aika maukasta. Ai, se on todella maukasta siellä. Historiatietoa lataa meille pöytään asiantuntija Elias Kuukka. Ja mitä tekee Mattila? Hän kääntää siitä hieman oikealle. Ja nyt tuo rasti. Ja onko niin, että siihen tullaan aivan yhtä aikaa? Kyllä, reitit risteävät ja sitten alkaa tuo lopputaistelu. Viimeistä rastia kohti. Mahtava huipennus saadaan tähän naisten Suomen mestaruuskilpailuun. Kyllä Elisa Mattilan jalka, se on tänään niin kovassa kunnossa, että ei hän anna Mia Niittyselle mitään mahdollisuuksia.
Mattila tulee tuomaan mestaruuden Lahden suunnistajille. Ja nyt ne mestaruuslippikset lentävät ilmaan. Samppanjapullot poksahtelevat. Vuosikymmenien kirous on siinä mielessä murrettu, että Lahden suunnistajat ottaa Suomen mestaruuden. Elisa Mattila, valtava loppukiri. Hän pudottaa Mia Niittysen kyydistään ja Kalevan Rasti taipuu hopealle tässä taistelussa. Karolina Ukskoski, Minna Kauppi, Elisa Mattila. Siinä on kultajoukkue 2023. Tämä nuori nainen, hän lunasti odotukset, hän kesti paineet ja toi Lahden suunnistajien värit tänään Suomen mestarina maali. Olipa jännittävä loppu ja saatiin upea loppukirikamppailu aikaiseksi. Hieno voitto Lahden suunnistajille. Ja pieni hengähdys tässä kohtaa ja sitten alkaa tuo uusi taistelu tuosta pronssimitalista. Jos tuo miesten kilpailu olikin mitalisijojen osalta lopulta melko selvä viimeisillä kilometreillä, naiset ovat tarjonneet draamaa ja nyt kiivetään tuo viimeinen penkka ylös. Kyllä siinä molemmat naiset nojaavat pikkusen polvia, siinä kävellen katsellaan niin sanotusti ajolinjoja ja sitten avaa Venlaharju pellit ensimmäisenä. Tästä on toki vielä matkaa tuonne Rastille sen verran, että ei täältä saakka voi täyttä kirjaa aloittaa, mutta näyttää kyllä siltä, että siinä Harjulla on rahtusen parempi kyyti tällä hetkellä kuin Kirsi Nurmella. Kyllä, siltä vaikuttaa ja jännä nähdä, että onko sitten Janosikovalla enää mitään palaa tähän. Voi olla, että vaatisi sitten jonkun virheen tässä ihan viimeisellä rastilla ja tästä kepsistä nähdään, että tuo hännän pituus on minuutti tällä hetkellä, eli tuo ero on semmoinen puoli minuuttia tai vähän reilu suunta Jyväskylä. Että kyllä se näiden kahden joukkueen välillä ratkotaan. Täysin tekemätön paikka Janosikovalle, se on selvä asia. Samalla nähtitavaihdettavasti Silvennonen teki sitten vielä tuonne supparastille virhettä. Hän oli ajautunut tuon ison supan pohjalle, kun tuo rasti sitten sijaitsi selvästi korkeammalla pohjukassa. Ja kyllä nyt on aika vahvasti se tunne, että Venlaharju tulee nostamaan punahilkat, eli Tampereen Pyrinnön naisten joukkueen tänään Suomen mestaruus pronssille. Alku oli tikkuinen ja takamatkaa syntyi sen verran, että tuo voittotaistelu, siihen Pyrintö ei oikeastaan missään kohtaa päässyt. Anni Hampää vaihtoi 5.36 kärjen takana aloituksesta. Saila Kinni paransi osakkeita kyllä, mutta näin se on, että pronssi on se, mitä Pyrinnölle tänään oli tarjolla ja se näyttäisi olevan se, minkä he myös ottavat. Ja sieltä näkyy Venlaharjun hahmo jo tuolta aidan takaa. Siinä ensin poikien juniorijoukkue samasta seurasta maaliin, mutta siellä ovat Anni Hampää Saila Kinni ottamassa vastaan ankkuriaan Venlaharjua. Ja onhan tämä iloinen asia Pyrinnölle ehdottomasti. Kyllä mitali on aina mitali. Tänään sen väri on pronssinen. Pyrintö on tottunut menestymään Suomen mestaruusviesteissä, Venlojen viesteissä. Tänään suoritus oikeuttaa kolmanteen sijaan ja Harju pistää vielä semmoisen vauhdin päälle, että siinä on joukkuekaverikin tiukilla. Kinni seuraa vieressä ja tuulettaa. Ja näin. Joukkue Anni Hampää, Saila Kinni, Venlaharju tänään SM-pronssia. Joo, kyllä ei Venlakaan päässyt helpolla, että voipuneena luuhistui tuosta leimauksen jälkeen maaliin, että rankka viikonloppu takana, eilen kaksi starttia, pitkä päivä ja tänään vielä tällainen raateleva takaajo. Pohjan tähti tänään neljännes siellä joukkueella Anna Haata ja Sari Anttonen, Kirsi Nurmi. Heillekin hyvä sijoitus. Pohjan tähti on perinteinen naisten menestynyt joukkueen viesteissä. Tällä kaudella vähemmän viestiliikoja kiertäneet, mutta nyt neljäs sija, suunta Jyväskylä viidenneksi. Ja tämä joukkue myöskin ehkä, no nostimme heitä totta kai myöskin kärkisijoille ja viidessiä tänään on hyvä Anna Taipale, Veera Klemettinen, Teresa Janosikova. Mutta sitten kuulemaan, mitä miettivät tämän päivän kuningattaret, voittajat, Lahden suunnistajan naiset. Anna, ole hyvä. Ja näin, sähkösopimuksen solmimisen uusi nopeusennätys rikottiin osoitteessa. Lahden suunnistajien naistrio, aivan uskomattoman thrillerin jälkeen tarjoilitte tämän loppukirivoiton vielä. Elisa Mattila, todella jännittävä ankkuriosuus ja se oli varmasti sitä myös siellä metsässä. Tiesitkö, että teillä oli paljonkin samaa hajontaa siellä? No, en tiennyt, mutta aika paljon samoin rasteilla käytiin ja
Ajattelin loppu on varmaan aika sama ja mietin matkalle, että mitenköhän tää loppu, että yritänkö jo nyt lähteä karkuun vai peesalla. Sitten suunnistus oli aika sellaista epävarmaa ja tuli muutamia mutkiikin rastille, niin ajattelin nyt vaan tässä perässä aika lailla. Ja sitten lopussa ajattelin nyt yritän ratkaista tähän toiseksi vikalle ja en edes lukenut hirveästi karttaa, kun en saanut mitään selvää niistä poluista. Ajattelin riskillä vaan tonne täysiä ja menin vähän vinoon, mutta onneksi näin rastin siellä. Ja se nähtiin hienosti myös juoksukamerasta. Jalat näyttivät aika vahvoilta ainakin. Vaikutti juoksu erittäin kovavauhtiselta. No joo, oli ihan hyvä olla. Ajattelin, että voi lopussa jopa onnistuukin, että on vielä sen verran vahva olla. No mutta Minna Kauppi, sulla on kuitenkin kertynyt jonkin verran mitaleita ja menestystä. Miten korkealle sä arvostat nyt tätä Suomen mestaruutta? No kyllähän tää on niinku tavallaan semmonen uuden elämän ainoa tämmönen mestaruus. Et totta kai, tää on uuden Minna Vol 2, joka ei ole niin kova Minna, niin tää on tosi hieno suoritus myös mulle. Karoliina Uksikoski, miten Lahden suunnistajien porukka nyt meinaa juhlia tätä? Tuolla selostamassa mietittiin, että nyt on majalla kaappi täynnä skumppaa. Pitääkö paikkansa? Ainahan meillä joku skumppapullo on viilassa ja LSN porukka on tunnettu ja kovasti juhlimisesta, niin katsotaan kausi alkalla lopulla, että mitä me keksitään. Kiitos ja lämpimät onnittelut teille. Kiitos. Luonnollisesti iloiset Suomen mestarit siinä ja pakko tarttua Elias kiinni tuohon. Maailmestari Kari Sallinen on todennut, että rastinotto oli riskinotto, mutta siinä aika rajusti Elisa Mattila totesi, että riskillä tultiin. Toisaalta se on ankkurin kylmäpäinen ratkaisu. Kyllä, kyllä, että tuohon tokavikalle rastille nähtiin hienosti siitä juoksukamerastakin, kun tultiin kankaan läpi tosi vauhdikkaasti ja siinä oli tietysti kontakti siihen Kalevan rastimiin ja Niittyseen siellä toisella puolella, että siitä pystyy vähän peilaamaan myös. Hyvä kylmäpaine ja varmasti oikea ratkaisu, että voitto tuli. Ja kyllähän Mattilan tuo fyysinen vire, se näyttäytyy koko ajan sellaiselta, että siinä Mia Niittynen oli ikään kuin tiukilla. No oliko Mia kuinka tiukilla, sen kuulemme ehkä kohta, kun siellä on haastattelussa valmiina myöskin tämän päivän kakkonen Kalevan rasti. Paljon onnea Kalevan rasti hopea sijasta. Siellä oli melkoisen tiukkaa tuolla lopussa. Kerro Mia hieman tuosta loppuratkaisuista. Millaiset oli omat huippusuunnistajan ajatuksesi siellä lopussa, kun oli myös kova vastus? No joo, oli kova vastus ja ehkä tuntui, että Elisalla vähän niin kuin herkempi jalka tuntui olevankin koko matkan, mutta mä ajattelin, että tässä samassa tilanteessa kuin 2 viikkoa sitten ja että nyt mä teen ihan kaikkeni, että ei tulisi takkiin, mutta tuosta tokavikalta kun lähdettiin, niin kyllä mä kaiken laitoin peliin, mutta ei ollut. Aivan ei riittänyt, mutta paljon ei jäänyt puuttumaan. Miten Iida Haapala, kuitenkin hopeamitali on erittäin hieno saavutus, niin kuinka korkealle arvostat Suomen mestaruus hopeaa? No, onhan tämä nyt ihan kiva ekaa vuotta tässä seurassa, mutta kyllä mua jäi tuo oma suoritus sen verran kaivelee, että ehkä tämä hopea olisi voinut olla kirkkaampi, jos en olisi siellä niin hölmöillä. Saako tästä kaivettua nyt lisää energiaa vielä loppukauden koitoksiin? Kyllä kai. No miten sitten Marika, kisakausi ei suinkaan ollut tässä ja meillä on vielä myös viestiliigaa edessä. Millaiset panokset Kalevan rastilla on vielä viimeiseen viestiliigan osakilpailuun tuonne Pohjanmaalle? No mun pitää kyllä sanoa, että ei ole oikein minkäänlaista käsitystä, että mun kisakausi varmaan alkaa olla aika loppusuoralla. Että katsellaan, jos sinne on joukkueen lähdössä, niin ehkä sinne sitten mennään. Toivottavasti on lähdössä, koska kilpailu on vielä kova ja tämä kuitenkin hopeainen mitali, niin toivottavasti se vielä lämmittää mieltä pienen pettymyksen jälkeen. Onnittelut kaikille! Kyllä ilmeet Kalevan rastin naisilla puhuivat paljon tuossa haastattelun aikana. Huippu-urheilu on kovaa, myöskin he janosivat sitä mestaruutta kovasti. Se jäi vielä tällä kertaa saavuttamatta. Mutta mahdollisuuksia tulee ja tietysti Iida Haapala soimasi siinä itseään ehkä syyttä suotta. Kuitenkin hän kärkipaikalla vei viestiä. Minna Kauppi oli tänään. Hän oli todella hyvä, se täytyy sanoa. Hän teki toisella osalla sellaisen pohjustuksen ja päästi Elisa Mattilan paikkaan, jossa hän oli aidosti koko ajan taistelemassa Suomen mestaruudesta. Kyllä. Minna Kauppi oli ehkä tämän viestin se
ratkaisupelaaja tässä isossa kuvassa, että niin kuin just sanoit, niin antoi sitten ankkurille mahdollisuuden hoitaa se kotiin, ja se vaatii kyllä sitten myös sitä hyvää lähtöpaikkaa sieltä aloitusosuudelta, että sitten se ihan ankkuriosuuden hyvä juoksu. Ankkurit aina ratkaisevat lopulliset sijoitukset, näinhän se on. MS Parmalle tämä viesti oli varmasti pieni pettymys myöskin. Sianoja tuo viesti siinä kymmenentenä maaliin. 10:05 on hänen eronsa kärkeen. Elsa Ankelo aloitusosuudella joutui taipumaan tuo ison virheen seurauksena, ja näin ollen sitten myös Parma putosi pelistä pois. Helsingin suunnistajat on seuraava joukkue, joka saapuu sitten 11 maaliin, ja heidän perässään sitten Espoon suunta sijalle 12. Kaasikuu ei myöskään tässä ankkuriosuudella pystynyt kyllä parhaimpaansa. Kaksi sijaa jopa sitten tuli pudotusta, ja näin me tuon ensimmäisen rastivälinkin valinnan, joka ei missään nimessä ollut välttämättä se kaikkein parhain. Suomen mestaruusviestit täällä Hollolan Hälvälässä, ne ovat nyt kilpailutapahtumien osalta tauonneet. Tässä vielä naisten lopputulokset. Lahden suunnistajat tänään, Suomen mestari Kalevarasti hopeaa, Tampereen Pyrintö pronssia. Hienot taistelut tässä naisten mitali ryhmittymässä. Kauaksi ei jäänyt Pohjan Tähti eikä suunta Jyväskylä sijoilla 4 ja 5. Tässä vaiheessa Suomen mestaruuskilpailut, ne siirtyvät viikon päästä tuonne knockout-sprinttiin Tampereelle. Historian ensimmäinen knockout-sprintin SM-kilpailu on silloin luvassa. ISTV ja Ruudun osalta nämä SM-kilpailujen suunnistuslähetykset, ne ovat tämän kauden osalta paketissa. Viesti Liikahan tietysti jatkuu vielä, eli finaali on edessä sitten Esi-Jukolassa Lapualla. Sinne sitten parin viikon päästä, mutta tässä vaiheessa selostamosta lämpimät kiitokset tästä Suomen mestaruusviestistä ja mukavaa syksyn jatkoa. Train brilliantly with Forerunner. See every running insight lit up on a bright AMOLED display and get ready to be better for it. Only from Garmin. Sinä tekniikan alan ammattilaisena tai opiskelijana tiedät hyvin, että elämässä sattuu ja tapahtuu. Välillä mukavia ja välillä vähän vähemmän mukavia. Onneksi Insinööriliitto on olemassa, jotta sinun ei tarvitse yksin puolustaa etujasi. Liiton jäsenyys on työelämän vakuutus. Se antaa sinulle oikeudellista turvaa ja tukea. Keskity huolettomammin omaan uraasi, verkostoidu ja muista pitää myös hauskaa. Lue lisää ilry.fi. Maanmittausala on suunnistajalle hyvä vaihtoehto siksi, että tässä saa olla tosi paljon karttojen kanssa tekemisissä ja sitten pääsee maastossa kulkemaan työpäivien aikana. Kaikki, mitä pitää tietää metsästä. Milloin suoritetaan ensiharvennus? No ei ainakaan viimeisenä. Oikeaa tietoa tuottavasta metsän omistamisesta saat Suomen laajimmasta metsämediasta. MT Metsä.
Elias, nyt on nämä SM-viestit käyty ja aika paljon oli tapahtumia. Miten summaisit vähän yhteen, mikä oli yllättävää ja mihin ehkä oltiin varauduttu? No ainakin sen voi todeta, että noin mun ennakkoveikkaukset meni kärjen osalta tai voittajien osalta aika pieleen. Mutta paljon oli tapahtumia, nähtiin paljon tosi hyviä suorituksia, kovan tason suunnistusta miehissä. Ensin ratkes KV, teki todella kovan joukkuesuorituksen ja vähän virheisen ja antoi muiden tehdä virheet ja ratkaisi sillä voiton. Ja naisissa Lahden suunnistajat sitten teki myös hyvän suorituksen siellä kakkososuuden ylivoimaisesta osuuspohjat teki Minna Kauppi ja päästi sitten Elisa Mattilan niin iskuasemissa ja siinä nähtiin jännittävä loppu ja hieno ratkaisu. Kyllä, oli erittäin mukava seurata tätä viestiä ihan katsojan osaltakin, koska oli niin jännittävä tilanne, mutta nyt hieman ehkä sitten tietyllä tapaa urheilijoilla saattaa osin rauhoittuakin, kaikilla ei, koska on luvassa vielä kovia koitoksia. Miten urheilijat, suunnistajat nyt suhtautuvat syksyn jatkoon, mitä luulet? No tässä ensi viikonloppuna on pääsarjoilla ja muutamalla juniorisarjalla on Knockout Sprint SM-kilpailut, eli siinä mielessä varmaan sprintti mielessä pääasiassa. Sitten maajoukkueella on sprintin Euroopan mestaruuskilpailut vielä tuossa lokakuun alussa, että siihen varmasti tämä oli varmaan aika monelle maajoukkuesuunnistajalle viimeinen maastokisa ja käännetään sitten sinne sprinttiin, mutta sitten toki jatkuu vielä seuraviestä ja halikkoa 25 mannaa pitkälle sinne lokakuuhun ja kaksi maasto SM-kisa viikonloppua, että yö ja erikoista pitkä, että kyllä tässä vielä on suunnistusta tarjolla suunnistajille. Kyllä on, ja yksi on vielä viestiliiga, eli viimeinen osakilpailu viestiliigassa, missä ratkeaa sitten vielä viimeiset pisteetkin tässä tiukassa pistekamppailussa Pohjanmaalla esijukola. Joko osataan katsoa ensi vuoden Jukolaa kohti? Kyllä varmasti niillä, ketkä ei ole lähdössä EM-kisoihin, niin Jukola on jo monella mielessä, ja tosiaan se on kahden viikon päästä Simpsion vuorella ja siellä finaalissa on tuplapisteet tarjolla, eli se ratkaisee aika paljon. Ja nyt en ole tämän kisan jälkeen vielä katsonut päivitettyä pistetilannetta, mutta veikkaisin, että jälleen on kaikki siitä kisasta kiinni. Että sinne varmasti monella joukkueella lähdetään kovin odotuksiin ja hyvällä valmistautumisella. Ja sitten toki luodaan sitten katseita jo kaikkein suurinta ja kauneinta kohde, eli ensi vuoden Jukolaa sitten. Kyllä, sitä suurinta ja kauneinta kohti mekin sitten valmistaudumme, kun pääsemme katsomaan yhdessä 23. päivä 9. lauantaina siellä Simpsion vuorella. Pääsemme jännittävään viimeistä viestiliigan osakilpailua ja sitten selviää vasta lopputilanne. Kiitos paljon päivän kommentoinnista ja mukanaolosta ja kiitos myös teille kaikille katsojille. Ha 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 ha!